Tällä kertaa meillä on diipimpi aihe, joka on aika lailla mun mielestä sellainen, josta ei oikeastaan ole sen ansaitsemalla tavalla puhuttu mediassa, eikä myöskään tehty sen tarvitsemia päätöksiä. Lastensuojelun avustuksella estettiin 3 lasta tapaamasta isää vuoden ajan. Ja tämä isä sitten päätyi hyppäämään sillalta lopulta alas. Tämä kuvaa ihan täysin, miten tämä järjestelmä on sekaisin, että tolta se tuntuu. Pakkoja. Anteeksi, että mä sanon näin. Tässä, hyvät katsojat, Newsflash on suurin syy siihen vieraannuttamiseen ja kaikkeen siihen, mitä tähän mennessä on puhuttu ja tullaan puhumaan. Kysymys kaikille vieraannuttajille on se, että millä tavalla te perustelette rakkauttanne omia lapsianne kohtaan, jos te vieraannutatte ex-puolison, on se sitten lapsen isä tai äiti, mutta tosiaan useimmissa tapauksissa vieraannutettava on isä, niin eihän semmoinen voi kuulua puhtaaseen rakkauteen omia lapsiaan kohtaan, että heiltä viedään isä. Tämä menee tietyn kaavan mukaan kaikilla. Et ihan samalla tuntuu olevan joka ikisessä keississä. Mutta ihmiset on jostain syystä niin herkkäuskoisia ja onko se oma elämä sitten niin huonolla kantimilla, että mieluummin uskotaan jotain negatiivista muista ihmisistä kuin hyvää. Toivottavasti hänen lapsensa ymmärtää sen jonain päivänä, kuinka paljon tämä kyseinen isä on luopunut omasta elämästään ja omista oikeuksistaan ihan sen takia vaan, että rakastaa omia lapsiaan. Sopimuksia ei noudateta Suomen lakia eikä edes perustuslakia. Tämä on niin kuin se julkisen sektorin toiminta ja mä vihaan tätä niin paljon, että mua oksettaa. Koska siellä oli tosi paha olla ja siellä oli hoitajat, jotka ei välittäneet pätkän vertaakaan. Ja sen lisäksi paikassa, josta pitäisi irrottautua huumeista, myytiin huumeita. This episode is very sad, but its purpose is to help children and adults in the same situation in different parts of the world. Alienating a child or children from the other parent, who in 9 to 10 cases is the father, is one of the worst crime, but which society still allows. Of course, alienation is always totally wrong. It never serves anyone's best interest, and the person who does it is never really doing things out of love for their children. It wouldn't be possible. Children always deserve both parents and a safe growing environment. But whatever the situation is for estranged children, it's never too late to clear things up for yourself and connect with strange parent and get him back in your life. Or her. Of course, there are also alienating fathers. But in this episode, we mainly focus on the issue of estranged fathers. You, who are the alienated father, never give up hope. For the sake of your children and yourself, stay on the side of good, but never give up. Show your children who you really are by your own example. Gender is irrelevant in this matter. Who is the best parent? Only the one who unconditionally loves his children is the best parent. It can never include manipulating the children against the other parent. Why does society automatically prefer the mother as a better parent after a divorce, no matter what type of woman she is, and believe all possible unbelievable and unsubstantiated claims about fathers? We value women a lot, and no normal woman or man will do anything alienating for any reason when it comes to a good and safe parent. But why 9 out of 10 alienators are women? What does all this do to alienated children and fathers? What can and should be done about this? At the highest levels of society and with changes in the law, every society
is only as good as how it treats its children. Moikka. Miksi kannattaisi katsoa vieraannuttamispaneeli, minkä Sullivan Wright ja Noble Fit on järjestänyt? Tämä suomalainen yhteiskunta ja tämä tasa-arvo pikkasen paljon mennyt mettään. Ja kun puhutaan vieraannuttamisesta liittyen siihen, mitä nämä eksien valheet aiheuttaa toiselle osapuolelle viranomaisten avustuksella. Tähän liittyy lastensuojelu, tähän liittyy koulu ja nyt viime käteen vielä, kun näitä tekee valituksia, niin avi ja viime kädessä tämä menee sitten eduskunnan oikeusasiamiehelle. Tässä alkaa olla niin kuin aika moni mies aika väsynyt näihin kaikkiin touhuihin, mitä nämä valheiden verkot aiheuttaa. Ja tässä suurimmat kärsijät on lapset ja lasten isät. Kannattaa katsoa. Timo Jalava. Katso Noble Fit-ohjelma. Siinä kerrotaan, mikä on pahempaa kuin pyövelit keskiajalla. Eli millaisia vieraannuttamispaneelin kuvaamat henkilöt ja lastensuojelu ja tuomarit on nykypäivän Suomessa. Ne on jotain pahempaa kuin nämä keskiajan pyövelit. Hei, mä oon Ville Lahtinuttila. Esiinnyin Noble Fitin vieraannuttamispaneelissa. Tuu tsiikaan. Rakkaat katsojat, Noble Fit on jälleen täällä teidän apunanne ja turvananne pyynnöistä huolimatta. Ja tällä kertaa meillä on diipimpi aihe, joka on aika lailla mun mielestä sellainen, josta ei oikeastaan ole sen ansaitsemalla tavalla puhuttu mediassa, eikä myöskään tehty sen tarvitsemia päätöksiä. Eli vieraannuttaminen, joka tarkoittaa siis teille onnekkaat, jotka ette tiedä mitä se tarkoittaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että kun on tullut avioero, niin sen jälkeen jompikumpi vanhemmista on ikävä kyllä sitten toiminut sillä tavalla, että lapset on manipuloitu sitä toista vanhempaa vastaan. Ja käytännössä sen vanhemman vanhemmuus on estetty. Ja sitten joissakin tapauksissahan se on alkanut se manipulointi jo ennen eroa. Ja silloin kun puhutaan pienistä lapsista, niin tietenkin jokainen meistä tietää se infrastruktuuri, missä me ollaan eletty ja kasvettu ja kehitytty. Niin jos siellä on annettu joku tietynlainen kuva jostain ihmisestä tai ihmisistä tai aatemaailmasta, niin hyvin pitkällehän lapset sen uskoo. Jos jatkuvasti siinä paikassa, missä ne on eläneet ja niiden ihmisten kanssa, joissa on olleet tekemissä koko ajan, niin joku tietty totuus pidetään totuutena ja muuta ei ole. Me halutaan nyt paneutua tämän vieraannuttamispaneelin kautta siihen, minkälaisia totuuksia tämän sanan takaa löytyy ja minkälaisia kohtaloita niin lasten kuin vanhempien maailmasta ja mitä me voidaan sille tehdä. Sydämellisesti tervetuloa rakkaat ihmiset. Mä esittelen lyhyesti heidän nimensä ja sitten lähdetään henkilökohtaisilla esittelyillä ja sitten hypätään suoraan syvään päätyyn ja lähdetään keskustelemaan näistä asioista. Ja vielä yhtenä pointtina, mä toimin edustajana yhdelle porilaiselle isälle, joka on lähestynyt meidän toimitusta, joka on itse siis joutunut tämä isä vieraannuttamisen kohteeksi aika rankalla tavalla. Ja silloin kun aihetta siihen liittyen on, niin puhun siis hänen puolestaan tässä, kun hän ei mukaan päässyt. Tervetuloa hyvät ihmiset, ja siellä vasemmalla ylhäällä istuskelee Jari Lukkarinen ja oikealla on Ville Lahti-Nuuttila ja sitten alhaalla vasemmalla Timo Jalava ja oikealla alhaalla Matti Vallin. Ja jos lähdetään nyt kierros sitten toisinpäin, esittely vaikka sieltä Matista, joten voitko lyhyesti esitellä itsesi ja kuka olet, mutta ei vielä omaa tarinaa, siihen mennään ihan hetken päästä. Joo, olen Matti Vallin, 64-vuotias
psykiatrian erikoislääkäri ja nyt sitten viime kuukausina on tämä oma identiteetti kirkastunut, eli olen isä. Ja tosiaan kestänyt 12 vuotta ja 3 kuukautta tämä vieraannuttaminen ja ei tavallaan loppua näy. Eli tilanne on se, että olen jo varautunut siihen, että en välttämättä koskaan enää tule näkemään lapsiani. Ja olen tosiaan taistellut ahkerasti, sinnikkäästi, vaikka moni on sanonut, että unohdamme lapset. Kyllä ne sitten ehkä aikuisina ottaa yhteen. Se on nyt pähkinänkuoressa. Kiitoksia. Entä Timo? Joo, tässä näin Timo Jalava ja olen rahoitusekonomi, myöskin organisaatiomuutos, palvelu- ja prosessikehityksen puolella 3 lapsen isä ja en 5 vuotta sitten pahemmin tiennyt, että tämmöistä kuin vieraannuttaminen voisi olla olemassa, eikä varsinkaan arvannut, että semmoinen voi tapahtua omalle kohdalle ihan naps. Ja mä uskoin, että tämä meidän viranomaissysteemi toimisi suunnilleen niin kuin laki menee ja Yleisradio kertoo, että meillä olisi niin kuin tasa-arvoinen valtio jne. Mutta tässä on nyt sitten joutunut havahtumaan ammattilainenkin, että tässä niin kuin ensin järkyttyy, menee usko niin kuin omaan ex-puolisoon, miten he manipuloi lapset pienillä viekkailla tempuilla. Sitten meni usko lastensuojeluun, sosiaaliviranomaisiin, sitten meni usko oikeuteen. Ja kun tätä nyt ollaan kerrottu aika laajoille yleisölle, miljoonien näytöt takana somessa, niin sitten viranomaiset lähtee vielä sensuroimaan meitä ja ne ei niin kuin tunnusta, että nämä asiat on totta. Niin tämmöisellä insertillä mä tästä esittäydyn, että ihan tavallinen isä, mutta mä oon niin kuin muutoksen ammattilainen ja näin. Kiitoksia ja toivottavasti saadaan jotain positiivista muutosta myöskin aikaiseksi tämän paneelin kautta kaikille niille, jotka on samassa tilanteessa ja heille, jotka voisivat joutua siihen tilanteeseen, niin toivottavasti kuuntelevat tätä ja saavat jotain neuvoja ja voimaa sitten näistä asioista, että voisivat estyä tällaiselta. Ja viranomaisille, joista on kuitenkin merkittävä osa erittäin hyviä tyyppejä, mutta sitten on ikävä kyllä muitakin, niin nämä on todella korvaamattomia asioita. Ville. Jes, mä oon Ville Lahtinuuttila ja mulla on erilainen case siinä mielessä, että me päädyttiin eroon jo toisen lapsen syntymän aikoina ja lapset oli 6 vuotta, kaikki viikonloput ja lomat mulla, kunnes sanoin, että haluan vuoroviikko-vanhemmuuden. Sitten lähti kaiken näköistä ja liikkeelle ja nyt on koettu varmaan joka ikisen Suomen eri tahon niin osalta rekisterimerkintäpetoksia tai muuta välinpitämättömyyttä ja mä oon 4 vuotta tässä nyt ehtinyt opiskella tätä järjestelmää, että mikä tässä mättää ja sen takia mä oon tässäkin puhumassa. Kiitoksia. Jari. Joo, mä oon Jari Lukkarinen ja multa on vienyt 4 lapsesta 3. 1 on vienyt syöpä. Ja 2 on vienyt Excel valheet sosiaaliviranomaisten avustuksella. Ja voitko sanoa vielä, mitä teet työksesi? Mä olen insinööri. Vastaan muun muassa IT-asioista, tuotekehityksestä ja erilaisista, missä tarvitaan teknistä osaamista. Kiitoksia. Ja sitten kun mennään eteenpäin nyt tässä, niin mä toivoisin tietenkin sellaista, että pidetään puheet sillä tavalla, että saa sanoa väliinkin totta kai, mutta pääsääntöisesti sillä tavalla, että ei kovasti puhuttaisi toistemme päälle, koska se on helpompi myöskin katselijoille sitten seurata tätä, miten tässä sitten asiat etenee. Ihan vapaassa järjestyksessä, kun kysymyksiä tulee täältä,
ja ennen kuin mennään sitten jokaisen tarinaan intensiivisemmin, niin muutamia kysymyksiä tässä, ja niihin saa siis vastata jokainen vuorotellen, kuka tahansa, missä järjestys tahansa, eikä kaikkiin kysymyksiin ole kaikkien tietenkään pakko vastata, vaan semmoiseen, mikä itse haluaa. Miten teidän lasten merkitys, jos ajatellaan sitä, kun oli se onnellinen tilanne, jossa te olette saaneet, no nytkin tulee tämä sana saaneet, niinhän se pitäisi tietysti olla automaattisesti, että isät ja äidit molemmat saa olla ihan syntyperäisen oikeutensa kautta, koska ovat isiä ja äitejä, niin lastensa kanssa yhtä lailla. Mutta se, että miten teidän lasten merkitys teille on muuttunut sen jälkeen, kun te ette ole saaneetkaan tavata lapsianne suhteessa siihen, mitä se oli ennen eroa. Sen takia kysyn tätä, että kukaan ei varmastikaan voi ymmärtää kahta asiaa. Ensimmäinen on se, että miltä tuntuu, kun on omia lapsia, ennen kuin saa omia lapsia. Ja toinen asia, mitä suurin osa maailman ihmisistä toivottavasti ei koskaan joudu ymmärtämään ja kokemaan, on se, miltä tuntuu, kun on omia lapsia, mutta ei saa tavata niitä, ja siihen päälle puhutaan asioita, jotka ei todellakaan pidä paikkaansa, ihan sen takia vaan, että se lapsen isä tai äiti, onhan niitä puolin ja toisin vieraannuttajia, niin on päättänyt jostain syystä sulkea sen toisen vanhemman sieltä elämästä pois. Niin miten teillä, hyvät herrat, on muuttuneet teidän suhde lapsiin, koska vaikka ei ole saatu vaikka te ette ole saaneetkaan tavata lapsianne, niin voisin kuvitella, että se suhde olisi siltikin tullut entistä merkityksellisemmäksi ja syvällisemmäksi. Miten vastaatte tähän? Syvä hiljaisuus. Kyllä, siis lapset on aina se syntymästä lähtien elämän niin kuin keskipiste varmaan, jos on semmoinen tavallinen tunteva ihminen ja sitten semmoinen toisaalta sitten tämmöinen traaginen, yleensä avioerot, kaikki on traagisia, kun niihin on menty niin helposti enää syitäkään kyselemättä. Ennen oli parempi järjestelmä, että piti antaa edes joku syy. Niin sitten kun se lapsen yhtäkkiä se suhde siihen katkeaa, semmoisella niin kuin väkivaltaisella tavalla vielä, niin kyllä sitten se lapsi, niin kuin, sitä on niin kuin samaan aikaan niin kuin, niitä harvoja kertoja, kun on nähnyt ja näkee, että jotenkin kerrotaan kohta lisää katsojille, niin niitä arvostaa ihan valtavasti enemmän, mutta sitten samalla se tunne on semmoinen vähän niin kuin ne lapset olisi kaapattu ihan kauemmaksikin. Jotkut sanoo, että niin kuin ne olisi kaapattu jonnekin vankileirille, että sä et tiedä, mitä niille tapahtuu, mitä niille puhutaan. Sä pelkäät niiden puolesta, se tulee uniin joka paikkaan. Se rupeaa olemaan semmoinen varjo elämässä, joka painaa sua alas. Sitten sä joko päätät alistua tai muuttaa asioita. Mutta lapset on, niitä meidän pitäisi varjella, suojella. Todellakin. Tässä mä näen itse silleen, että lapsista ei missään olosuhteissa saa tehdä parisuhteen pelinappuloita. Juuri näin. Ja ne kärsii siitä kaikki eniten. Ja niitä lohduttomia öitä on itse kullakin meistä varmasti jokaisella ollut. Ja isänpäivät ja syntymäpäivät ja kaikki tämmöiset lasten merkkipäivät ja kaikki, kun ne jää viettämättä, niin se tuskan tunne, mikä sulla on, että sä haluat antaa ihmiselle hyvää, sä haluat antaa toiselle rakkautta, ehkä saada itsekin joskus sitä takaisin. Ne on semmoisia asioita, kun on oman lapsen menettänyt esimerkiksi syövälle kuolemaan saakka. Ja sitten kun vertaa sitä tähän vieraannuttamiseen, mitä tehdään viranomaisten avustuksella, erilaisten valheiden avulla ja väärien niin kuin raportointien ja raportoimattomuuksien takia, niin juurisyyt jätetään hoitamatta ja kaikki. Kun
mä vertaan sitä koko ajan niin, että se on isälle niin kuin semmoinen lapsen puolittainen kuolema, kun ei niitä saa tavata. Kids don't want to talk to you. You eat a lot of meals by yourself. Just a kid, nobody wants to be that guy. Dear viewer, please remember to subscribe to the channel and like this and other episodes and recommend to friends. The more subscribers and likes plus sharing of episodes on social media plus followers on social media channels and NobleFit pages on Facebook, the more and more widely we consider our viewers with various prizes. And you will get important and interesting episodes that will bring a lot of good to your life and to all of us. Näin just. Mä voisin ottaa tuohon sellaisen lähestymiskulman tosiaan, että kun tässä nyt on tutkinut tätä aihepiiriä, niin me tehtiin sitten samalla käräjäoikeuden huoltoasioiden päätöksistä tutkimus, ja sitä kautta löydettiin 2 isää, jotka on menehtynyt. Toinen näistä tapauksista sillä oli tullut jonkun sortin sydänkohtaus. Mä metsästin tämän isän osoitteen ja sitten sattumoisin pongasin sen naapurin, jonka tunnustan isää, ja se kehui sitä isää, että kuinka hieno tyyppi se oli. Vanhempi täti, jolla on itselläkin ollut lapsi. Että hän oli nähnyt sen hyvyyden siinä isässä. Ja se on niin raskasta joutua sinne käräjäoikeuteen tai mihin vaan oikeustasolle niin näistä lapsiasioita käymään läpi. Niin ei mikään ihme, että niinku, siinä ei sydän kestä enää. Itse olen kokenut nämä kaikki samat asiat, miten raskasta se on. Ja toinen sitten tapaus taas oli, että lastensuojelun avustuksella estettiin 3 lasta tapaamasta isää vuoden ajan. Ja tämä isä sitten päätyi hyppäämään sillalta lopulta alas. Tämä kuvaa ihan täysin, miten tämä järjestelmä on sekaisin, että tuolta se tuntuu. Jotkut päätyy tai joutuu tuollaisiin vaihtoehtoihin. Mä edustan tässä yhtä porilaista isää, joka on meillä ottanut yhteyttä toimitukseen, niin kuin kerroin. Mä olen perehtynyt hänen tarinaansa erittäin syvällisesti ja keskustellut useita kertoja puhelimessa ja ollaan myös tavattu, mutta mä haluaisin tuoda myöskin toisen näkökulman tähän äskeiseen keskusteluun. On se, että vaikka se on maailman hirvein tilanne, että ei saa tavata omia lapsiaan, ja sitten vielä kaiken lisäksi puhutaan asioita, joissa ei ole pienintäkään perää, ja hyvin usein todella radikaaleja valheita, niin myöskin sellainen näkökulma on, että vaikka jokainen varmasti, joka on siihen tilanteeseen joutunut, jos nyt puhutaan tästä isästä ja miehen näkökulmasta, ja todella tietenkin hänellekin lapset on kaikki kaikessa ja mikään ei ole sen tärkeämpää ikinä eikä tule ikinä olemaan, niin se, että vaikka on viety kaikki ne yhteiset hetket, mistä äskenkin puhuttiin, syntymäpäivät ja isänpäivät ja joulut ja koulujuhlat ja kavereiden yökyläilyt ja matkat Suomessa tai ulkomailla tai missä vaan, ja jokaiset yksittäiset hetket, jossa voi olla omien lasten kanssa ja nähdä heidän kasvunsa ja olla siinä tukena antamassa omia elämän ohjeita ja isällistä rakkautta, jota jokainen lapsi kuitenkin tarvitsisi. Itselläni ei käytännössä isä ole ollut, mutta esimerkiksi mun äiti ei koskaan puhunut hänestä pahaa, vaikka mun isässä olisi ollut siihen aihetta. Isä sairastui ja kuoli, kun mä olin pieni, mutta
mun äiti teki siinä hyvin, että hän ei puhunut koskaan pahaa, mutta usein vieraannuttamistilanteessa puhutaan pahaa, vaikka siihen ei ole minkäänlaista aihetta. Keksitään jotain olemattomia juttuja täysin tyhjästä ja sitten ihmiset uskoo, kun niitä tarpeeksi moni vielä puhuu, koska usein sen vieraannuttajan kautta sitten moni muu saa nämä valheet tietoonsa. Ja se on ollut yllättävää tämän porilaisen isän mielestä, kuinka helpolla kaikki muut uskoo ne valheet. Eli jos tässä tapauksessa esimerkiksi on ollut äiti vieraannuttajana ja sitten hän on puhunut siitä viranomaisille ja opettajille ja ties kenelle ja omille ystävilleen ja tietenkin heidän lapsilleen. Ja kaikki on uskoneet sen ilman, että yksikään ikinä kertaakaan olisi ottanut vaikka yhteyttä siihen isään ja kysynyt, että hei, mikä sun näkemys näistä asioista on? Ja viranomaisten tehtävänhän olisi se, ja opettajien ja kaikkien muidenkin, ja kaikkien ihmisten, jotka on vähänkään, niin kuin, jolla on sydäntä ja aitoutta paikallaan. Ja vielä yksi asia, ennen kuin päästään muut irti, niin siitä, että kun puhuttiin, että se tuntuu siltä, kun olisi semmoinen puolittainen kuolema, niin ymmärrän täysin sen, mitä sillä termillä tarkoitetaan, että vaikka lapset onneksi elävät, niin kun ei saa olla itse siinä mukana, ja tilanne on tämä, mikä tässä on mainittu. Niin, mutta toisaalta tämän porilaisen isän sanoja lainatakseni, niin hän on myöskin kokenut sillä tavalla, että niistä lapsista on sen ensin kestäneen, hänellä se on kestänyt siis 12 vuotta, niin kuin Matillakin. Siinä aikana alussa oli jonkin verran muutamia tapaamisia silloin tällöin, mutta siinäkin tuntui siltä, vaikka se oli ihana tavata tietenkin lapsiaan, niin sitten tuntui myöskin samanaikaisesti jo pahalta, kun ne kohta taas lähtee, eikä tiedä koska ne tapaa. Ja sitten ne tapaamiset, vaikka heillä on yhteishuoltajuus, niin tätä miestä huijattiin siinäkin, että silloin kun se ero tapahtui, niin äiti sanoi tälle miehelle, että pitäisi sopia seuraava asia. Kun jommankumman pitää olla lähivanhempi, niin että jos hän nyt vaikka sitten olisi. Ja tämä mies ei tiennyt, ikävä kyllä, mitä se tarkoittaa. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että tämä nainen pystyi päättämään kaikista asioista. Ja siinäkin tätä miestä huijattiin, koska on ollut hyväuskonen näissä asioissa. Eikä myöskään ole, mä oon vähän samanlainen, että on vaikea uskoa, että ihmisissä löytyy semmoista kylmyyttä ja välinpitämättömyyttä ja ihan pahuutta joissakin asioissa, joka on tietenkin pitäisi olla mahdotonta, mutta ikävä kyllä se ei ole. Jos katsotaan maailman historiaa, niin minkälaisia ihmiset on. Mutta se pointti, mitä mä olin sanomassa tässä pitkällisen alustuksen jälkeen, että nämä kaikki asiat on todella tärkeitä, mitä tässä mainitsin, on se, että tälle isälle ne lapset on kuitenkin entistä elävämpiä. Ja se suhde, vaikka se on yksipuolinen periaatteessa, niin se on kuitenkin entistä syvällisempi ja niiden lasten merkitys on entistä korvaamattomampi. Asioita, joita on vaikea ymmärtää niiden vanhempien, vaikka ne kuinka lapsiaan rakastaa, jotka asuu lastensa kanssa joka päivä. Monet vanhemmat sortuu siihen, että ne voi valittaa pienistäkin asioista, mutta entä sitten, mitä hänkin on keskustellut ystäviensä kanssa, ne sanoo, kaikki on sanonut saman, että he eivät ainakaan kestäisi sitä, jos heille kävisi niin. Ja 12 vuotta on ihan järkyttävän pitkä aika näille asioille, mutta toivo elää ja niin kauan kuin on elämää, on toivoa.
This shit we do for our kids. Okay, motherfucker. Olkaa hyvät herrat, vapaa puheenvuoro. Niin tosiaan minua on vieraannuttu 12 vuotta ja 3 kuukautta. Ja lapset on pieniä yhä, eli tyttö on 13. Eli vieraannuttaminen alkoi, kun hän oli 11 kuukauden ikäinen. Poika on 11, eli vieraannuttaminen alkoi, kun hän oli 8 viikon ikäinen sikiö. Naispuoliset ystäväni ovat rohjenneet sanoa ihan suoraan, että mun eksä teetti mulla 2 lasta itselleen, mikä on tietty hyvin itsekäs lähtökohta hankkia lapsia. Eli hän tiesi, että minulla oli 3 tervettä, fiksua ja älykästä, kaunista tytärtä edellisestä liitosta. Ja hän oli itse ollut lapsettomassa liitossa, niin hän sitten ajatteli, että hän saa minulta sitten 2 lasta itselleen. Ja hän lähti tosiaan, kun oli toisen raskauden ensimmäinen äitiysneuvolakäynti, jonne mä olin tapani mukaan tulossa ihan isänä, puolisona ja sitten vielä vanhana neuvolalääkärinä ja tulkkina, koska eksäni on Pohjanmaalta ja umpi ruotsinkielinen, niin oli ruotsin kotikielellä. Hän ei selviä viranomaisten kanssa suomeksi. Hän oli hirveän tärkeää pelata minut ulos, koska hän oli silloin päättänyt lähteä. Ja hän teki klassisen tempun, mitenkään nyt vähättelemättä perheväkivaltaa ja turvakotien tärkeää merkitystä, mutta hän lähti turvakotiin. Ja turvakodin papereissa, jotka minä sain, niin siellä mainitaan, että minä en ole ollut väkivaltainen enkä uhkaileva, mutta se on käännetty niin, että minä olen potentiaalisesti väkivaltainen. No, me kaikki herrat ollaan potentiaalisia kirvesmuotoja. Ei olla vaan aloitettu sitä uraa. Ja tämmöistä manipulatiivista turvakodin väärinkäyttöä toki tapahtuu. Valtaosa siellä olevista naisista ja siellä miehiäkin on siellä ihan perustellusta syystä. Mutta tosiaan tämä on sitten jatkunut ihan systemaattisesti ja hän on tietty manipuloinut viranomaiset mukaan tähän. Nyt puhutaan lastensuojelusta, niin Turun lastensuojelu ei viimeiseen 5,5 vuoteen ole ollut halukas edes tapaamaan minua. Minua ei tarvitse kuulla, eli tämä oikeusvaltioperiaate audiatur et altera pars, eli toistakin osapuolta kuultava, niin sehän ei varmaankaan kenenkään meistä kohdalla ole toteutunut. Ja sitten on tullut tällaista projektiota vielä, papereihin kirjataan, että syntyy vaikutelma, että isä ei tosiasiallisesti edes halua tavata lapsia. Eli silloin se ei ole niin suuri juttu, että estetään ne tapaamiset. Ja tämmöisiä absurdeja tilanteita on ollut. Oli tyttäreni 1,5 vuotta neuvola, ensimmäinen neuvolakäynti Turussa, minne eksä muut lasten kanssa Turun ruotsinkielisessä neuvolassa, niin minä vaadin, että minulla on oikeus tulla sinne, menen sinne paikalle, niin siellä on Securitaksen vartija mun selän takana, siellä neuvolalääkärin huoneessa, mikä on aika absurdi tunnelma, kun ne huomasi, että en ole kauhean vaarallinen. Seuraavilla kerroilla ei enää ollut, mutta sitten sen jälkeen mut pelattiin kokonaan pois kaikista neuvolakäynneistä, mitä mun täyttämiä kyselykaavakkeita, jotka oli tarkoitettu vanhemmille, ei suostuttu kirjaamaan minnekään. Eli mä olin täydellinen persona non grata. Ja sitten tietysti hyvin varhaisessa vaiheessa menetin huoltajuuden sillä perusteella, että Turussa todettiin, että koska vanhemmilla on riitoja, yhteishuoltajuus ei tule kyseeseen, mikä on niin aikamoinen älyllinen harakiri, koska nimenomaan yhteishuoltajuus pitäisi määrätä silloin, jos vanhemmilla on riitoja, koska se pakottaa ja vanhemmat yhteistyöhön. Ja että se, joka vieraannuttaa, niin hän sitten, niin kuin tässäkin tapauksessa kävi, niin riitaannuttaa kaiken, jolloin hänet palkitaan sillä yksinhuollolla. Ja tilanne nyt on se, että on oikeudessa käyty ties kuinka monta kertaa.
Ja kerran on määrätty uhkasakko ja se auttoi heti samalla viikolla, eli lapset ei enää ollut tapaamispäivänä sairaita eikä haluttomia tapaamaan minua. Nyt viimeksi 2 kertaa on kieltäydytty määräämästä uhkasakkoa ja viimeiset tapaamiset oli heinäkuussa 2022. Ja kun Suomessa on se linja, korkeimman oikeuden linja, että jos on ollut pitkä tapaamistauko, niin tapaaja vanhempaa, joka useimmiten on se isä, nöyryytetään näillä valvotuilla tapaamisilla. Ja se on aika absurdi tilanne olla 3 tuntia jossain tilanteessa, missä 2 ohjaajaa tarkkailee koko ajan. Mutta niistä tuli ihan hyvät raportit, ja kun toisen tapaamisen jälkeen ohjaaja ehti sanomaan äidille, että lastenkin mukaan tapaamiset meni hyvin, niin näiden 2 tapaamisen jälkeen hän kattasi kaikki tapaamiset. Ja sitten oikeudella on nykyään tällainen linja, että he tekee portaittaisen tämmöisen tapaamissuunnitelman, että kun on lusittu vaikka tietty määrä valvottuja tapaamisia ja sitten päästään seuraavalle tasolle jossain vaiheessa ja niin edelleen. Mutta kun ei määrätty uhkasakkoa, niin 1,5 vuoden suunnitelmasta toteutui 2-3 tapaamista. Ne oli heinäkuussa 2022. Ja nyt sitten viime lauantaina oli lasteni alakoulun päättäjäiset, meni sinne paikalle. Lapset eivät kyllä tervehtineet minua, mutta kuitenkin pystyi antamaan heille lahjoja, jotka oli ostanut heille vuosia sitten, kun he viimeksi 4,5 vuotta sitten sai olla muun puolella. Ja nyt he ovat muuttaneet Ahvenanmaalle, Maarianhaminaan, mikä tekee sitten tapaamisesta logistisesti aika mahdottomia. Tosin ei ne Turussakaan onnistuneet. Mutta tässä on se pointti, että Ahvenanmaalla on oma käräjäoikeus. Ja kun nehän on Ruotsiin päin kovasti kallellaan, niin en tiedä, vedetäänkö siellä isiä samalla tavalla kölin alta kuin Manner-Suomessa. Koska Ruotsissahan on vuoroasuminen jo lähtenyt, mitä Suomessa taas sitten selvästi vastustetaan ja oikeusministeriö haluaa edes selvittää, paljonko tämä uusi lapsenhuoltolaki on vaikuttanut tähän vuoroasumismääräyksiin. Eli tilanne on tämä, eli tapaamisia ei ole nyt, kun ei ole voimassa olevaa tapaamissopimusta. Tammikuussa laitoin käräjäoikeuteen Turussa hakemuksen ensisijaisesti huollon siirrosta, koska toinen osapuoli rikkoo tapaamissopimuksia systemaattisesti ja toissijaisesti tapaamisten täytäntöönpanosta, mutta uhkasakon uhalla tehostettuna, niin käräjäoikeus ei edes ottanut asiaa käsittelyyn. Eli se on todella tylyä. Nythän tilanne on se, että mä olen päättänyt lähteä Suomesta. Jos hyvin käy, niin lähiviikkoina olen jo muuttanut Irlantiin pysyvästi. Mulle tulee mieleen, että ennen kuin mennään vielä syvemmälle tarinoihin, niin kun me ollaan nähty näitä itse asiassa kymmeniä ja voi sanoa, että jopa 100 tapauksia, niin jos mä kertoisin ihan lyhyesti vielä katsojille vähän tätä lainsäädäntöä, mitä se on, ja sitten se versus se ruma laiton käytäntö. Eli meillä on sinänsä ihan hyvät lait Suomessa. Meillä on monessa lainkohdassa, niin kuin todetaan, että esimerkiksi sosiaalihuolto lastensuojelulaissa ne alkaa, että vanhemmat on ne ensisijaiset niin kuin henkilöt lapsen elämässä ja viranomaiset, niiden tehtävä on vaan sitten auttaa ja turvata vanhempia niin kuin kasvatustehtävässään. Ja sitten tietyissä lainkohdissa, esimerkiksi Suomen perustuslaki sanotaan ihan, että aviopuolisot ovat yhdenvertaisia ennen ja jälkeen avioliiton, myös suhteessaan niihin lapsiin. Sitten meillä on kansainvälistä ihmisoikeuslainsäädäntöä paljon. Sitä ei Suomessa noudateta lainkaan. Siellä puhutaan aina niin sanotusta perhe-elämän suojasta. Eli että paitsi että lapsella on oikeus 2 vanhempaan, isään ja äitiin, niin myös sillä vanhemmalla on ihmisoikeus ja perusoikeus kaikkiin omiin lapsiinsa. Ainoa poikkeus tästä voi muodostua kansainvälisen lainsäädännön mukaan, että jos on joku erittäin painava syy, käytännössä siis sellainen
hirvittävä väkivallan uhka, joka on todisteellisesti näytettävissä toteen, tai sitten tulee niin kova mielisairaus tai joku muu, joka sitten voisi rajoittaa näitä. Ja siellä jopa sanotaan sitten Euroopan neuvoston parlamentaarisen yleiskokouksen lauselmissa, että kaikilla Euroopan neuvoston eli Euroopan unionikin jäsenvaltioilla on niin kuin velvollisuus täytäntöönpanna ja varmistaa, että lapset näkee säännöllisesti ja vuoroasuu sekä isän että äidin kanssa. Mutta näinpä ei Suomessa toimita, eikä Skandinaviassa lainkaan, vaan se viranomainen, niin kuin se ruma, laiton, ihmisoikeuksien vastainen lähtökohta on, että viranomainen miettii itse, että kummasta mä tykkään vähän niin kuin enemmän, ja yleensä se, joka kertoo rumemman jutun ja ensin pääsee niskan päälle, ihan ilman todisteita, kun tämä on naisvaltainen ala, niin ne naiset, nehän uskoo mitä vaan, ja ne auttaa muuten toinen toisiaan feminismin nimissä. Sitten kun se isä joutuu niin altavastaajaksi, niin sitten se niin kuin hullu koneisto rupeaa niin kuin pikemminkin kuulustelemaan sua. Ja jos ne on usein vielä oveliin ne naiset siellä, niin kuin mäkin olin hirveän naivi, rupesit kuulemaan, että miltä susta nyt tuntuu ja me haluttaisiin auttaa. Ja sitten mäkin menin kertomaan niille sitten, että onhan tämä ihan kamalaa ja muuta. Mutta sitten kun sä isänä niin kuin katsotkin, miten ne on kirjannut ne asiat, niin siellä ruvettiin syyttämään välittömästi isää suunnilleen mielisairaaksi. Isä ei ymmärrä, isä on jäljessä eroprosessia, isä ei ymmärrä asioita, minkä eteen on joutunut. Mä rupesin maalaamaan niinku semmoista niinku imbesillikuvaa, vaikka siis mä oon niinku akateemisesti koulutettu niinku ammattilainen. Nämä on jotain niinku ammattikoulutason, jos on sitäkään tämmöisiä pakkoja. Anteeksi, että mä sanon näin heistäkin. Ja sitten meillä on lainsäädäntöä, nyt se huolto- ja tapaamislaki, joka uudistettiin 2019, niin se oli kovan pitkällisen työn tulos, kun näitä ongelmia niitä oli vatvottu. Ja sinne haluttiin sellaiset pykälät, sinne olisi haluttu kriminalisoida väkivaltana tämä vieraannuttaminen, niin oikeusministeriö ei suostunut, kun ne pelkäsivät, että näitä on tuhansia, niin se räjähtää silmille ja tukkii kaikki oikeusasteet. Niin ne oli sitten niin viakkaita kettuja, että ne sitten päästi läpi siellä tämmöisen, että niin kuin myötävaikutusvelvoite, että se korjaa nyt tämän kaiken. Ja se on ihan oikein kyllä siinä lakiin kirjattu, että molemmilla vanhemmilla on myötävaikutusvelvoite ja erityisesti sillä lähivanhemmalla on se velvoite niin kuin varmistaa, että se etävanhempi ja se vuoroasuminen toteutuu siellä. Eli siellä sanotaan ihan, että vuoroasuminen ja että se toteutuu. Mutta sitten, ja siellä laissa on paljon muutakin hyvää. Siellä täsmennettiin näitä uhkasakkoja, ne on määrättävä. Mutta ei tästä laista tarvitse välittää, kun sitä kierretään sitten erilaisilla porsaanreillä ja näillä järkyttävillä mustamaalaavilla naisistuneilla väkivaltamielikuvilla, jossa isät demonisoidaan, siis siellä viranomaistenkin puolella, ettei pelkästään äitien toimesta. Ja sitten meillä on vielä niin patalaiska, patatyhmä oikeuslaitos, en säästele sanoja, niin ne tulee ja viimeistelee, ne jättää tutkimatta nämä asiat. Siellä on 3 periaatetta, tämmöinen niin sanottu vallitsevat olosuhteet, eli kumman luona se lapsi on, sen oikeusprosessin alkaessa. Yleensä se on äiti, joka ovelasti saa sen lapsen. Sitten toinen niin kuin periaate on sitten, että niin kuin, mitä sosiaalitoimi väittää. Se on niin kuin, se kumoaa kaiken todistelun, kaiken näytön, kaiken lääketieteen, kaikki jopa rikolliset tapahtumat. Se, mitä sosiaalitoimi tai olosuhdeselvittäjät sitten väittää, valehtelee niihin asiakirjoihin, niin se on tuomarin mielestä niin järeä, oikeellinen asiakirja aina. Ja ne on perättömiä lausumia oikeudelliseen menettelyyn. Tuomarit on niin hönöjä, mä sanon ihan suoraan, ne on niin autistisia ihmisiä, että ne ottaa ne sitten sinne kirjaimellisesti. Ja laitat sä mitä tahansa todistelua oikeuteen, niin ne katsotaan ja sitten ne vaan jätetään pois. Tai sitten ne jopa rajataan pois ennen sitä salia, että sä et saa edes niitä käydä läpi, jos se äiti on selvästi esimerkiksi mielenterveyspotilas. Niin kuin monissa tapauksissa nämä on mielenterveyspotilaita ja hyvin väkivaltaisia. Ja 3. periaate, melkein, että ainut melkein mahdollisuus saada isän lapsi Suomessa on, että se äiti on
tehnyt niin väkivaltaisia asioita, niistä on tehty useita rikosilmoituksia tai pidätyksiä, että suunnilleen veri lentää, niin silloin isästä voidaan tehdä se lähivanhempi. Ja jos isä saa sen sosiaalitoimen valhekoneen toimimaan, että ne kertoo totta, niin silloin sulla on mahdollisuus. Muuten se on niin kuin game over jo ennen kuin se alkoikaan. No niin, Timo. Isäistä 13% saa lähivanhemmuuden. Manic Street Preachersilla on semmoinen kappale, jota lainaan tässä näin, joka koskettaa kaikkia vieraannutettuja, vaikka se ei nyt siihen liitykään, mutta if you tolerate this, your children will be next. Ja tässä, hyvät katsojat, newsflash, on suurin syy siihen vieraannuttamiseen ja kaikkeen siihen, mitä tähän mennessä on puhuttu ja tullaan puhumaan. Eli ne henkilöt, jotka vieraannuttaa lasten isän tai äidin, onhan näinkin totta kai, mutta jostain syystä se yleensä on 9 tapausta 10, jos olen oikein saanut tietoa, niin on äiti. Niin se johtuu siitä, että sieltä äiti on kantanut jotain sukupolvien yli tulemaa traumaa, jota hän on itse omassa infrastruktuurissaan lapsena kokenut. Ja niitä asioita ei ole selvitetty. Niin kuin tämä Porin isäkin on mulle kertonut sen, että hän sanoi silloin, kun he olivat vielä naimisissa vaimonsa kanssa, että meidän pitää oikeasti pystyä estämään meidän omien synnyinperheiden taakkojen kantaminen ja lopettaa ne meihin, että me ei viedä niitä eteenpäin meidän lapsille. Ja tässä tapauksessa siellä tämän Porin isän ex-vaimon kautta on tullut näitä sen vaimon vanhemmilta ja heille taas sieltä omilta vanhemmiltaan. Ja sen takia maailma ei muutu ennen kuin me tehdään oikeita päätöksiä ja valitaan se, että ollaan hyvän puolella, mutta ei kuitenkaan ikinä kynnysmattoja, jotka suostuu kaiken näköiseen vääryyteen, mitä tässä paneelissa käsitellään todella vahvasti. Mitä Ville sanoi tässä näistä 2 isästä, niin tämä Porin isä on sanonut esimerkin siitä, että hän on vuosikausia kertonut lapsilleen, joilla on ollut WhatsApp-isä 12 vuotta, paitsi silloin, kun hänet on sieltäkin estetty, niin hän on sanonut, että lapsilleen, että hän on joutunut monta kertaa käymään lääkärissä, koska oma terveydentila on tuntunut siltä, että ei enää jaksa. Mutta lapset ei ole kertaakaan siihen kommentoineet mitään. Ja niin kuin hän itse sanoi, että hänen lapsensa on aitoja ja ihania lapsia ja nykyään jo isompiakin, mutta aina hänen lapsiaan. Ja missään tilanteessa, jos hän olisi pystynyt vaikuttamaan, niin ei olisi mahdollista, etteikö heillä olisi vastausta tämmöisiin asioihin, eikä semmoista tilannetta tietysti olisi päässyt tapahtumaankaan kuin se vieraannuttaminen, silloin kun on oikeat arvot mukana siinä kasvatuksessa. Koska kysymys kaikille vieraannuttajille on se, että millä tavalla te perustelette rakkauttanne omia lapsianne kohtaan, jos te vieraannutatte ex-puolison, on se sitten lapsen isä tai äiti, mutta tosiaan useimmissa tapauksissa vieraannutettava on isä, niin eihän semmoinen voi kuulua puhtaaseen rakkauteen omia lapsiaan kohtaan, että heiltä viedään isä. Mitä rakkautta se on, millä tavoin se ilmenee, koska lapset tarvitsee molempia vanhempia ja äiti ei missään olosuhteissa pysty antamaan kuitenkaan samoja asioita kuin isä pystyy ja toisinpäin. Näin sanoi Tapio Puolimatkakin viime viikolla meidän haastattelussa, että lapsen identiteetti tarvitsee sekä isän ja äidin roolimallit, että siitä tulee eheä. Että hän on kasvatustieteen professori, yksi tunnetuimpia Suomessa. Ja sitä miettii, että onko se pelkästään vaan se raha ja valta, joka sen tekee, huumaa näiden vieraannuttamien ihmisten tunteet pois tai jotain. No mikä se on? Onko se siellä sairauden puolella sitten? Mä olen 100% sitä mieltä, että eheytymiseen
voi oppia ja eheytymisen voi saavuttaa kaiken ikäisenä, vaikka olisi 80-vuotias. Eli mä en ainakaan heittäisi toivoani pois kenenkään lapsien kohdalla. Se on mahdollista, ja jos pääsee vaikuttamaan edes WhatsAppin kautta tai muuten, niin kyllä ne lapset siellä kuitenkin syvällä sisimmissään rakastaa isänsä, vaikka heitä on vieraannutettu sieltä, niin se rakkaus on siellä, koska se tulee sieltä bloodlineen kautta. Jarilla oli tässä jotain käsi pystyssä. Joo, eli tuossa kun on nyt käyty läpi näitä, niin tämä menee tietyn kaavan mukaan kaikilla. Et ihan samalla tuntuu olevan joka ikisessä keississä. Ja niitä, mitä mä oon myös tuttujen kanssa keskustellut samoja asioita, niin tämä kuvio on kaikille ihan sama. Meillä se lähti silleen, mulle tuli ennen, se oli 2018, kun tuli sosiaaliviranomaisilta soitto, että lapset on ollut paljon pois koulusta. Mä lähdin aikaisin aamulla töihin ja tulin sitten kotiin myöhemmin iltapäivällä. Ja aina kysyin, että läksyt tehty ja miten koulussa meni. Ja aina oli kaikki ok, mutta sitten se todellisuus oli sitä, että tämä eksä oli täällä kotona lasten kanssa ja se laittoi olla lapsille kaveri eikä vanhempi ja antoi niiden lintsata erilaisilla tekosyillä koulusta koko aika. Ja tämä tieto tuli mulle yllätyksenä, että siellä oli ollut jo niin kuin kuukausi käpättömyyttä yhteensä. Ja siitä se niin kuin lähti vyörymään. Ja samaan aikaan sitten tässä tuli vanhimman lapsen sairastuminen syöpään. Mitä kaikkea tässä oli sitten? Mennään niissä kohta sitten eteenpäin, mutta niin kun nämä kaikki niin alkoi pikkuhiljaa vyörymään päälle, niin siinä alkoi sitten itselläkin terveys vähän pettää tietenkin, kun joutui tekemään paljon täällä kotona töitä, joutui käymään niin tyttären luona paljon tuolla niin hoitamassa hänen asioita, mitkä sitten johtui siitä sairastelusta ja kaikesta muusta. Sitten siinä oli tietysti töissä on käynyt koko aika näiden kaikkien muiden töiden ohella. Kotona oli kaos päällä, koko aika oli ruoanlaittoa heti ja siivoamista, pyykinpesua ja kaikkea semmoista, mitä nyt normaalistikin perheessä tehdään, mutta kun se jää yhden ihmisen harteille, kun toinen on vaan kotona ja ei tee mitään, niin se alkoi käymään raskaaksi. Siinä sitten tuli semmoinen tunne, että mun oli pakko sanoa tälle eksälle, että nyt on parempi, että sä niin etit itsellesi toisen kämpän. Ja siitä alkoi sitten tämä valheiden virta viranomaisille ja siinä sitten tämä eksän sukulainen menehtyi, jolloin tähän tuli rahakuvioihin mukaan. Ja tämä kaikki sitten tapahtui ennen eroa. Nämä on semmoisia asioita, että näistä saa puhua, vaikka toiset voi olla eri mieltä, että ei saa tämmöisiä henkilökohtaisia asioita sanoa. Mutta kun nämä henkilökohtaiset asiat liittyy niin monen henkilön henkilökohtaiseen elämään, niin silloin siitä saa puhua. Ja tässä on ollut sitten taustalla ihmisiä, ketkä on ollut sitten auttamassa tekemään semmoisia vääriä ilmiantoja, vääriä todistuksia ja kaikkea muuta, että on saatu tämmöinen, miksi tätä nyt sanotaan, kun ei viranomaiset saa mitään tietoa tämän henkilön pankkitileistä, mikä se on, turvakielto, joo. Niin näillä valheilla saatiin turvakielto aikaiseksi, että pystyttiin pimittämään tämä rahaliikenne ja kaikki muu viranomaisia Kelalta ja muulta. Ja sitten kun niitä valheita oli niin paljon joka paikassa, niin viranomaiset alkoi uskoa. Se on kuin Goebbelsin, Hitlerin Natsi-Saksassa, kun sitä valhetta pistetään, niin siitä muuttuu jossain vaiheessa totuus, kun sitä vaan toistetaan. Niin huomasi sen sitten siinä vaiheessa, kun alettiin sitten käymään oikeutta lapsista ja lasten huoltajuudesta. Ja kaikki ne syytökset, mitä oli tehty mua kohtaan, ne oli projisointia siitä hänen omasta toiminnasta, Nexen omasta toiminnasta.
Ja siinä vaiheessa, kun tuli tämä huoltajuus tai olosuhdeselvitys tänne kotiin, niin sieltä tykitettiin kuule semmoiseen tahdin kysymyksiä. Mä en saanut vastata niihin loppuun, kun sieltä tuli jo uutta syytöstä. Mä olin niin kuin puolustuskannalla koko ajan niihin syytöksiin. Et se oli niin kuin semmoinen kotona tapahtuva syyttelylaitoksen toiminta. Se oli ihan hirveä tilanne. Sitten ne ei halunnut kuunnella toisiksi vanhimman lapsen todistelua, mitkä on pyörätuolissa, että hän niin kuin tietää, mitä tämän kotona oikeasti tapahtuu. Ei käynyt. Naapurien todistelut ei käynyt, että minkälainen isä mä olen, kuka niiden lasten kanssa touhuja tekee. Ja niin mikään ei kelvannut heille. Niin sitten kun tuli tämä oikeudenkäynti, ensimmäisen kerran siellä oli sovittelut ja kaikki muut. Excel ei käynyt mikään. Mä ihmettelin, että mikä tässä on. Mä alun perin halusin sopia kaikki ihan niin kuin muita mutkitta, että saadaan nämä asiat järjestykseen. Mikään ei käynyt. Sitten oikeudenkäyntiin, varsinaiseen lopulliseen siihen oikeudenkäyntiin, niin yksi näistä henkilöistä, ketä oli mukana valehtelemassa näitä asioita, teki tunnustuksen, kirjallisen tunnustuksen ja lähetti sen sinne oikeuteen tuomarille. Niin se ohitettiin, se sivuutettiin, että siellä perustuu täysin valheisiin nämä Exän puolustuksen puheenvuorot. Se sivuutettiin. Siinä vaiheessa mä niin kuin menetin vähän uskon tähän oikeusjärjestelmään, että eihän näin voi tehdä. Tämän Porin isän tapaukseen liittyen niin keskusteltiin siitä, että hän olisi voinut tehdä kymmeniä syytteitä eksänsä kohtaan ja ainakin kaiken logiikan mukaan voittanutkin ne. Tosin kun järjestelmä pyörii miten pyörii, niin sitä on paha mennä sanomaan, mutta siis ne syytteet olisi olleet täysin faktoihin perustuneita ja lievin niistä olisi ollut ties kuinka monet kunnianloukkaukset. Mutta tämä isä ei tehnyt sitä sen takia, että koska tällä äidillä on tapana sotkea lapset mukaan pienimpiinkin asioihin, jos isä lähetti ex-vaimolleen jonkun viestin, vaikka ääniviestin WhatsAppissa lapsia koskien, jossa tietenkin vanhempien pitäisi aikuisena keskustella pienten lasten asioista keskenään, aikuisten asioita, niin tämä nainen sitten oli kuulemma soittanut niitä WhatsApp-viestejä niin lasten kuulen kuin sitten aina vaihtuvien poikaystävien ja sitten ystäviensä kuulen ja samalla sitten dissannut tätä isää ja väittänyt valehtelijaksi siinä, tässä ja tuossa. Ja lievimmillään se kunnianloukkaus sen takia, mutta isä ei tehnyt sitä sen takia, että tiesi, että lapset olisi saaneet lisää kuulla valheita isästään, niin sanoin sen takia lievimmillään kunnianloukkaus, koska siellä on väitetty kaikki mahdolliset, mitä mieleen tulee, jotka on täyttä potaskaa, mutta ihmiset on jostain syystä niin herkkäuskoisia ja onko se oma elämä sitten niin huonolla kantimilla, että mieluummin uskotaan jotain negatiivista muista ihmisistä kuin hyvää. Koska mä en ainakaan, jos joku sanoisi vaikka sinusta, rakas katsoja, jotain negatiivista, niin mä en uskoisi sitä sanojaa, vaan mä kyseenalaistasin, että hei, minkä takia tämä sanoja haluaa puhua jotain negatiivista sinusta. Kyseenalaistakaa tekin se sanoja enemmän kuin se, josta sanotaan, koska hyvin usein ne perustuu tietämättömyyteen tai että sitä on jatkettu, joku muu on puhunut potaskaa jostain ja muut on jatkaneet sitä ja hyvin usein myöskin ihan vaan puhtaaseen ilkeyteen, pahuuteen, katkeruuteen, mihin tahansa. Yleisesti ottaen, jos me pysytään siellä hyvän puolella, niin se tuo niin paljon enemmän hyvää meidän elämään ja tässä tapauksessa kaikkien vieraannutettujen lasten elämään. Sen takia Porin isä ei lähtenyt oikeustaisteluihin, vaikka aihetta olisi ollut vaikka kuinka paljon. Toivottavasti hänen lapsensa ymmärtää sen jonain päivänä, kuinka paljon tämä kyseinen isä on luopunut omasta elämästään ja omista oikeuksistaan ihan sen takia vaan, että rakastaa omia lapsiaan. Tärkeä asia on tämä
se, joka hallitsee asiakirjoja, hallitsee menneisyyttä ja tulevaisuutta. Tämähän niin kuin George Orwellia. Ja tämä oli mullekin yllätys, että kun tämä EUn yleinen tietosuoja-asetus GDPR, ja siellähän on niin, että rekisteröity henkilö on jokainen, joka mainitaan viranomaisten asiakirjoissa. Mutta Suomen tietosuojavaltuutettu on tehnyt tällaisen poikkeuksen harkintavaltaisen nojalla, että sosiaalihuollon asiakirjoihin saa vaatia oikaisuja ja korjauksia ja täydennyksiä ainoastaan huoltaja tai yli 12-vuotias vanhempi. Eli huollosta erotettu vanhempi ei ole rekisteröity. Eli hänestä saadaan kirjata vaikka lastensuojelun asiakirjoihin ihan mitä tahansa valheita, jotka sitten muuttuu todeksi ja joita lapset aikanaan sitten lukevat. Ja mikä kuva heille sitten välittyy siitä vieraannutetusta vanhemmasta. Sitten tähän liittyy se äitimyytti, että kun äiti on semmoinen jotenkin pyhä asia näillä naistyöpaloilla ja sitten tuntuu, että oikeudessakin meillä on tämmöinen Demola, se on tämmöinen vasemmistolainen oikeuspoliittinen yhdistys. Siellä niin kuin lähdetään siitä, että se isä on aina tavalla tai toisella muka tilanteisiin syyllinen, vaikka isä ei edes näkisi lapsiaan, niin ne asiakirjoilla pyrkii silti maalittamaan ja löytämään jotain käsittämättömiä satuja, tarinoita, selityksiä ilmiselville asioille, että sen sijaan, että katsottaisiin niitä vanhempien tekoja, mitä ne vanhemmat tekee ja toimii, kumpi on se rauhanomainen, kumpi haluaisi neuvotella, kumpi puhuu siitä vuoroasumisesta, kumpi puhuu rakentavammin, että etsitään ratkaisuja, niin tämä systeemi on niin kehittymättömiä ihmisiä täynnä, sellaisia lapsellisia ihmisiä täynnä, että ne lähtee siihen niin kuin maalittamiseen ja syyllistämiseen mukaan, ihan tuomaritasoa asti. Ja usein kuulee sanottava, että nämä tehdään semmoisessa kahvipöydässä. Siellä on kunnan hyvinvointialueelta lastensuojelu, sitten siellä on se olosuhdeselvittäjä, tuomari, käräjäsihteeri, saattaa olla poliisi, saattaa olla opettajakin. Ja puhutaan vielä tämmöistä moniammatillisesta yhteistyöstä. Niin kehtaakin puhua näin. Tai sitten siellä voi olla psykiatria ja psykologia, jos on vaikeampi tapaus. Niin sitten siellä ne tekee ne viranomaiset niin kuin oikeusmurhan. Ja ne kirjaa, että käytännössä kumpi tulee voittamaan, tai ne sopii sen. Ei sitä ehkä edes kirjata, sen verran fiksuja ne on, että ehkä sitten ei jätetä jälkiä. Tai mitä mä tämän sanoisin, mutta yhä enemmän kuulee tämmöistä ihan asianajajiltakin, että tuomarihan tekee niin kuin sosiaaliväki haluaa ja vaatii. In a good world, I'd find a magistrate who might listen to the truth, but in the real world that's not going to happen. Ne myöntää jotkut asianajat, että ei se tuomari niitä näyttöjä ja todisteet katso. Että se sovitaan niin kuin muualla. Ja silloin puhutaan, että ei noudateta länsimaista syyttömyysolettamaa, ei noudateta näitä ihmisoikeussopimuksia, ei noudateta Suomen lakia eikä edes perustuslakia. Ei noudateta mitään, vaan se on mielivaltaa. Se on semmoista surullista tätä niin kuin analysoida, mutta niin moni tapaus sopii tämmöiseen sapluunaan, että sanotaan näin, että jos ei aina mene näin, että on hyviä kuntia ja hyviä tuomiopiirejä, hyviä tuomareita myös, niin se kysymys kuulee, että kuinka moni tapaus mikin menee tämmöiseen likainen pelisapluunaan ja kuinka moni sitten menee, että edes yritetään kuulla molempia osapuolia aidosti. Se on musta niin kuin relevantti kysymys. Suomen eduskunta ja hallitus ja oikeuslaitos, myöskin lapsijärjestelmä, kuunnelkaa tarkkaan. Meillä on keinoja ja suhteita ihan tänne suureen maailmaan asti, niin tuoda ilmi suomalainen siis virkarikollisuus meidän lapsiin ja meidän perusihmisoikeuksiin kohtaan. Meitä on kymmeniä tuhansia vanhempia, jotka ollaan entistä päättäväisempiä. Meillä on kontaktit Piilaaksoon
moneen muuhunkin paikkaan USAssa kertoo nämä asiat, mitä Suomi tekee lapsille. Noi, mitä tuossa puhuttiin noista asiakirjamerkinnöistä ja muista, mä olen joutunut ottaa muutaman kerran yhteyttä sinne, kun se on niin naivia, mitä ne kirjoittaa. Siellä ne jättää olennaisia asioita kirjaamatta. Sitten ne vääristelee asioita, mitä aivan toisiksi, mitä on niin kuin siinä keskustelussa käyty läpi. Ja se on niin ammattitaidotonta ja luokatonta toimintaa, varsinkin täällä, mä sanon nyt ihan suoraan, Keusoten alueella on aivan liikaa rahaa. Täällä niin kun lastensuojelu on hirveät paukut. Siihen käytetään kouluresursseja. Sitten täällä on niin kun 2 päällekkäistä organisaatiota. On ehkäisevä lastensuojelu ja on avolastensuojelu. Ja näistä ei kumpikaan tee yhtään mitään, muuta kuin valheita valheiden perään. Ja on lausuntoautomaatteja oikeuslaitokselle. Mä oon nostanut molempia vastaan, niin kuin tehnyt syytteet tai rikosilmoitukset. Ne ei johda koskaan yhtään mihinkään. Ne jätetään syyttämättä ja tutkimatta kokonaan. Sitten kun näille ei se ammattitaito riitä, niin ne ohjaa nämä yksityiselle sektorille nämä toimenpiteet täältä avohuollosta, mikä ei johda yhtään mihinkään kuin syvemmälle suohon. Ne on täysin turhia toimenpiteitä yhteiskunnan varojen väärinkäyttöä. Siellä on niin paljon sitä osaamattomuutta, siellä puuttuu maalaisjärki. Siellä mennään ismit edellä, siellä on politiikka, mikä ajaa niiden asioita eteenpäin. Siellä järjestetään niin kuin kavereille töitä. Tämä on niin kuin se julkisen sektorin toiminta ja mä vihaan tätä niin paljon, että mua oksettaa. Nyt ne on uhkailuja mua niin kuin rikossyytteen. Ihan totta sanot. Kavereille töitä. Ennen Villeä, joka on mun jälkeen seuraava, ja sitten Timo, niin sanon tähän väliin. Yksi erittäin huolestuttava esimerkki siitä, mitä Jari ja muutkin ovat tässä nyt sanoneet viranomaistoiminnasta. Ja mä haluan korostaa, että meidän ohjelma, joka on siis hyvän puolella aina, niin uskoo siihen, että siellä on merkittävä määrä ihmisiä, jotka on hyviä tyyppejä, niin pysykää siellä hyvän puolella ja löytäkää se hyvyys, älkääkä menkö mukaan johonkin sellaisiin päätöksentekoihin, jotka on haitaksi vanhemmille tai lapsille tai kenellekään muulle. Tämän porilaisen isän yksi lapsista joutui ongelmiin aineiden kanssa ja jossain vaiheessa hänet sitten laitettiin tällaiseen alaikäisenä 17-vuotiaana tällaiseen paikkakuntansa, jonne siis tämän porilaisen isän eksä oli muuttanut kauas pois tämän isän selän takana, mitään sille kertomatta, vieden toiselle puolelle Suomea, niin siellä sitten, kun isä ei ole voinut mihinkään vaikuttaa, niin lapsi oli joutunut yksi heistä tämmöiseen tilanteeseen, ja hänet laitettiin laitokseen, jossa pitäisi sitten tätä huumeiden käyttöä, johon hän joutui ikävä kyllä herkkäuskoisena hetkeksi aikaa mukaan, niin lopettaa sitä ja auttaa niitä lapsia siellä alaikäisinä. Ja ensimmäinen suurin virhe siinä on se, että silloin jos lapsi alaikäisenä joutuu sellaiseen paikkaan, niin sitten sinä päivänä, kun hän täyttää 18, niin vaikka paikka olisi hyvä, niin hänet laitetaan sieltä pois. Joka olisi järkevämpää tietenkin, että siellä voisi jatkaa silloin, jos siellä on tullut jo ennen täyttä ikää, tai 18-vuotias on ihan nuoria monella tapaa täysin teini vielä. Mutta joka tapauksessa tämä henkilö joutui tämmöiseen paikkaan, missä hän käytännössä pelkäsi ja itki, koska siellä oli tosi paha olla ja siellä oli hoitajat, jotka ei välittäneet pätkän vertaakaan. Ja sen lisäksi paikassa, josta pitäisi irrottautua huumeista, myytiin huumeita. Ja kun isä kuuli tästä, vaikka tämä lapsi ei ollut pitkään aikaan ollut isänsä missään yhteydessä, niin tietenkin isä puuttui siihen välittömästi ja otti yhteyttä tämän lapsen sosiaalityöntekijään. Jutteli sen kanssa pitkän aikaa ja sitten sosiaalityöntekijä sanoi, että päätökseni pitää, sitä ei muuteta. Ja
siitä huolimatta, että isä oli ilmoittanut jo alun perin, kun sai kuulla tästä, että missään nimessä ei siihen paikkaan, jonne tämä lapsi sitten kuitenkin laitettiin isän tahdon vastaisesti, alaikäinen lapsi. Ja sitten tämä sosiaalihenkilö ei sitten suostunut kuitenkaan muuttaa päätöstä, niin isä otti sitten tämän esimiehen tai esihenkilön, niin kuin nykyään pitää sanoa, joka oli nainen, kumpikin heistä oli naisia, niin yhteyttä ja jutteli yli tunnin puhelun sitten ja kertoi tämän asian. Ja mitä mä olen, koska tämä isä nauhoitti sen puhelun, niin kuullut sen, niin oli hyvin koskettava puhelu. Ja tämä esihenkilö kuunteli sen ja sanoi, että ymmärrän kyllä tunteesi, mutta päätökseni pitää, sitä ei muuteta. No sitten isä sanoi, että pidä tunkkis ja otti 4 pykälää ylemmäksi yhteyttä sitten niin kuin sen sosiaalityöntekijän esihenkilön siitä 4 pykälää, eli 6 pykälää siitä sosiaalityöntekijästä, joka sen päätöksen oli tehnyt, ylöspäin ja sanoi, että mikäli lapseni ei pääse toiseen paikkaan, jonka nimi siinä mainittiin, koska siitä oli saatu hyvää palautetta, niin seuraava, johon otetaan yhteyttä, on ministeri ja sitten myöskin tietenkin media kautta linjan ja pitkän aikaa, ja siinä ei sanoa sitten enää säästellä. Hän sanoi, että hän ei katsele sitä tilannetta, että hänen lapsensa joutuu sellaiseen tilanteeseen, joka pahentaa sitä ja voi aiheuttaa vaikka minkälaisia ongelmia. Ja sitä ennen hänelle oltiin sanottu, että se paikka, minne se lapsi olisi halunnut itse, ja jonne isä olisi hänet halunnut, että se on täynnä ja sinne ei pääse pitkään aikaan. Sen jälkeen, kun isä lähetti tämän sähköpostin sille korkeamman tason esihenkilölle ja mainitsi näistä asioista, joista juuri teille kerroin, niin sanottiin seuraavana päivänä, että lapsi pääsee siihen paikkaan. Ja lapsi pääsi sinne ja myöhemmin sitten myöskin eroon aineista sen takia, että sen isä ei luovuttanut. Mutta tästäkin asiasta, vaikka lapsi sanoi silloin, että kun äiti vaan raivoaa, ei tue eikä ymmärrä, ja kääntyi oman isänsä puoleen, jolla ei sillä hetkellä ihan hirveästi rahaa ollut, mutta laittoi ne kaikki sen lapsensa tukemiseen. Ja kas, miten siinä kävikään? Sitten kun lapsi sitten tosin vastoin isän neuvoa halusi muuttaa saman tien, kun 18 täytti, niin omaan asuntoon, niin äitinsä tukemana, niin sitten kun lapsi oli vähän aikaa pitänyt isänsä yhteyttä, josta isä oli tietenkin niin kuin super onnellinen, koska siinä oli niin pitkä tauko koko sen eron jälkeen ja sitten monta vuotta sitä ennen kuin tämä episodi tapahtui, niin tämä lapsi soitteli isälleen joka ilta. Ja sehän oli tietenkin täysin uskomattoman ihanaa hänelle, mutta sitten tämä lapsi kertoi, että hän on ruvennut näkemään vähän painajaisia. Ja sitten niistä keskusteltiin, mutta sitten tämä lapsi kuitenkin meni sitten äitinsä luo, koska asui samalla paikkakunnalla, niin öiksi. Ja sen jälkeen, kun lapsi meni äitinsä luokse. Charlotte, you know what? The only thing you can rely on about your father is that he can't be relied on. Newsflash. Lapsi ei ole enää pitänyt isänsä yhteyttä, ja se käännettiin niin, että se huumeiden käyttökin oli isän syytä. Ja äiti on se, joka ymmärtää. Kuulostaako tutulta? Siis en tarkoita tätä huumeesimerkkiä, vaan yleensä. Tekee isä mitä tahansa, niin se käännetään häntä vastaan. Kyllä. Se on todella surullista. Ville, ole hyvä. Joo, niin toi käännetään vastaan, niin Se on voidaan nähdä jopa kostotoimenpiteinä eri tavoin. Ja tuossa tuli lastensuojelusta se, että jos lastensuojelu tekee jonkun päätöksen tai toimii väärin, heistä voi valittaa eteenpäin esihenkilölle. Ja sitten aluehallintovirasto voi tehdä myös kantelun. Sinänsä, jos niihin riittää voimaa, niin ne olisi toki hyvä tehdä, sillä niillä saatetaan pystyä mitätöimään esim. Oikeudessa sitten tällaisia väittämiä, että jos sä oot kannellut siitä. Mutta
niin kuin käytännössä ne saattaa näkyä vain tilastoissa, mutta jos on silloin kun nämä asiat tapahtuu, on siihen voimia, se kannattaa tehdä, koska myöhemmin siitä ei välttämättä ole ainakaan apua tai sitten niitä tietoja on vaikea selvitellä ja kerätä. Ja poliisien osuudesta taas niin vaikuttaisi siltä, että poliisit on niin kuin käytännössä ulkoistanut perheasiat suoraan sinne sosiaalipuolelle, ja sen takia he tekevät siellä säännöllisesti tutkinnan tappoja asioista. Et ihan sama minkälaisia lapsiin kohdistuvia rikoksia on, niin tuntuu, että tehdään niin kuin tutkinnan tappo. Mulle on tehty varmaan parikin tutkinnan tappoa, ja mulla on useita asioita, mistä mä en ole edes tehnyt rikosilmoitusta, kun ei vaan riitä kaikkeen voima. Mutta kyllä mä uskon sen, että ne kannattaa tehdä sinnekin, jotta siellä saatetaan tehdä järjestelmiin niin kuin petoksia, että susta tulee sellainen vääristynyt kuva kaikille viranomaisille, jos et sä anna sinne omaa vastinetta, koska muuten ne saattaa vielä enemmän kostaa. Että jos sä sinne kirjoitat oman vastineen, niin siellä voi jollain ehkä hoksottimet olla päässä, että ehkä tässä voi olla asiat ihan eri lailla, mitä täältä väitetään. Ennen Mattia ja Jaria, niin miten on mahdollista, hyvät herrat, että kun moni asia on tässä viime vuosina muuttunut niin kovasti, että tuntuu monien ihmisten mielestä, mitä on tässä haastatellut ja kysynyt ihmisten mielipiteitä, niin että kaikki, no ei nyt kaikki, mutta aika monet asiat, mitä meillä on opetettu koulussa ja mitä media puhuu, valtamedia siis, muutahan totuutta löytyy sitten sieltä ulkopuolelta, niin aika merkittävässä määrin meitä niin kuin ohjaillaan sillä tavalla tiettyihin haluttuihin suuntiin, ja monet asiat, joita suurin osa NS-normaali väestöstä edelleen uskoo, niin jos joku sanoo jotain, että hei, tämä vaikka nyt sitten tutkinnan tapoissa tai joista puhutaan sitten yhdessä toisessa jaksossa lisää, niin miten on mahdollista, että koko järjestelmä on käytännössä, minä en sano näin, mutta jos kuuntelen erittäin päteviä tahoja, kuten heitä ja muita, niin, jotka on itse kokeneet tämän, niin miten on mahdollista, että koko järjestelmä on enemmän tai vähemmän ihan jotain muuta, kun luullaan niin sanotusti maailman onnellisimmassa maassa, jonka pitäisi tietysti olla myöskin inhimillisin ja toinen toisemme huomioivin, eikä niin, että siellä jostain syystä yksittäisen ihmisen ja lähinnä miehen eron jälkeen eron jälkeen miehen oikeudet on samalla levelillä kuin mustien veljien aikoinaan puuvilla plantaaseilla, eli niitä oikeuksia ei ole. Ja siis, eli te kaikki, jotka olette kokeneet vieraannuttamisen, niin varmaan jakavat sen saman mielipiteen, että ihmisarvo on iseiltä tässä tapauksessa viety, ja tietenkin kunnioitus ja kaikki mahdollisuudet vaikuttaa asioihin, mutta kaikki te lapset, jotka katsotte tätä ohjelmaa, jotka olette sellaisessa tilanteessa, että jompikumpi vanhemmista on toisen vieraannuttanut, niin please, rakkaat lapset, ottakaa yhteyttä siihen vanhempaan, joka on vieraannutettu, ja ottakaa itse selvää, koska te olette elänyt siinä infrastruktuurissa, siinä ympäristössä, sen toisen vieraannuttavan vanhemman kautta niin kauan aikaa, että te luulette, että se on totta, mitä puhutaan, mutta newsflash, niin ei ole. Ja se, että jos halutaan saada niin kuin totuus selville, niin se on otettava. Ei voi olla niin pahoja valheita kuitenkaan siellä taustalla, ettei jossain vaiheessa ymmärtäisi sitä, että se oma isi on kuitenkin niin läheinen ja tärkeä. Tai äiti, jos on käynyt toisinpäin, niin perheenjäseniä tärkeämpäähän ei pitäisi olla. Ja niihin arvoihin meidän pitäisi palata tässä yhteiskunnassa ja maailmassa,
Rakkautta, kehiä, sydäntä pelin, god damn it. Siis oikeasti. Ja seuraavana herra Wallin. No niin, joo. Ville otti esille tuon tutkinnan tapon. Minulta on tapettu 50 rikosilmoitusta tässä 12 vuoden aikana suunnilleen. Ja aina saman kaavan mukaan, että ei ole syytä epäillä rikosta. Ja mullahan on, vaikka en ole huoltaja, olen huollosta erotettu vanhempi, mulla on noin 5 tuomioistuimen lainvoimaiset päätökset, että minulla on huoltajalle kuuluva tiedonsaanti-oikeus. Ja näiden nojalla sain lasteni koulun Vilma-oikeudet, eli se yhteydenpitojärjestelmä Vilma, niin yhtäkkiä sitten 2,5 vuotta sitten rehtori ennalta ilmoittamatta vei multa suuren osan Vilma-oikeuksista pois, eli en enää näe opettajien Vilma-viestejä, jotka liittyy lapsiin, niin en näe lasteni lukujärjestyksiä, jotka on julkisia asiakirjoja. Ja rehtori sitten on keksinyt kaiken maailman valheita, että miksi minulla on ollut mukamassa liikaa oikeuksia, ei hänestä rikosilmoituksen, niin tällainen peruskoulupohjainen poliisi sitten keksi, että virkamiehellä on harkintavaltaa päätöksissään. Eli noudattaako niin kuin hallinto-oikeuden ja käräjäoikeuden ja hovioikeuden lainvoimaisia päätöksiä. Ja niin edelleen, niin nämä on ihan absurdeja. Mutta yksi keskeinen mekanismi, mihin jo Timokin viittasi, on tämä demonisointi. Eli isästä voidaan väittää ihan mitä vaan. Tietysti on olemassa huonoja isiä, on väkivaltaisia, päihdeongelmaisia ja lapsistaan täysin välinpitämättömiä isiä. Mutta kun me ei olla sellaisia, meidän ei voida yleistää näitä projektioita, että kaikki isät on tällaisia, että ei välitä lapsista ja niin edelleen. Mutta tähän demonisointiin liittyy sitten se dehumanisointi, eli meillä ei ole mitään ihmistä eikä perusoikeuksia, ei tarvitse noudattaa laki, ei lapsenhuoltolaki, ei lastensuojelulaki ja lapsen oikeuksien julistusta ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja meistä voidaan väittää ihan mitä tahansa. Ja sitten tyypillisesti vielä niin, mikä on kansainvälispolitiikassa jo tavallista, että esitetään syytteitä toista vastaan ja syytetään sitä siitä, mitä itse ollaan tehty tai juuri suunnitellaan esimerkiksi. Eli tämä on keskeistä havaita, että monen itsetuntohan kärsii siitä, että jos papereissa lukee ja kokee, että kohdellaan kuin saastaa oikeudessa ja lastensuojelussa, niin sitten rupeaa itsekin ajattelemaan, että minussa on jotain vikaa. Ja tosiaan tämähän on ihan hurjaa, mitä Villekin kertoi 2 isästä. Toinen on riistänyt hengen itseltään, toinen kuollut äkillisesti. Stressihän pahentaa. Siitä on hyvin paljon tutkimusta. Stressi lyhentää elinikää. Ja se, mitä meille tehdään, tämähän on ihan maksimaalista stressiä, joka vaikuttaa meidän elinikään, eli sydän- ja verisuonitautien kautta muun muassa, plus sitten itsemurha-alttius ja niin edelleen. Eli välillä tulee vaikutelma, että ihan yhteiskunta haluaa ajaa hankalat isät, eli jotka haluaa olla mukana lastensa elämässä, niin pyrkii ajamaan suunnilleen itsetuhoisuutta. Tai sitten siihen, että isä sanoo, no en mä enää sitten viitti taistella, että pitääkö eksä lapsensa. Ja toisaalta sitten tässä on myös se, Orwellin aina hyvä palata, niin tämä double think ja double speak, eli kyllähän nämä viranomaiset usein tietää, että se lähivanhempi on jollain tavalla sairas. Ja siitä on ihan asiakirjamerkintöjä. Turun kaupunkihan nosti yhdeltä yksityiseltä lastensuojelualan firmalta 100 000 eurolla perhearvioinnin, joka oli heppoinen paperi, jolla kumottiin objektiivinen 30-sivuinen 5 julkisen sektorin sosiaalityön tekemä olosuhdeselvitys. Niin sopimuksen mukaan tämän firman olisi pitänyt lähettää lastensuojeluun ne kaikki käyntimerkinnät kuukauden välein. Niitä ei toimitettu, minä tilasin ne ja ne sitten toimitettiin lastensuojeluun 2 vuoden viiveen. Sieltä paljastui heidän kirjauksensa
Äiti toivoi isän kuolemaa liikenneonnettomuudessa. Ja äidin mukaan, jos lapset toivoo isän kuolemaa liikenneonnettomuudessa tai liukastuksessa tapaturmassa, no eksä tietää, mutta lapset ei tiedä, että mä olen aivovamma-asiantuntija. Eli äidin mukaan lapset olisi jo ennen kouluikää toivonut minun kuolemaa tapaturmaiseen aivovammaan. Samoin siellä on kirjauksia, että tyttäreni olisi 7-vuotiaana leikannut veitsellä jotain kurkkua tai muuta keittiössä ja olisi sanonut, että jos se Weiskorv, eli suomeksi kakkapökäle, eli siis minä olisin siinä, niin hän leikkaisi sen kakkapökäleen kahtia. Samoin sinne on kirjattu, että lapset toivoo myös omaa kuolemaansa välttyäkseen tapaamasta minua. Yksityinen firma voitontavoittelun nimissä salasi nämä lastensuojelulta, tämän lasten psykiatrialta, jossa nämä työntekijät ravasi kaiken maailman verkostopalavereissa. Ja kyllähän se on pitänyt kertoa lastensuojelussa ja lasten psykiatrialla, että lapset toivoo isän kuolemaa ja omaa kuolemaansa ja tyttö haluaa surmata isänsä. Tämän yksityisen firman sosiaalityöntekijä oli hovioikeudessa todistajana, jätti kertomatta nämä asiat, jotka olisi johtanut siihen, että huolto olisi siirtynyt minulle. Mä tein hänestäkin rikosilmoituksen perättömän lausuman takia, niin tämä samainen peruskoulupohjainen poliisi tekee tutkinnan tapon, että ensinnäkin minun asianajajan olisi pitänyt osata kysyä todistajalta asiat, jotka hän jätti kertomatta. Mutta miten voi kysyä asiaa, jonka olemassaoloa ei tiedä, eli tämä niin sanottu the unknown unknown. Ja kun todistajahan pitää vakuutuksessa mukaan kertoa kaikki siitä, mitään salaamatta tai pois jättää. Eli näitä oikeusmurhia on tehty paljon. Kiitos. Tämä on todella, sanoinko jo todella järkyttävää kuulla tämmöistä. Siis tietenkin tämä kaikki, mitä tässä puhutaan, joka on vaan niin kuin erilaisia variaatioita, mitä teille on tapahtunut. Mutta se, että yhtenä esimerkkinä tästä Porin isän tapauksesta on se, että heillähän on siis yhteishuoltajuus, joka ei ole koskaan pitänyt paikkaansa. Ja siitä on tehty 2 eri päätöstä käräjäoikeudessa, joita kumpaakaan ei tämän isän ex-vaimo ole noudattanut. Ja sitä on sitten jatkettu sitä käytäntöä, joka on siis rikos, kuten myös pitäisi olla rikos se, että laissa lukee, että 12-vuotias saa päättää itse, missä asuu. 12-vuotias siis ala-asteella 6. luokalla oleva pieni lapsi, jolle on valehdeltu koko sen ikä sitten, minkälainen sen isä on. Ja sitten sen jälkeen, jos se ei auta, että tässä vieraannuttamisprosessissa, niin sitten kun isä on yhteydessä ja haluaa olla tietenkin yhteydessä lapsiinsa ja eksä sanoo, että ei hän voi pakottaa lapsia tulemaan sinne, että hän on aina puhunut vaan hyvää sinusta ja haluaa, että tapaat lapsia. Ja samanaikaisesti on valehdeltu mitä karmeimpia asioita ja mitä Ville sanoi näistä 2 isästä. Niin mulla on semmoinen ystävä kuin Kurvisen Juha, joka on Guinnessin ennätyskirjassa aikoinaan pitänyt maailmanennätystä käynnissä olevien moottorisahojen jonglööräämisessä. Don't try this tai that at home. Mutta siis hän sanoi esimerkin Turussa olleesta avioparista, jonka isä, yllättäen isä jälleen, vieraannutettiin lapsistaan. Hyvin elämässään pärjännyt isä, joka sen jälkeen ei kestänyt sitä tilannetta ja sai infernaalisen regression, eli
valahti täysin alkoholistiksi ja elämän heittopussiksi, koska ei jaksanut sitä, että ei voi olla omien lastensa kanssa. Koska mikäänhän ei ole sen tärkeämpää niille, jotka on vanhempia, kuin olla lastensa kanssa. Ja vielä kerran, mihinkään vanhemmuuteen ei voi kuulua se, että lapsilta viedään yhtä tärkeä osa-alue heidän elämästään, kun se äiti on, niin myös isä on. Kumpikaan ei voi toisia toiselta, tai siis lapsilta viedä eikä dissata, niin se vaan on. Joo, tuossa mä oon nyt sanonut aika monelle tyypille, kenellä on ollut vähän tilannetta päällä, niin älkää uskoko enää viranomaisia. Ne niin kuin koijaa minkä kerkee ja on äitin puolella. Älkää suostuko mihinkään, kasvattakaa munat. Tämä on aika raju teksti, että se vaan niin kuin pitää paikkaansa. Te olette muuten semmoisessa myllyssä, että siellä niin kuin omassakin tapauksessa, kun Heiksa lateli kaikennäköisiä valheita ja vääriä väittämiä ja muita, niin siellä on uhottu myös isän niin kuin tuhoamisella kaikin tavoin, taloudellisin tavoin ja henkisin tavoin, fyysisin tavoin. Ja olihan mulla tuossa oikeasti ihan niin kuin vakavia sydän ongelmiakin silloin, kun tämä oli pahimmillaan tämä tilanne. Ja mulla oli sitten vielä tässä omaishoitajuus tämän toiseksi vanhemman lapsen osalta. Niin, ja sillekään ei sitten saatu niin kuin avustajatoimintaa toimimaan kunnolla, koska siellä oli Med Group, tämäkin on pakko sanoa, tämä firman nimi on aivan syvältä. Älkää käyttäkö mitkään hyvinvointi- tai pahoinvointialueet tämmöistä firmaa koskaan. Sitten tässä on semmoinen homma, että ennen kuin nämä viranomaiset pääsee oikein vauhtiin, lapsille pitää saada tämmöinen kirjainyhdistelmädiagnoosi. Että niillä on mahdollisimman paljon kaiken näköistä. Ja siitä se lähtee se myllyjauho. Siinä on koulut mukana, siinä on sitten sosiaalitoimi, lastensuojelu. Sitten siellä on sitä diipadaapa-huuhaa, tätä porukkaa, niin paljon mukana, lastenpsykiatriaa, kaikkea. Ja kun siihen myllyyn joutuu, niin sitten niillä tulee kaikenlaiset lääkitykset, ja sitten kun niitä ruvetaan jauhaa niitä asioita, niin ne vaan edesauttaa sitä ahdistusta, ties mitä kaikkea siellä sitten ruvetaan niin kuin ilman isän tietämystä hoitamaan kaikennäköisin tavoin. Ja sitten kun sä yrität saada jotain tietoa, kun sulla on oikeus saada niin kuin tietokyselyllä tietoa, niin eihän nämä lastensuojelussa neuvo ollenkaan sua. Niin munkin tapauksessa mä hain Keusotelta tietopyyntöjä. Mä en tiennyt, tai en edes muistanut koko asiaa, että Keusote perustettiin 2019, mutta sitä ennen tapahtuneita asioita on kirjattu eri kuntien niin kuin näihin järjestelmiin. Että mun olisi pitänyt hakea esimerkiksi Nurmijärveltä erikseen tai Järvenpäästä erikseen tai Vantaalta erikseen, missä näitä nyt on käyty näitä lasten hoitotapahtumiakin läpi. Ja sitten, että onko teitä kuunneltu koskaan oikeasti? Kiitos, ja ennen Timoa vielä tähän väliin tungen itseni ja mä haluaisin tuoda sellaisen ajatuksen, mitä täältä Porin suunnalta kuulin, että siellä ensinnäkin lapset on joutuneet tämän vieraannuttamisen takia, vaikka lapset ei tietenkään sitä itse ymmärrä, koska nekin on käännetty sen isän syyksi luonnollisesti, niin siellä on pari näistä lapsista on joutuneet aika vaikeidenkin elämäntilanteiden uhriksi sen takia, joista vanhin lapsista oli vakava syömishäiriö, mutta hän on onneksi siitä selviytynyt ja on todella onnellinen nykyään ja on myöskin löytänyt puolison ja heillä on lapsia ja kaikki on niiltä osin enemmän kuin hyvin kunnossa ja tietenkin se isä on siitä niin kuin enemmän kuin onnellinen ja se on tärkeintä, mutta se, että surullista on se, että isähän, niin mä sanoin, Manic Street Preachers, if you tolerate this, your children will be next. Mikä alkoi tämän porilaisen isän, ex-vaimon, isovanhemmilta ja kauempaakin varmaan, mutta isovanhemmilta siitä tuli heidän lapsilleen ja sitten tälle
ex-vaimolle ja sitten on siirretty tämän porilaisen isän ja tämän ex-vaimon lapsille se väärä tieto ja negatiivisuus isänsä kohtaan, niin mitä tapahtuu nyt sille pienelle vauvalle, jota tämä isä ei ole päässyt näkemään? Eli hän on siis monen lapsen isä ja nyt isoisä, mutta ei ole koskaan saanut tavata tähän mennessä ensimmäistä lapsenlastaan. Niin tietenkin suuri toivomus olisi meillä kaikilla täällä tässä paneelissa, että löytyisi sydäntä ja viisautta lopettaa sellaiset väärät ajatukset ja puheet, ja nämä porilaisen isänkin lapset ottaisi itse yhteyttä siihen isänsä ja selvittäisi asiat, ettei se lapsenlapsikin vielä siellä joudu näihin ongelmiin. Ja yksi aika käsittämätön asia tässä käsittämättömien asioiden sarjassa, toinen toistaan hullummissa asioissa, josta tietenkin aiheutuu ja on aiheutunut myöskin tämän porilaisen isän lapsille kaiken näköisiä asioita, joista on siis syytetty häntä, mutta niiltä olisi voitu välttyä. Mitä rakkautta se tosiaan on, tehdä omille lapsilleen sellaisia asioita. Ja yksi merkittävä outo asia, mikä mulle jäi mieleen, kun me keskusteltiin, on se, että ihan hiljattain mä sain tämän tiedon, että siellä oli ollut nuorimmalla lapsella paljon poissaoloja koulusta. Ja tämä isä sai tietää siitä virallisella kirjeellä, vaikka niitä oli jatkunut jo pitkän aikaa. Ja sitten isä otti yhteyttä, mutta tämä sosiaaliviranomainen, jonka nimi siinä oli, niin oli silloin jossain muualla koko viikon, että sitä ei saanut kiinni. Ja sitten isä otti siihen kouluun yhteyttä, jonka nimeä hänelle ei ollut koskaan edes kerrottu, että missä hänen nuorin lapsensa on koulussa. Ja vaikka heillä tosiaan on yhteishuoltajuus muka, niin kun isä otti sinne kouluun yhteyttä siihen opettajan, jonka nimi siinä paperissa onneksi kuitenkin oli, niin hän tiedusteli asioista ja sitten hän sai tietää siitä, eikä siinä ollut mitään vakavaa, onneksi. On vaan semmoinen vahvatahtoinen nuori. Mielenkiintoista tämän asian tekee se, rakkaat panelistimme, että kun isä jutteli tämän opettajan kanssa ja kyseli, että miksei hänelle ole kerrottu tästä aikaisemmin ennen sosiaaliviranomaisia, että eikö opettajien pitäisi tämmöisestä ottaa yhteyttä huoltajaan. Ja meillä on yhteishuoltajuus eksäni kanssa. Ja sivulausessa kyllä totesi, että vaikka se ei olekaan ikävä kyllä toteutunut. Siis mitä? Yhteishuoltajuus. Meillä lukee täällä papereissa ja on lukenut koko sen koulun ajan, että äiti on yksinhuoltaja.
että sellaista. Ja se on lievin valhe tietenkin tässä valheiden sarjassa, jossa yksi toinen toistaan hullumpi asia on johtanut muihin asioihin sen takia, että siellä ei ole löytynyt yhtään sellaista viranomaista, opettajaa tai ex-vaimon, tämän porilaisen isän ex-vaimon ystävää tai kulloistakin poikaystävää, joka olisi kyseenalaistanut, hetkinen, miksi sä puhut sun ex-miehestä tällä tavalla ja miksi tässä tehdään tämmöisiä asioita, että eikö silläkin olisi oikeuksia lasten isänä. Ei yhtään 12 vuoden aikana sellaista ihmistä ole löytynyt. Timo, ole hyvä. Siis kamalaa kuulla ja verrata niitä omiin aika vastaaviin kokemuksiin. Meillä on siis sellainen kulttuuri, että tosiaan niin kuin ei viranomaisia kiinnosta. Ne haluaa mennä siitä, missä rima on matalalla. Ja meillä on semmoinen kuuluisa professorikin J.P. Roos sanoi jo 20 vuotta sitten, että kun sosiaaliviranomainen tekee väärän päätöksen, niin sitä ei kyllä sitten mikään muuta, ei mikään mahti. Ja oikeudesta on sitten emeritusprofessori Erkki Aurejärvi sanonut aika lailla samoin, että nämä tuomarit on myös niin itseriittoisia ihmisiä, että he ei kykene kovin laadukasta asiakassuuntautunutta työtä siitä puhumattakaan tekemään. Ja meillä kyllä, Matti tuossa sanoi ihan oikein, että ne asiakirjat rupeaa elämään niin kuin omaa elämäänsä. Mutta mä niin kuin ihmettelen isänä ja niin kuin kans niin kuin kehittäjänä, että miten ne ihmiset kehtaa tehdä sitä työtään edelleen, jatkaa semmoista niin kuin just, että ei kyseenalaisteta, ei kysytä niitä lapsilta, ei kysytä sukulaisilta, ei kysytä isovanhemmilta, ei mennä sinne niin kuin perinteisten niin kuin perhearvojen alueelle yhtään, että kysyttäisiin sieltä niin kuin ennen lasten elämässä olevilta ihmisiltä, että mitä ihmettä tässä niin kuin tapahtuu. Ja, että tuntuu, että vaan viranomaisten kirjaukset on niin kuin se totuus. Ja sitten kun he on vielä kyvyttömiä, haluttomia mitään asioita niin kuin katsomaan objektiivisesti ja saati korjaamaan, niin sitten meiltä puuttuu kokonaan oikeusvalvonnan kulttuuri ja semmoinen kehittämisen kulttuuri, että pyrittäisiin sitten korjaamaan niitä ratkaisuja. Et pikemminkin sitten niin nämä ihmiset, niitä täytyy olla aikamoisia kylmäverisiä, että ne pystyy nukkumaan yönsä ja tietäen, että he on kirjannut asioita väärin, he kenties vieraannuttaa osana näissä prosesseissa. He saattaa jopa nykyaikana kruumata näitä lapsia sitten. Esimerkiksi mä oon kuullut tapauksia, että ruvetaan vielä niin kuin sotkemaan lasten seksuaali-sukupuoli-identiteettiä että nämä on ihan uskomattomia tarinoita kuulee. Ja sitä niin kuin toivoisi, että meidän maan päättäjät, että niillä olisi vähän korkeampi moraali. Että ne rupesi pohtimaan, että mistä nämä 100 000 niin kuin vanhempaa Kelan tilastojen mukaan, että jotka ei yövy edes yhtä yötä kuukaudessa siellä etävanhemmat. Mistä ihmeestä tämmöinen määrä lapsia ja nuoria on päässyt syntymään Suomeen? Ja luulisin, että meillä niin kuin lapsiasiavaltuutettu, THL, erinäisesti oikeuspoliittinen tutkimus, mitä on edes se vähän olemassa, niin luulisin, että nämä vähän nyt niin kuin rupeisi kiinnostumaan, että mikä sen isän niin kuin poissaolon niin kuin psykologinen merkitys sen lapsen ja nuoren elämään sitten on nykyhetkessä ja sitten vielä tulevaisuudessakin. Ja itse kansainvälisestihan tällaista tutkimusta ollaan tehty. Ja mä voin sanoa muutaman faktan sieltä, että niin kuin siellä sanotaan aika lailla, että isän puuttuminen lapsen elämästä niin kuin suunnilleen 5-6-kertaisesti esimerkiksi sen todennäköisyyden, että sulle tulee jonkunlainen huume- tai mielenterveysongelma. Se muistaakseni, oliko se jopa 7-8-kertaisesti, siis niin kuin tämmöiset niin kuin erilaiset, että joutuu ehkä niin kuin huonompaan sosioekonomiseen asemaan tai peräti rikoskierteeseen. Ja sitten myöskin itsemurhan riski on ihan valtavasti koholla. Ainakin 3-4-kertainen tai 5-kertainen muistaakseni. Että nämä niin kuin riskit moninkertaistuu lapsilla, joilla se isä niin kuin viranomaisten valtion toimesta niin kuin vähän niin kuin hiljaa vihellellä, niin pistetään marginaali ja nauretaan päälle ilkeästi. Tästä on dataa maailmalla, mutta Suomessa näitä ei haluta edes tutkia. Kiitos Timo. Kiitos Timo.
Ensin siihen, mitä sä sanoit tästä, että miksi ei oteta yhteyttä joihinkin ihmisiin, vaikka isovanhempiin ja ystäviin, jotka on lasten elämässä, niin se ei olisi aina hyvä asia, koska se vieraannuttava taho on puhunut näille tahoille myöskin. Ainakin tämän porilaisen herran tapauksessa on käynyt näin, ja sitä on hyvin hankala silloin saada mitään rehellistä mielipidettä, jos myöskin näille lapsia lähellä oleville tahoille, isovanhemmille ja äidin ystäville ja muille sukulaisille on annettu se sama väärä kuva siitä isästä kuin lapsillekin. Ja tästä, mitä sanoit äsken, tätä järkyttävää dataa siitä, että kuinka paljon isän poissaolo voi vaikuttaa lasten elämään negatiivisesti, niin mä haluan kuitenkin tuoda toivoa tässä ihmisille myöskin, että vaikka se näin onkin ja vaikka siellä monessa tapauksessa, mutta ei tietenkään kaikissa, ja vaikka on tullut monenlaisia ongelmia esimerkiksi myös tämän porilaisen miehen lapsillekin, niin kuitenkin onni tässä tapauksessa täällä Porin suunnalla on ollut se, että isä on kuitenkin pystynyt olemaan lasten elämässä silloin ennen eroa jonkin siis vuosia ja sitten myöskin nuorin, joka oli siinä vähiten, koska on nuorin, niin on saanut kuitenkin muulla tavoin sitä tietoa. Ja tämä isä on mulle sanonut sen, että hänellä on 1000% usko siihen, että lapset omaa siellä omassa sydämessään ja arvomaailmassaan semmoista turvallisuutta ja rakkautta, mitä on syntynyt sitä kautta, kun se isä on ollut siellä. Ja isähän oli alun perin siis ainut vanhempi, joka lasten kanssa leikki. Äiti ei juuri tai ollenkaan silloin, kun ne oli yhdessä ja sen jälkeenkään juuri paljon. Ja äiti oli myöskin kuulemma semmoinen, että kun eron jälkeen 2 vuotta vähintään aikaisemmin se manipulaatio alkoi, niin siinä heti eron jälkeen joskus 10-vuotiaana, kun oli semmoinen harvinainen tilanne, että isä pääsi lapsiaan tapaamaan, silloin alussa jonkin verran, vaikka silloinkin liian vähän, ja valehdeltiin, että isä ei muka haluaisi tavata, vaikka se iskä sanoi mulle, että se on sen elämän tärkein asia, minkä takia hän on syntynyt tähän maailmaan, että hän saa olla isi niille lapsilleen. Niin 10-vuotiaana kun oli syömässä jossain, ja se ex-vaimokin oli siinä jostain syystä mukana. Näin ei juuri oikeastaan koskaan ollut, mutta niin oli tämmöinen keskustelu kuulemma ollut, että tämä 10-vuotias tytär puhui teineistä, ja se äiti vahvasti painotti, että totta kai sä olet jo teini. Tai maksimissaan 11-vuotias silloin. Ja isä sanoi, että hei, come on, että annetaan nyt lasten olla lapsia. Ja kyllä sitä ehti olla teini myöhemminkin ja aikuinen sitten todella kauan aikaa. Että siellä oli myös tällaista niin kuin käsittämätöntä niin kuin puhetta siitä, niin kuin, samoin kuin ei leikitty eikä luettu enää iltasatuja juurikaan kun sen eron jälkeen. Ja isä taas luki siellä omassa kodissaan tietenkin ja leikkilasten kanssa. Ja sitten myöskin se isä sai myöskin hirveät syytökset siitä, kuinka se jäi siihen asuntoon, minkä se oli itse hankkinut. Tämä ex-vaimo, joka oli 10 vuotta, ne oli naimisissa, niin oli siis tarjoilija silloin, kun he tapasivat. Ja jossain vaiheessa siinä sitten tämä isä teki siitä kartanonrouvan. Ja senttiäkään tämä ex-vaimo ei tuonut sen koko yhdessäolon aikana rahaa, mutta sitten kun isää huijattiin ja hän joutui ongelmiin sen takia, muiden ammattirikollisten takia, jonka viranomaistahot niin kuin, ikävä kyllä mahdollistivat. Ja tämä ei ole syytös kaikkia kohtaan, niin kuin ei mikään, mutta näin kävi siinä tapauksessa, mitä olen kuullut. Ja sitten tämä ex-vaimo, kun heillä ei ollut, vaikka tämä mies on kertonut, että sillä on ollut niin kuin hyviä suhteita ja on ollut molemminpuolista arvostusta ja kunnioitusta niin kuin muissa suhteissa, niin heidän suhteensa oli ikävä kyllä. Siinä ei ollut semmoista rakkautta ja kemiaa, mutta täydelliset lapset, johon olisi pitänyt keskittyä. Mutta eron jälkeen sitten, kun heillä oli esimerkiksi yhteinen tämmöinen kortti, visakortti, jossa oli, ja isähän ne kaikki maksoi, koska hänen eksänsä ei
tai silloinen vaimo, niin mitään maksanut. Ja siellä oli semmoinen isompi limitti. Ja sitten kun sitä isää huijattiin ja käytännössä myös sitä vaimoa, koska heillä oli yhteisiä juttuja, vaikka se isä ne hankkikin ja maksoi, mutta sillä vaimollakin olisi ollut vastuu, niin sen jälkeen on valehdeltu sitä, kuinka se isä olisi kuulemma vienyt sen vaimon rahat, jota sillä ei edes ollut, ja se isä oli elättänyt sen kaikessa koko ajan, ja kuten lapsensakin tietenkin. Ja sitten se vaimo se isä sanoi, että se on myös nauhoittanut sen. Se oli kahdesti sanonut ja toisella kerralla on nauhoitettu ja toisella kerralla ei nauhoitettu, anteeksi mitä se nyt oli. Se oli siis, siellä on siis ollut puhelin WhatsApp-yhteys päällä sen isän kaveriin ja se kuuli se toinen kaveri sillä, kun tämä ex-vaimo sitten sanoi siinä, että sinä et tule lapsiasi enää tapaamaan ennen kuin hoidat pois hänet tästä taloudellisesta ongelmasta, joka on sinun syytäsi, jonka sinä aiheutit, vaikka se isä ei ollut tehnyt sen mitään, vaan ne ammattirikolliset ja eksä ei ollut maksanut siis senttiäkään niistä rahoista, mitä siellä oli kaiken näköistä Chanelin laukkua ja miljoonaa muuta asiaa, kyllä kelpasi ja Louis Vuittonit ja muut, mutta sitten ei kelvannut kuitenkaan se, että kun isä pyysi apua omaan firmaansa silloin, kun tuli lama-aika ja tuli nämä huijarit ja muuta, niin siinä ei autettu kuitenkaan. Mutta syyt isä sai kuitenkin luonnollisesti, ja vielä sen jälkeen on valehdeltu kaiken näköisiä asioita, että isä ei ollut mukana edes lastensa synnytyksessä, että siellä on ollut sisko, tämän äidin sisko, joka on ollut mukana siellä juonitteluissa, ja joka muun muassa varasti tämän oman isän perinnehuonekalut, jotta tämä isä lainasi sille eksän siskolle silloin, kun oli sen eksänsä kanssa vielä auttaakseen sitä siskoa, jolle ei ollut mitään, niin se sisko varasti ne perinnehuonekalut ja myi ne eteenpäin. Piti niitä useamman vuoden ja sitten myi ne eteenpäin. Tämän kaltaisia asioita on tapahtunut paljon ja kaikki on käännetty aina sen isän syyksi. Eli siis mikä tahansa tapahtuu, niin se on käännetty, vaikka se isä on auttanut, niin se on käännetty sen syyksi. Sama oli, kun se lainasi rahaa eksän äidille ja tämmöisiä asioita, niin kaikki on käännetty siinä. Se on ihan hirveän surullista kuulla hänen kertomustaan. Ja se, että niin kun, miten tällaisesta tilanteessa sitten, kun koko se suku on sitten lähtenyt mukaan tietenkin puhumaan näitä asioita. Ja se isä ei ole saanut vastausta siihen ollenkaan ikinä, vaikka se on laittanut WhatsAppiin eksälleen pitkiä tai lyhyitä viestejä, jossa hän sanoi, että hän voi unohtaa tämän kaiken. Häntä ei kiinnosta mikään muu kuin se, että lapsilla on hyvä olla ja että hän saa olla niiden lasten kanssa tekemisissä, joka kuuluisi hänellekin yhtä lailla kuin sille lasten äidille. Niin niihin ei koskaan vastata. Ja kaikki, mitä on positiivista hän tehnyt, on käännetty negatiiviseksi. Miltä tämä teistä kuulostaa, hyvät arvoisat isät? Onko samankaltaista juttua? Siellä Jari. Kaikenlaista on sattunut, mutta mulla oli tuossa aikaisemmin se puheenvuoro ja mulla olisi pikkasen pitkä pätkä teksti niin kuin varmaan jokaisen meistä niin kuin kerrottavana tässä. Mutta sano se hetken päästä. Mä haluaisin tuohon mun kysymykseen, tuohon mun äskeiseen pitkään viestiin. Kaikki, mitä sä yrität, teet ja niin kun saavutat sun elämässäsi, niin se, ja kun sä niin kun teet niitä hyviä asioita, niin mä en ymmärrä, miksi ne pitää aina vääntää just päinvastaiseksi. Ja kaikki niin kun kumpuaksi siitä toisesta osapuolesta itsestään, että se projisoi kaiken väärinpäin. Kokee uhkana. Aivan. Timo oli seuraavana siellä käsipystyssä. Siis nimenomaan vieraannuttaja tekee niin kuin tyypillinen narsistinen ihminen, että kun hän itse on tehnyt pahaa, niin hän pyrkii projisoimaan sen siihen uhriin.
Ja hän ei välitä edes, että hän projisoi sitä kaunaa tai semmoista negatiivista tunneilmapiiriä jopa omiin lapsiinsa. Hän on sen verran lapsen tasolla ymmärtämätön, että hän ei ymmärrä sitä. Mutta sitten se on hämmästyttävää, että nämä on taitavia tekemään sosiaalisia verkostoja vielä sen uhrin ympärille ja taakse. Ja kyllä mä en ole paljon omassa tapauksessa nyt tästä sitten kertonut, että mä puhun enemmän ilmiöstä, mutta mäkin voin sanoa, että myös minun lähipiiriini on tämä vieraannuttaja pitänyt yhteyttä ja kutsunut esimerkiksi minun veljääni käymään siellä. Ja tämä on sitten mennyt lankaan. Ja tämähän on tyypillinen psykologinen kikka, että kun vieraannuttaja kokee sitä huonoa omaa tuntoa niistä teoistaan, ellei hän ole aivan sitten niin kuin seinähullu, niin sitten hän pyrkii niin kuin lasten silmissä niin kuin pitämään yhteyksiä näihin vanhoihin mukaviin ihmisiin, mutta sitten hän sitten myös mustamaalaa siinä samassa sitten sinne koko suvulle ja lähipiirille. Ei onneksi kovin monille minun tapauksessa, mutta mä nyt tiedän ainakin, että velipoika on mennyt mukaan näihin ja hän on sen verran naivi, että hän ei edes ymmärrä, mistä on kyse. Tämä on ihan tavallista. Mä olen kuullut ja tämmöinen oman pahan projisointi muihin, niin se on hirveän yleistä näillä häiriintyneillä käytösmalleilla. Matti. Oleellista nimenomaan erottaa, mikä on toiminta ja mikä on puhe. Mutta kun enempi uskotaan viranomaisilla nimenomaan henkilön, eli vieraannuttaja manipulatiivisiin puheisiin, ja sivutetaan sitten se näyttö siitä, mitä henkilö todellisuudessa tekee. Olen saanut lukea lasteni asiakirjoista, että eksäni kovasti odottaa, että mun ensimmäisen avioliiton tyttäret tulee Turkuun opiskelemaan ja voivat sitten tutustua näihin pikkusisarpuoliinsa. Sitten kävi ilmi, kun kysyi lapsilta, ei he tiennyt, että heillä on 3 isosiskopuolta esimerkiksi, ja niin edelleen ja niin edelleen. Sitten se, että miten niin kuin pyhää äitiä uskotaan, pyhä äitimyytti, eli eksäni kastatti meidän tyttären uskonnonvapauslain vastaisesti, mikä paljastui minulle ihan sattumalta 10 myöhemmin. Tilasin sen kasteilmoituskaavakkeen. Siitä käy ilmi, että hän yhteishuollon aikana oli ilmoittanut olevansa ainoa huoltaja, no ei se vielä mitään, mutta sitten hän ilmoitti myös olevansa tyttäremme ainoa vanhempi. Että joka on niin biologinen ihme, tällainen lapsi, jolla ei ole isää lainkaan, mutta läpi on mennyt. Mutta sitten kun hänellä on näitä puheita, jotka on hyvin dokumentoitu hovioikeudessa ja muuallakin lastensuojelussa, että hän toivoo mun tapaturmaista kuolemaa ja hänen mukaansa lapsetkin toivovat nyt tapaturmaista kuolemaani, niin häneltä on käsittääkseni evätty oikeus hakea pappisvihkistä, kun ei ole kauhean kristillistä toivoa lähimmäisen kuolemaa, mutta se ei ole häntä pidätellyt. Hän on väitellyt teologiasta aiheena perheväkivalta. Niin, sama kuin pedofiili väittelisi pedofiliasta suunnilleen. Tästä on pakko sanoa kohta jotain. Niin, tämän porilaisen isän eksä toimii lastensuojelun parissa itse. Ja hänen työhönsä nähtävästi kuuluu tällaisten ongelmallisten nuorten kodissa sitten tai laitoksessa työskentely, mutta jos hänen omat tekemisensä olisivat julkisia, mitä tämä isä ei halua, koska se sitten sotkettaisiin hänen lapsensa siihen kuitenkin, niin se on jännä, että koska tämä kuulosti niin samankaltaiselta, mitä sä sanoit äsken, niin miten se voi olla mahdollista? Teksarin kokemusasiantuntija perheväkivallan kohdalla. No todellakin. Olen itse harjoittanut sitä. Ja ennen Jaria, niin semmoinen lyhyt ajatus tähän, että onko teille käynyt, haluaisin todella kommentteja sitten tästä sillä tavalla, että tämän porilaisen isän kohdalla oli niin, että avioero, joka tuli 2012, niin sen jälkeen tosiaan oli jonkin verran jotain mahdollisuuksia, mutta hyvin vähän, ja silloin se manipulointi oli käynnissä niin kuin jo pari vuotta ennen sitä eroa. Mutta sitten
vaikka siinä oli ollut tosi paljon sitä, että ei ollut saanut tavata, niin, ja sitten oli ollut tosi pitkä tauko, taas useampi vuosi taisi olla siinäkin, jos oikein muistan, niin 2017 jouluna tämän isän vanhin lapsi sanoi, että haluaisi, niin kuin jouluna oli semmoinen onnenkantamoinen, että isä sai sitten olla lastensa kanssa, ja tämä vanhempi lapsi sanoi, että täällä on niin hyvä olla ja mä rakastan sua, isi, että mä haluaisin muuttaa tänne, mutta hän pelkää, miten sen äiti suhtautuu. Ja sitten oli siis joululoma, ja siinä oli yllätys, lapset on siis joululomalla koulusta, ja sitten tämä lapsi ei uskaltanut äidilleen muuta puhua, mutta soitti, että jos saisi niin kuin pari päivää lisää isänsä luona olla, kun on mukava olla siellä ja ei ole pitkään aikaan isänsä tavannut, niin tämä isä oli itse siinä kuulemassa, kun tämä äiti soitti sitten tälle lapselleen, ja puhelin oli kaiuttimella, ja tämä eksä sitten huusi raivona, tai siis tämän miehen eksä huusi lapselleen raivona sitä, että sinne isälle ei sitten ole mitään asiaa enää mennä, koska mistään aikatauluista ei pidetä kiinni. Ja tämä itse henkilö ei ollut pitänyt mistään aikataulusta kiinni, vaan oli rikkonut lakia ja jo vieraannuttamisella ja kunnianloukkauksilla ja muilla lukuisilla valheilla, saati sitten sillä, että se huoltajuussopimus ei millään tavalla ollut toteutunut. Ja sitten kun lapsi itse haluaa olla isänsä luona, ja sehän ei olisi millään tavalla ollut pois edes sitä äidiltä, jonka luona he koko ajan asu, niin hän huusi sitten siellä raivona ja sitten käski vielä lasta mennä ulos puhumaan, että se isä ei sinua siellä kuuntele. Ja sitten 2017 jouluna, muistaakseni, jos muistan tämän kertomuksen oikein, niin kuin kyllä muistan, koska on sen mieleeni painanut, niin oli tämä tapaus, niin isä tapasi sitten seuraavan kerran tämän vanhimman lapsensa vasta 2019 kesällä. Ja silloin isä oli jo muuttanut toiselle paikkakunnalle, koska sen huijauksen laineaallot iskivät siinä päälle ja sitten eksän tekemiset, ja iskä oli siinä sitten ihan kyykyssä eikä jaksanut oikein mitään asioita tehdäkään, koska se oma ihmisarvo ja vanhemmuus oli niin rankasti sieltä raiskattu käytännössä. Ikävä kyllä, näitä sanoja hän käytti, koska siis onhan se sitä, kun ihminen kokee olevansa tänne syntynyt sen takia, että on lapsilleen isä ja sitten tehdään noin. 2019 kesällä sitten siellä toisella paikkakunnalla tämä vanhin lapsi sinne tuli käymään ja kaikki meni hyvin, ja hän tuli uudestaan käymään siinä kesällä ja kaikki meni hyvin, ja hän sanoi, että hei, mä rakastan sua, isi, täällä on mukava olla, että hän voisi muuttaa tänne. Sille iskälle ei selviytynyt siis se, että tarkoittiko se lapsi silloin, että sen iskän luo vai sinne samalle paikkakunnalle. Että hän voisi tulla sinne opiskelemaan, hän oli sanonut. Sen jälkeen, 2019 kesän jälkeen, tämä isä ei ole tavannut lastaan kertaakaan, koska ellei lasketa semmoista pikaista käyntiä, jossa hän kävi siellä, missä hän nykyään asuu, jossa hänelle vaan suututtiin, kun hän ilmaisi sen, että voi kuinka surullista se on, että kun lapsi ilmoitti, että ei hän sinne tulekaan asumaan. Saman tien siis tapahtui tässä ja muiden lasten kohdalla se sama asia kuin sen yhden lapsen kohdalla siinä aiemmin mainitussa asiassa, kun hän näki painajaisia ja meni äitinsä luo ja lopetti saman tien sen yhteydenpidon. Aina kun nämä lapset on menneet äitinsä luokse, ja vaikka ne on viihtyneet ja rakastaneet olla isänsä kanssa, esimerkiksi siellä Porissa, sen isän kotona, jossa aina leikittiin ja oli kivaa ja ihanaa. Mutta äidin luona, sen äidin kämpässä eron jälkeen, kun isä kävi, niin sitä kohdeltiin kuin jotain saastaa. Mutta 1,8 kilometriä siitä sen isän kotona kaikki oli hyvin ja isä oli rakas. Ja tosiaan isä ei ole nyt saanut tavata sitten vanhinta tytärtään, eikä kyllä niitä muitakaan sanoinko jo pitkään aikaan. Ja sitten sen lisäksi tosiaan 2019, 5 vuotta sitten, on tavannut tätä vanhinta lastaan.
jolla on nyt sitten oma lapsi, ei ole saanut tavata myöskään sitten sitä lastenlasta tai lapsenlasta. Eli tämmöinen ikävä juttu tässä näin, että millä tavalla te koette tämän? Tähän haluaisin vastauksia, että millä tavalla Jari on siellä sormi pystyssä, niin ja minä karttakepillä näytän sinne, että sinun vuorosi tulee. Mutta se, että tämmöisiä juttuja, että onko se ollut niin, että kun lapset on ollut teidän luona ja on mennyt varmaankin hyvin, niin mitä sitten on tapahtunut, kun lapset on mennyt takaisin äidinsä luo? Mä lähden siitä, että meillä se on ollut aina niin, että mikä on ihan todella väärin lapsia kohtaan. Lapset käy muutenkin niitä tunnemyrskyjä läpi ja ne on niiden omien tunteittensa kanssa niin umpisolmussa omien vanhempiensa takia ja kun niitä ei ole niin kuin enää yhdessä, niin kuin ne on aina ollut. Niin siinä vaiheessa toi EXA on käyttänyt sitä systeemiä, että niin kauan kun lapset ei ole muun kanssa missään tekemisessä, niin silloin ne on ylimpiä ystävyyksiä tai on ylin ystävä niille lapsille. Mutta auta armias, kun ne on hyvissä väleissä muun kanssa, silloin hän ei ole näiden lasten kanssa missään tekemisessä. Se tekee niin väärin niitä lapsia kohtaan. Se teki tähän edesmenneen tyttären osalta ihan kuolemaan asti tätä samaa. Ja tämän toiseksi vanhimman osalta, liikuntarajoitteisen tytön osalta ihan sama juttu, koska hän on iskän tyttö myös, niin hän ei ole sitten hänen kanssaan missään tekemisessä. Ainoastaan silloin, kun hän esiintyy sosiaaliviranomaisille uhrin asemassa. Silloin hän pyytää, mutta muuten ei ole lapseen missään yhteydessä. Mitäs Ville? Ja nämä kaksi nuorinta nyt sitten, kun ne on koko ajan tämän manipuloinnin alla, niin lapset, mä tiedän, että varmasti niillä käy niitä tunteita joskus silloin tällöin, että olisi kiva varmaan nähdä iskääkin, mutta ei ne uskalla, koska ne tietää sitä, että ei saa reagoida. Tämä on väärin käyttää lapsia. Ville ja sitten Timo ja sitten Matti. Silloin kun multa estettiin tämä vuoroviikkoasuminen, niin se tarkoitti sitä, että lasten pääsy estettiin yli puoleksi vuodeksi. Ja tänä aikana niin lasten isovanhemman WhatsApp-yhteydet oli blokattu kokonaan, ja mä pystyin sen todistaa ekan kerran, kun mä pääsin tapaamaan niitä tapaamispaikassa. Mutta ei sillä ole mitään väliä, mitä näyttöä sulla on. Tuomarille näytin siitä todisteet, niin hän niin kuin mitätöi, ettei tällaista ole tapahtunut. Ja sitten kaikki mahdollisuudet, mitä on, kun lapset on ollut toisessa kodissa, niin on pystynyt niin kuin saamaan heihin yhteyden, niin lapset ei uskalla olla samoja aitoja ihmisiä, mitä he on sitten mun luona. Heillä on aina siinä se toinen vanhempi valvoo niin kuin niskan takana, että ne on niin kuin lyhyitä puheluita tyyliin. Ja, ihan niin kuin sellaista pelkoa mä kokisin, että he niin kuin kokee siellä toisessa kodissa. Todella surullista. Sitten Timo ja sitten Matti. Joo. Mä olin vielä erokesänä 2019 täällä lasten synnyinkodissa Espoossa lasten kanssa isomman osa ajasta, kun mun puoliso, joka vaan kiroili ja kävi kotona kääntymässä ja sättimässä, miten huono isä minä oon. Ja mulla oli hyvä suhde lapsiini, mutta välittömästi kun tämä ex-puoliso muutti pois, niin hän alkoi tämmöisillä salaisuuksilla. Ja lapset rupesivat siinä kohtaa, että oli äiti laittaa kämppää jonnekin, ei sitä saisi kertoa. Ja rupettiin tekemään tämmöisiä salaisuuksia. Ja sitten hän sitten toteutti tosi brutaalin nopeasti sen lastensuojelun kaveriensa kanssa sitten syksyllä, syyslomalla, ja meidän lapset risteilyllä. Ja mä pakkasin iloisena reput ja sanoin, että tulkaa minun luo, niin hän vei ne sinne ja panetteli siellä isoäitinsä kanssa niin paljon, että 2 vanhempaa traumatisoitu. Ja sen jälkeen enää pienin kävi mun luona niin kuin vuoroviikoin. Mutta sitten tätä pienempääkin, se on tämä tämmöinen psykologinen kontrolli ja salaisuudet, sellaiset niin kuin luodaan valemuistoja ja luodaan semmoista niin kuin väärää valheellista ilmapiiriä, lahjotaan toisaalta niitä lapsia. Sitten hän sai muutaman kuukauden aikana, vaikka meille tuli Follossa vielä 50-50 ratkaisu, niin hän sai sitten sen pienimmänkin
käännettyä mua vastaan. Ja se tapahtui sille, että pienin Raukka oli kovasti ollut aina semmoinen isän silmäterä erityisesti, mutta sitten hän jotenkin sitten varmaan järkytettiin. Esimerkiksi, että mulla ei varmaan ollut aikaa sitten käydä jossain foodistreeneissä, kun mä olin sitten kuitenkin jossain työjutuissa aina ne ajat ja tämmöistä. Meillä oli ihan vaan työnjakokin, että äiti tekee noin ja isä vie sitten taas enemmän kalaa ja sitä ja tätä ja muuta. Mutta sitten yhtäkkiä niin se tuli sellaisia järjettömiä kiukun kohtauksia mullekin näistä asioista. Ja sitten lapset niin eristäytyi pelaamaan, kun heillä oli paha olo. Ja sen aina näki, että kun pienin tuli äidin luota viikon jälkeen, niin hänellä oli hirveän paha olo. Mä meni monta päivää aikaa setviä, että mitä siellä, toivottavasti kaikki on nyt hyvin ja minä yritin parhaani. Mutta sitä on niin mahdottoman edessä moni isä näissä, että ei tiedä, mitä siellä toisessa päässä edes niin kerrotaan väärää. Ja sitten pikkuhiljaa semmoinen niin symbioottinen, ja se symbioottinen suhde, näillä on keinot vahvistaa se niihin lapsiin. Ne keksii juon ja ne provosoi sit lopulta jonkun asian. Ja sitten bang, minäkin menetin sen pienimmän lapseni sellaisen onnettoman tapahtuman kohdalla, että lapsella oli aamulla kännykkä aika kovalla aamiaispesussa. Mä sanoin vaan, että eikö se voisi laittaa vähän hiljempaa. Ja äänet oli sille, että korvat meinasi mennä rikki. Ja sitten mä nyt laitin se vähän hiljempaa, niin poika sitten läksi ulos yhtäkkiä valtavassa tunnekuohussa. Sen enempää en tehnyt, kun laitin ne äänet hiljempaa. Ihan normaali kasvatettavana, mutta äiti teki siitä sitten jutun, millä hän sitten kaappasi tämän viimeisenkin lapsen. Nämä on niin kuin pimeitä kuvioita. Lapsille kerrotaan sitten siellä viranomaistenkin taholta yleensä sen jälkeen nämä samat tarinat. Ja äiti kertoo ne valheet viranomaisille, viranomaiset toistaa ne lapsille. Eli se tulee useasta suusta. Ja kun se valhe monitetaan näin, niin se lapsi uskoo sitten lopulta, että mitä tapahtuu. Ja nämä on niin kuin kammottavia asioita. Sitten joskus, kun ne on käynyt vielä myöhemmin täällä, niin kyllä ne on sitten myöntänyt, että äiti ei halua, että me ollaan täällä yli kello 6 esimerkiksi illalla. Että äiti on niin kuin määrännyt, että meidän pitää mennä takaisin. Ja sitten sinne tulee ilmeisesti puhelimet piippaa ennen sitä kello 6. Että se on tämmöistä niin kuin sairasta kyttäämistä, ihan mielipuolta, joka estää sen nuoren niin kuin normaalin luontaisen vapautuneen käytöksen. Ja niin kuin Villekin sanoi, niin se lapsen luonne jopa muuttuu näissä. Että hän pelkää alituisesti. Ja yksi lapsista sanoi sitten joskus, kun mä kävin kevätjuhlassa, sain halata, niin se oli tosi onnellinen. Käveltiin yhdessä sieltä. Mä saatoin huomaa häntä vielä äitillä, niin sitten hän jotenkin siinä sitten oli, että oli ihanaa nähdä sua, isä, mutta älä tule äitin ovelle, älä tule liian lähelle. Sä tiedät, miten se inhoaa sua. Eli nämä lapset joutuu alistumaan tämmöiseen vihanpitoon vuosia. Ja sitten nämä viranomaiset tietää ne. Esimerkiksi olosuhdeselvittäjistä yksi vielä kirjas jopa näin, että äiti puhuu jopa olosuhdeselvittäjien kuulen kotona, että meillä on sota isää vastaan. Se oli minun 2020 olosuhdeselvityksen sivulla 8. Se oli kirjattu sinne. Ja sitten ne olosuhdeselvittäjät, mutta ne ei näe oleellista. Sitten ne pohtii siellä tätä isän käytöstä. Se oli sinänsä neutraali, että se oli luontevaa, mutta sitten ne pohtii kaikkea ihan epäoleellista taas. Ja sitten ne kirjaa ihan avainasioitakin. Lapsi puhuu, että meillä on sota isää vastaan. Niin sitten näillä ei ole oikeudessa mitään painoarvoa, vaan niitä ei kirjata niihin papereihin mihinkään. Tuomarit vaikenee, tuomarit sopii nämä asiat sitten niin kuin sossu halu. Näin raaka maailma tämä on. Ja sitten jos on väkivaltaa äideillä tai jotain mielenterveysasioita, mitä tahansa rikoksia jopa, niin ne salataan. Kiitos Timo. Se on uskomatonta. Kiitos Timo. Ja sitten seuraavaan, nyt mennään seuraavaan, kiitos. No niin, jatkan tuosta, mitä lapset joutuu kokemaan, eli he joutuu elämään paralleeliuniversumeissa. Eli lapset ei kertonut minulle juuri mitään omasta elämästään, ei koulusta, ei koskaan kyselleet mitään apua, vaikka suomen kielen tai saksan kielen kokeissa tai missään muussakaan läksyissä. Ja he eivät kertonut mitään, että heille tuli uusi koiranpentu tai he ovat tehneet jonkun oman matkan ulkomaille tai Lappiin tai jotain muuta. Ja sitten kun oli vielä tämä kieliasia, niin
niin äitihän oli kieltänyt lapsia puhumasta minun äidinkieltäni suomea minulle, mikä vahingoittaa ainoastaan lapsia, koska mä olen käytännössä kaksikielinen. Eli mä puhun lasten kanssa sitten ruotsia pelkästään, mutta se on aika absurdia, että minulla ei ole mitään käsitystä siitä, miten lapseni osaavat maamme valtakieltä. Samoin sekin on hyvin dokumentoitu, että äiti on kieltänyt lapsia käyttämästä minusta emotionaalista pappa, eli isinimitystä. Että ainoat sallitut nimet oli Matti tai ruotsin Han, eli hän pronomini. Ja tämä on dokumentoitu. Tämä on sivuutettu lastensuojelussa, oikeudessa joka paikassa, jopa niin, että eikö ole sanonut, mutta oliko lapseni varmaan jo 10-vuotias, että on kuulemma vielä liian varhaista, että tyttäreni kutsusi minua pappanimellä. Ja sitten kuitenkin, kun lapset oli minun luona, mistä nyt on kulunut 4 vuotta suunnilleen, niin he käytti ihan sujuvasti pappanimitystä. Pappa kom hit, ska vi äta pappa ja niin edelleen. Ja sitten oli myös tämä kutsun Mordor-efektiksi, eli kaikki tietää sen hekkuvan pelottavan silmän, joka valvoo, niin oli tällaisia vaihtoja, että lapset minä hain lapset tai palautin lapset ja eksami siinä. Lapset ei kertaakaan tervehtinyt minua. Ja se on ollut hei eikä heido, eikä tietenkään käyttänyt pappanimeä. Samoin valvotuissa tapaamisissa he ei käyttänyt pappanimeä, koska he fiksuna lapsena tiesi, että äiti saa ne tapaamisraportit. Eli miten paljon tällainen vahingoittaa lapsen, he joutuu splittaamaan niin, että on asioita, joita ei saa kertoa toiselle vanhemmalle. Ja mä veikkaan, että ei he voi kertoa äidilleen, että meillä oli oikein kiva isin kanssa. Ja sitä tai tätä käytiin melomassa Aurajoissa tai jotain muuta. Eli tämä kyllä vaurioittaa lapsia. Valitettavasti pelkään, että ei heistä välttämättä ihan psyykkisesti tasapainoisia tule. Mutta sitten toisaalta eksä ainoana huoltajana pyrkii varmasti estämään lasten psykiatriset tutkimukset, koska silloin kävisi ilmi, että se edellinen niin sanottu tämmöinen joku selvittelyjakso perustuu täysin valheeseen, eli oli salattu se, että äiti toivoi isän kuolemaa ja lapset kuolemaa äidin mukaan. Ja tähän on mielenkiintoista tämä, että äiti kertoo sitä tai tätä, väittää lasten sanoneen jotain. Huippu oli lastenvalvoja lakimiehellä, hän oli sanonut tuossa 1,5 vuotta sitten, että lapset puhuvat koko ajan, että he eivät toivo henkilön nimeltä Matti Wallin olevan heidän isänsä. Mikä on todella julma. Mä tiedän, se ei ole lasten puhetta, vaan se on äidin, se symbioosissa lasten kanssa elävän äidin puhetta. Lastenvalvoja lakimies oli sen verran kaupuissaan, että teki lastensuojeluilmoituksen, joka ei johtanut mihinkään. Eli siellä on päätetty, että mikään lastensuojeluilmoitus ei johda mihinkään, että lastensuojelun tehtävä oli saattaa vieraannuttaminen loppuun. Ne käytti 100 000 euroa veronmaksajien rahoja yksityisen firman kautta. On tämä niin surullista. Siis se, mitä mä olen nyt keskustellut tämän porilaisen isän kanssa ja lukuisten muiden vieraannutettujen isien ja teidän kanssa, niin aikaisemminkin on tässä sanottu monenkin suulla, että se kaava on samankaltainen. Niin se on aika mielenkiintoista, että kuitenkin nämä vieraannuttaja naishenkilöt tässä tapauksessa niin ei kuitenkaan yleensä tunne toisiaan. Ja yleensä kun se on alkanut, niin siellä ei ole ollut välttämättä niin kuin, tämän porilaisen eksän perheessä oli kyllä erotilanne ja mä en tiedä mitä siellä sitten äiti on siitä isästä puhunut, mutta se, että mistä nämä niin kuin tulee sieltä omasta infrastruktuurista tietenkin, mutta se, että kun eri puolilla Suomea olevat ihmiset toistaa samankaltaista kaavaa,
toisiaan tuntematta, niin se on todella käsittämätöntä. Mä oon tosiaan niin yksinkertainen heteromies, että mä en voi ymmärtää tällaista, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, kylmyyttä ja välinpitämättömyyttä, mitä vieraannuttaminen aiheuttaa. Ja mä toivon todella koko sydämestäni, että siellä viranomaistahollakin, niin sosiaaliviranomaisissa kuin tuomareissa ja muissa, löytyisi sellaisia henkilöitä, jotka ottaisi tasavertaisesti huomioon molemmat vanhemmat ja erityisesti lapset. Ja mikään päätös, joka on esimerkiksi näissä tapauksissa lasten isää vastaan, niin ei voi olla oikea, koska silloinhan se tarkoittaa sitä, että se isä ei voi olla lastensa kanssa. Ja jos rewind hiukan kelaatte taaksepäin, mitä tässä on sanottu, niin se on oikeasti todella huono homma, että joutuu olemaan ilman toista vanhempaa. Mähän olen joutunut itse olemaan, mä tiedän sen, vaikka se tapaus meillä oli erilainen. Ja mulla oli se pidempi tie, että mä löysin sitten kasvoin niin kuin Taviksesta Rebel Kingiksi. Ja se on ollut todella pitkä ja kivinen tie, ja en suosittele kenellekään. Mutta sen haluan sanoa tässä näin kaikille lapsille, vaikka Matti sanoi tuossa, että saattaa olla, että se näkyy sitten psyykkisesti monella tapaa. Varmastikin voi olla näin, mutta olkoon niin, että se ei ole niin, koska muistakaa ne hyvät hetket oman isänne kanssa. Unohtakaa kaikki negatiivisuus, mitä on valehdeltu. Keskittykää siihen hyvään, positiiviseen, rakastavaan isään. Kaikki niin hetkiin, mitä muistatte, mitä olette hänen kanssa viettäneet. Ja ennen kaikkea antakaa mahdollisuus sille isälle olla teidän kanssa, tehkää itse omat johtopäätökset. Ja joka tapauksessa, oli ratkaisu teidän mikä tahansa, niin pysykää itse siellä hyvän puolella ja vahvistakaa sitä omaa itseluottamusta ja älkää välittäkö kenenkään negaatioista, ei kenenkään dissaavista kommenteista ketään kohtaan, saati omia vanhempianne. Ja varsinkaan, jos joku on vieraannutettu, niin ei todellakaan. Aina, joka sekunti, kun vuodessa on 8760 tuntia, niin joka ikinen hetki on mahdollisuus uusiin, parempiin ratkaisuihin. Ja kun äsken puhuttiin siitä 12 vuotta täyttäneestä, että saa päättää itse, vaikka teitä olisi vieraannutettu, niin te saatte todellakin kaikenikäisenä, mutta myös lain mukaan 12-vuotiaana saati 18, niin päättää itse. Ei siellä se äiti tai kukaan muu voi vaikuttaa tai ei saisi voida vaikuttaa, vaikka ikävä kyllä liian usein näin on, että vaikuttaa. Mutta teillä on oikeus tehdä itsenne päätökset. Children do not reject parents. So the moment you see the child judging a parent and rejecting a parent, that's not an authentic attachment system. Who rejects parents? The other spouse. Husbands reject wives. Wives reject parents. So I've got parental influence going down to the child and suppressing the child's natural attachment bonding system. Because I got a child rejecting a parent. Children do not reject parents. Moi, mä oon Juha-Matti. Mä oon 36 nyt ja mulla on seuraavaksi 11 vuotta täyttävä poika. 10 vuotta poikani äiti on vieraannuttanut häntä minusta ja nämä 10 vuotta on ollut, eli lähes koko poikani elämä on ollut yhtä helvettiä. Elämäni raskaimmat vuodet. Vieraannuttaminen alkoi heti eron jälkeen. Miehelle, joka on 20 vuotta tehnyt lasten ja nuorten kanssa töitä, niin oli tosi erikoista huomata, kun joutuu tappelemaan oman lapsensa perusoikeuksista, eikä ne silti toteudu. Mä oon nähnyt tätä sekä Tampereella, Espoossa että Helsingissä.
ja missään tähän asiaan ei puututa. Hirveimmät valheet, mitä sinusta on lapsille ja viranomaisille väitetty. Ville. Apua. Herätä. Siis, mä jään niin kuuntelemaan sun näitä asioita, mitä kerrot, mutta apua. Joku toinen voi aloittaa hyvin. Mä haluaisin vaan... Hetki. Minusta sanottiin, että isänne oli työnarkomaani. Se teki vaan töitä itselleen, eikä se ikinä rakastanut meitä. Äiti on aina ollut teidän kanssa, rakastanut teitä paljon enemmän kuin isänne. Esimerkiksi tämmöistä, mä tiedän, ne on kuullut omin. Ja sitten, että isänne suku vihas äitiä aina, että äitin koko elämä on tuhottu. Tämmöistä retoriikkaa. Ja sitten se sama, että meillä on sotaa isälle. Sitten lapset, toisaalta ne sitten puolustaa, että ne joutuu vielä puolustamaan äitiä, että ei se äiti oikeasti. Mutta kun mä oon itse kuullut näitä sen juttuja, ja mä oon lukenut niistä papereistakin, niin mutta sitten lapset aina virallisiin papereihin joutuu jopa valehtelemaan, että ei äiti puhu pahaa isästä. Mikä ristiriita siitä tuleekaan lapsen sydämeen? Nämä on todella pahoja asioita, mutta esimerkiksi tämän porilaisen isän tapauksessa, niin siellä on pienet lapset viety, siis todella pienet. Niin esimerkiksi poliisille todistaa isänsä vastaan valheista, jota sen äiti on valehdellut. Sen isän kotiin eron jälkeen tuli poliisi keskellä päivää naapureiden katsellessa. 2 poliisia ovelle, ja mitä tämä isä mulle kertoi, niin hän avasi oven, jota ei yleensä avaa, jos ei tiedä kuka sieltä tulee, koska ei halua kaikennäköisiä kaupustelijoita, jonka voi oikeasti sanoa laajemminkin, mutta antaa sen olla. Mutta joka tapauksessa avasi kuitenkin oven, ja poliisit tuli sisälle lupaa kysymättä ja sanovat, että lähdetään tuonne kamarille, että sinua epäillään rikoksesta. Niin sitten se mies oli, että mitä? Että niin kuin, mitä on muka tapahtunut, että mitään rikosta ei varmastikaan ole tapahtunut. Sitten sitä vietiin tietokone ja sitten sitä vietiin puhelin ja kamera. Ja ne vietiin tutkittavaksi. Se isähän ei voinut siis tehdä mitään töitä, koska se vietiin ja lähetettiin sitten muualle tutkittavaksi tietokone. Ja sitten kun se isä meni sinne kamarille, niin sanottiin, että niin kun, ex-vaimosi mukaan sinua epäillään lastesi tarkoituksellisesta kuvaamisesta, joka oli tietenkin semmoinen asia, että tämä isä niin kuin meni melkein polvilleen siitä. Totta kai, miettikääpä kohdallani, jos semmoisia valheita väitetään. Ja sitten sen kännykän hän sai takaisin aika nopeasti ja kameran, ja kuukausi meni siinä, ettei voinut tehdä töitä, kun sai tietokoneen takaisin. Ja sitten siellä poliisiasemalla, kun hän meni hakemaan iMacinsa takaisin, niin poliisit pyysi anteeksi. Koska he sanoivat, että he eivät ole sen tutkimusmateriaalin perusteella koskaan nähneet niin rakastavia ja siis kaikella hyvällä ja terveellä tavalla rakastavia kuvia, joita sillä oli useampi 10 000 siellä koneella. Ja tämä äiti oli laittanut sitten lapset siihen uskoon, että se isä oli muka kuvannut väärässä tarkoituksessa. Siellä oli semmoinen kuva, jossa tämä nuorimmainen tytär oli kyykkypissalla. Hänestä näkyi polvet ja pää. Ei mitään muuta. Ja hauska, normaali kuva, jonkalaisia mä olen nähnyt, ja jokainen on sanonut, ja musta on semmoisia, kun mä oon pieni, no mä en ole missään kyykkypissalla, kun olen poika,
tai nykyään jopa mies, mutta siis silloin poika, ja onhan niitä kuvia, kun joku käy jossain vedet heittämässä, eikä siinä näkynyt yhtään mitään niin kuin paikkoja. Ja who cares, a flying fuck. Puhutaan pienistä lapsista, joiden pitäisi kasvaa sellaisessa turvallisessa ympäristössä, että ei tehdä terveistä asioista sairaita, niin kuin esimerkiksi David Beckhamin kohdalla, kun hän uskalsi antaa suulle pusun omalle tyttärelleen ja julkaisi sen Instagramissa, niin siitä tuli kansainvälinen haloo, että törkeätä tuommoinen käytös, että pussataan suulle. Siis törkeätä on se, jos ei pussata suulle omia lapsia ja osoiteta sitä rakkautta ja lämpöä ja turvallisuutta ja rakenneta sitä turvallista pohjaa sille elämälle. Siitä on kysymys ja niin pitää olla. Ja se, että niin kun, siellä tosiaan sitten pari muuta kuvaa oli sellaisia, että lapset oli siellä sen isän hankkimassa kodissa alakerrassa saunassa ja kylpyammeessa. Ja ne oli siis ala-asteikäisiä pieniä lapsia, joilla ei ollut mitään vielä niin kuin aikuisen tunnusmerkkejä kehossaan. Ja kyllä minusta ja kaikista normaalissa perheessä on kuvia, jossa lapsena juoksee jossain alastomana. Tällä isällä on semmoisia kuvia, jotka hän on ottanut eksänsä kanssa, tai eksä on ottanut, tai hän on ottanut, kun eksä on ollut läsnä, jossa on saattanut jotain vilahtaa. Kun ne lapset on ollut pieniä, ja mitä se tietää, kun se siellä pomppii tai pyörii, ja se on ihan normaalia, se on ihan tervettä. Ei siinä ole mitään sairasta silloin, kun ei puhuta jostain sairaista ihmisistä. Ja niin kuin ne poliisitkin antoi jokainen anteeksi pyynnön sieltä ja sanoi, että ei ole kauneimpia kuvia nähneet, niin ne pari kuvaa sen puskapissakuvan lisäksi, lapset oli joidenkin kylpylelujen kanssa kylpyammeessa, jossa oli kylpyvaahtoakin. Ja sitten vielä, kun se oli sauna, niin se oli niin kuin, tullut tietenkin sieltä sitten, kun lämpötilat erilaiset siellä saunan puolella noin, niin sen verran höyryäkin, että siellä ei todellakaan näkynyt mitään. Ja siltikin kehdattiin syyttää tätä isää tämmöistä asioista. Kuten tosiaan niistä, joka ei kesken tuossa, että ei muka ollut läsnä lastensa synnytyksessä, sen eksän sisko olisi muka katkaisut napanuoret. Sillä isällä on video- ja valokuvamateriaalia niistä synnytyksistä, joissa hän on mukana. Ja newsflash, hänen nimensä löytyy synnytyssairaaloiden arkistoista, että sieltä vaan tarkistamaan, et cetera. Tämmöisiä vaikka kuinka paljon. Siellä seuraava herra Jalava ja sitten muita kommentteja, pahimpia asioita, mitä teistä on väitetty. Ja sitten Ville. Pakko sanoa, että tämä Porin mies on joutunut kaikista pahimman niin kuin sen hämmärin alle. Kyllä. Me kuullaan järjestönä, että tosi usein onneksi vaan joku 30% eroiseista ja näistä riidoista niin joutuu tuohon, mutta tämmöiset pedofilia ja sairaat syytökset, ne ei ole kyllä kunniaksi näille tekijöilleen. Ei, se syyllistyy itse. Että isä selvisi siitäkin henkisestä. Aivan. Ja se syyllistyy se eksä tietenkin tämmöisessä niin kuin, mitä suurempiin rikoksiin, koska esimerkiksi tämä isä, niin hänelläkin on muuten yksi oma ohjelma, jota nyt ei sen enempää tässä mainosta, jota hän tekee sen takia, että lapset näkis, minkälainen heidän isänsä on oikeasti, kun sillä isällä ei ole oikeuksia itse osoittaa, kuinka suuresti lapsiaan rakastaa. Ja sen isä, tai näiden lasten isä, on myös tehnyt jaksoja, jossa muun muassa on haastateltu asiaan liittyviä henkilöitä ja on todella suuresti erilaisia tällaisia asioita vastaan, mitä suuremmassa määrin, koska se on pahinta, mitä voi tehdä, on juuri erilaiset pedofiilaukset ja raiskaukset sun muut. Et eihän kukaan normaali ihminen, jos mut tai teidät tai tämä porilainen isä tai joku normaali ihminen laitettaisiin vaikka valheenpaljastuskoneeseen, siinähän se selviää. Sitä en mä tiedä, että onko ne kuinka tarkkoja, mutta siis ainakin tämä porilainen isä, mitä mä tunnen ihmisiä, psykologia lukeneena ja monta muuta asiaa ja nähneenä muuta kuin jotain naapurin seinää, niin luotan 111%. Kyllä. Mitäs
te muut, minkälaisia on ne pahimmat valheet, mitä teistä on, Matti ja sitten Ville? Eli minulle soitettiin Turun päivystyksestä isänpäivän viikonlopun jälkeisenä iltana, kuinka ollakaan muutamaa viikkoa ennen hovioikeuden pääkäsittelyä. Ja tyypillisesti ennen pääkäsittelyä aina vieraannuttaja keksi jotain. Ja nyt tuli ihan tämä pelikirjan mukainen juttu. Asiallinen miespuolinen lastenlääkäri soittaa, että täällä on tällainen insestiepäily. Mä ajattelin, aha. Se oli ihan asiallinen kaveri kertoa, että äiti oli tuonut sinne tyttären, niin tietysti pikkuveljenkin, koska tytön iholla oli isänpäivän viikonlopun jälkeen jotain harmaata töhnää käsivarsissa ja reisissä. Mutta lääkäri oli sitten kokeillut, että se töhnä ei liukene veteen, mutta se liukeni laimenne pirtuun. Sitä pystyy rapsuttamaan irti, hieromaan siitä palloja, jotka venyi ja tuoksui hedelmäisen. Mä olin, aha, heureka. Mä menin yläkertaan hakemaan tytön pussilakanan, jonka alapinnalla oli herra Hakkaraisen täyssylitoni purukumia, makuuna tutti frutti. Eli 2 lapsen äiti ei erota spermaa purukumista. Se oli erittäin fiksu lastenlääkäri. Hän kirjasi sinne, että äidille kerrotaan purukumia. Ei ole mitään syytä epäillä insestiä, mutta kuitenkin hän teki työtään, eli hän oli siis ihan tutkinut, niin kuin inspektoinut tyttäreni anogenitaalialueen, että löytyykö mitään merkkejä insestistä. Mutta sinne on kirjattu, että äiti hyväksyy selityksen, että tämä on purkka. Sitten toinen juttu, joka ei ollut eksän kertomaa valhetta, vaan käräjätuomarien menoa mukaan tähän eksän harhamaailmaan. Eli 3 vuotta sitten oli tapaamisten täytäntöönpano oikeudenkäynti, kieltäydyttiin määräämästä uhkasakkoa, koska tämä ei kuulemma ole vieraannuttamista. Sitten siinä oli kirjattu oikeuden ratkaisuun, että kuulemisessaan äiti kertoo, että isä joudut poistamaan koulun illoista, koska ei ole osannut käyttäytyä. Ja tämä oli mun itselleni ihan uusi tieto. Ja mä olin hakenut sitten oikeudesta sen äänitteen, virallisen äänitteen, ja sitten kuuntelin sen kohdan, missä eksä puhuu koulusta. Sitä ei voi mitenkään ymmärtää väärin, että hän olisi puhunut niin, että minut olisi poistettu mistään. Ja eksä puhuu kaunista ruotsia, ja sitten minä hankin käräjätuomareiden nimikirjan otteet. Olivat kaikki kirjoittaneet ylioppilaaksi ruotsinkielisistä lukioista, ettei he voinut selittää, että emme ymmärretty ruotsia. No, mä laitan sitten tämän pätkän tästä eksän kuulemisesta tuomareille, ja tästä käy selvästi ilmi, että hän ei ole koskaan sanonut tällaista siellä pääkäsittelyssä, eikä muutenkaan. Niin sieltä puheenjohtaja ja sitten vastaa minulle, että tämä kirjaus perustuu ekspuoliselle pääkäsittelyssä kertomaan, mikä ei ole tarttunut viralliselle äänitteelle. Kukaan muu ei ole sitä kuullut kuin 3 käräjätuomaria. Sitten laitoin koulun rehtorille mailia ja katson kalenterista kaikki ne koulun vanhempain illat etänä ja paikan päällä tehdyt. Ja kysyn, että onko minut poistettu näistä tai yleensäkään mistään koulun tilaisuudesta. Rehtori vastaa, että olen tarkistanut luokan opettajilta, sinua ei ole poistettu yhdestäkään koulun tilaisuudesta. Laitan tämän rehtorin virkavastuulla lähettämän mailin tuomareille, jotka edelleen sitten vastaa, että tämä kirjaus perustuu ekspuolisen pääkäsittelyssä kerran. Ja sitä ei löydy äänitteeltä, eikä se pidä edes paikkaansa. Mutta ne oli näin uskonut tähän. Yksi näistä, tämä puheenjohtaja oli muuten Anneli Auerin Jenspukan seksirikosoikeudenkäynnissä tuomarina, missä uskottiin kaikki lasten kertomat sadut. Ja sitten oli vielä toinen juttu, että kirjattu sinne, että ekspoliisin olisi kertonut, että tapaamiset onnistuivat paremmin, kun isä asui Vihdissä ja seurusteli Anita-nimisen luokanopettajan kanssa. Mä äkkiä kävin mielessäni läpi hetki, että mä seukannut jonkun Anitan kanssa ja
luokanopettajan kanssa. Sama juttu. Äänittäjältä ei löydy mitään, minkä voi ymmärtää. Näin. Ja edelleen sitten tuomarit ilmoittaa, kyllä, eksäni on näin sanonut oikeudessa. Mä otan sitten siihen entiseen naapuriin Anitaan yhteyttä ja kysyn, että olemmeko me seurustelleet ja oletko luokanopettaja. Hän vastaa, että emme ole seurustelleet. Hän asui silloin avoliitossa nykyisen aviomiehensä kanssa. Mä tiesin hänen ammattiinsa. Hän ilmoitti, että hän on suurtalousemäntä. Mutta tuomarit piti edelleen kiinni siitä, että minä olen seurustellut jonkun fiktiivisen Anita-nimisen luokanopettajan kanssa tietämättäni. No niin, luonnollisesti. Ja mä laitoin sitten tästä tein kantelun eduskunnan oikeusasiamiehelle. Sieltä apulaisoikeusasiamiehen sijainen vastaa, että tämä ei anna aihetta mihinkään toimenpiteisiin, tämä mahdollinen virhekirjaus. Kirjaus voi olla joko totta tai valhetta, niin nyt se onkin yhtäkkiä mahdollinen virhekirjaus. Mä annoin tuomareille 2 mahdollisuutta oikasta ja perääntyä kunniallisesti. Heillä oli äärimmäisen tärkeää, että nyt on lainvoimainen tuomio, koska hovi ei myöntänyt valituslupaa. Niin siellä on nyt tämmöinen tuomio, joka antaa minusta järkyttävän kuvan, että mut ei jouduttu poistamaan koulun vanhempainilloista, koska olen jotenkin käyttäytynyt häiriköidysti. Pakko, niin kuin Soussa sanoi, että nämä on ihan hulluja nämä tuomarit. Nämä on mielitaivaat nämä. Pakko sanoa väliin. Nämä on hulluja, niin kuin Erkki Aurenjärvikin totesi. Kyllä. Nämä on hulluja. Ne ei ikinä anna periksi, kun ne on väärässä. Ne sitten vaikka tuhoaa ihmiset. Kyllä. Sen lisäksi, Matti, että et osaa käyttäytyä, olet myöskin pedofiili. Se on ihan käsittämätöntä, että tällaiset asiat, jotka on näin infernaalisen rankkoja valheita, josta pitäisi ne sanojat laittaa vankilaan oikeasti. Ja sellaiset vanhemmat, jotka ei oikeasti, pitäisi olla joku semmoinen barometri, missä katsotaan, että kuka vanhempi on oikeasti pätevä isäksi ja äidiksi. Ja jos ei se joku semmoinen automaattinen joku juttu, mikä se ikinä olisikaan, jos ei sitä noudata, niin pitäisi olla seurauksia. Ja tämmöinen vieraannuttaminen on mun mielestä, ei nyt verrata mihinkään muihin pahoihin, mitä tässä on juuri äskettäin puhuttu, mutta siis kyllähän tämä on ihan käsittämättömän pahaa, koska se on niin pitkäaikaista ja mitä se vaikuttaa lapsiin ja mitä se vaikuttaa iseihin. Esimerkiksi tämä Porin isä niin, oli 11 vuotta kyykyssä eikä pystynyt tekemään kunnolla töitä ja oli niin kuin ihan fucked up. Ja vasta niin kuin oikeastaan vajaan vuoden ruvennut niin kuin suunnittelemaan tulevaa ja aikoo tehdä uuden nousun ja ihan lastensa takia. Koska ihan suomeksi sanottuna, vaikka onkin englantia ja kaikella rakkaudella kaikkia muita kohtaa, mutta fuck those bitches, jotka on negatiivisia valehtelijoita, selän takana puhujia ja jotka saa sitten mukaansa vielä niin kuin tällä samalla kaavalla sukulaiset ja ystävät ja viranomaiset ja kaikki muut. Ajatelkaa, rakkaat ihmiset, omilla aivoilla. Siis mä oon aina sanonut näin, että mä en halua, jos joku sanoisi nyt vaikka Matti sinusta tai kenestä tahansa teistä tai kenestä tahansa ihmisestä, mutta mä otan nyt esimerkin vaikka Matti susta siitä, että niin jos joku sanoisi susta jotain negatiivista mulle, että se Matti on semmoinen ja tämmöinen ja tommonen, mä kyseenalaistaisin sen goddammit sanojan, en sinua. Mä ihmettelen, että hei, minkä takia tämä henkilö sanoo Matista tämmöisiä? Mitkä on sen tarkoitusperät? Mitä se ajaa tällä jutulla? Ja mun kohdalla karahtaa kyllä kiville, goddammit, koska mä en usko semmoista potaskaa. Mä haluan itse tutustua suhun, Matti Walliin, ja tehdä omat johtopäätökset sinusta, enkä tee niitä jonkun hampaattomien puheiden takia. Ja näinhän se pitäisi olla. Ja niin se pitäisi olla kaikilla meillä, joilla on sydäntä ja munaa. Oikeasti. Niin se pitäisi olla. Se on aina mahdollista. Me voidaan tehdä niitä oikeita hyviä päätöksiä. Ja koska täällä ei kuitenkaan silotella päätä, me ollaan aina always on the good side. Mutta sen voi tehdä myöskin parhaalla attitudella.
rakkauden puolella, mutta asenteella eikä minä fucking kynnysmattoina. Me ollaan nyt tässä semmoisen totuuden äärellä herrasmiesten kohdalla, jotka on joutunut kyykkyyn, plus Porin herra. Kaikki he on joutuneet semmoiseen tilanteeseen, missä ei normaalissa yhteiskunnassa, joka oikeasti on onnellinen maa, jossa oikeasti on inhimillisyyttä, jossa oikeasti tehdään oikealla tavalla laadittujen lakien mukaisia päätöksiä, niin eihän tuommoista pitäisi olla olemassakaan. Mutta niin se vaan on. Niin tehkää muutoksia ja vedetään me niitä päättäjiä sinne, koska kansan edustaja nimenä jo on valheellinen, koska eihän siellä kansaa liian kovin usein edusteta, vaan puoluetta tai omia etuja. Älkää tehkö niin, vaan olkaa joku edes teistä oikeasti kansanedustajia. Näyttäkää, että teillä on enemmän sydäntä ja sitä munaa. Näyttäkää, niin te saatte siitä kyllä niin paljon goodwillia ja pysyvän uran sieltä ja pysyvät eläkkeet, kun lähdette pois sieltä. Tehkää jotain tämän kansan etujen mukaan oikeasti suomalaisten ja erityisesti lasten ja nuorten, mutta kaiken ikäisten ja vanhusten ja muiden. Ja unohtakaa kaikki pelleilyt, jossa ei ihmiset voi enää mennä edes synnyttämään jonnekin lähelle, kun on viety pois sellaiset, sitten joudut ajamaan ainakin 100 kilometrin päässä, kun synnytys on alkamassa. Niin onhan se nyt aikamoista. Oli Ville. Joo, aloitetaan kevyemmällä versiolla ekalla. Niin, jotta lasten vuoroviikkoasuminen estetään, niin lastensuojelu kävi haastattelemaan mun kotona mua. Ja sekin on nauhoitettu, ehkä julkaisin joskus, mutta he päätti sitten, ne valikoi sieltä, että millä me lähdetään syyttää. Ne otti tällaisen mielenterveysongelman sitten tähän, ja jonka mä kumosin sitten pelastuslaitoksen lääkäritodistuksella. No, kun tämä huoltoasia oli mennyt läpi, niin sitten myöhemmin niin yhdessä viestissä oli laittanut lasten äidille sähköpostia, että tämä on viimeinen itsenäisyyspäivä lasten kanssa sulla, koska mä tarkoitin sillä sitä, että itsenäisyyspäivää ei huoltoasioissa erikseen käsitellä, se on aina automaattisesti lähivanhemmalla. Niin, no tämä oli tulkittu sillain, että mä oon niinku uhka lasten äidille, ja toinen oli sitten se asia, että mä oon jurissa kuulemma väittänyt, että mä oon tilannut lasten äidille palkkamurhan. No niin. No, poliisit tuli ovelle ja mä en tiedä minkä takia. Ja 4 poliisia kämpässä ja mä kysyin, mä en tiedä miksi mut viedään. Mä kuvittelin, että se on jostain mun TikTok-julkaisusta, missä mä olin tuonut niinku näitä asioita julki. Ja mä kysyin, saako ottaa Raamatun ja nuuskaa mukaan. Yksi poliiseista sanoi, että missä ne on. Niin hän otti sieltä pakastearkusta reisitaskuun nuuskapurki, että sellaisia kavereita. Mä huomasin sen sivusta, kun laitoin siinä koirille ja kissalle ruokaa samalla. Mutta anyway, jälkeenpäin yrittänyt saada hätäkeskuksesta siitä logitietoja puhelusta sinne, kun mä pelkäsin, kuka tulee mun ovesta sisään. Se on kadonnut. Ja sitten kaiken lisäksi mä olin siellä 2,5 vuorokautta poliisivankilassa, niin missasin sen takia etukäteen jo sovitun kansanedustajatapaamisen eduskunnassa. Ja sitten kun mä pääsin sieltä lopulta, niin mä sain laitteet takaisin vasta, mitkä poliisi takavarikoi. Niin sen jälkeen, että mä myöhästyin lapsiasiavaltuutetun ja lapsiasiavaltuutetun ylitarkastajan palaverista, ainakin 20 minuuttia myöhästyin. Ja poliisit suoritti tässä samalla useita eri rikoksia, jonka takia kaikkea yritetään nyt piilotella, mistä mä en voi julkisesti kertoa. Mutta anyway, ne ei ole edes tutkinnan päätöstä vielä suorittanut, että mä voisin hakea koppikorvausta asialle. Ja tästähän sitten tuli seuraavaksi se, että lähestymiskieltoa haettiin välittömästi. Ja niihin ei ole mitään, sulla ei ole käytännössä aikaa valmistautua niihin. Ne tehdään niin nopeasti ne istunnot, että sillä niin kuin yritetään taas vaikeuttaa huoltoasioita. Ja
Tämä on niin iso keissi mulla, että mä en niistä voi kertoa monesta asiasta valitettavasti, mutta sillain. Mutta kuitenkin siis meillä on nyt koossa tässä samaan aikaan salamurhaajia, pedofiileja ja huonosti käyttäytyviä miehiä. Oliko Jarilla vielä jotain lisättävää tähän? Tämä vakio, mikä tulee kaikille. Jari, odota ennen kuin mä sanon lauseen loppuun. Niin onko Jarilla jotain lisättävää tähän, joka kuulostaa siltä, että tässä on niin kuin, ahdistuneiden, masentuneiden ja stressaantuneiden ja kaikkien niiden edellä mainittujen, äsken mainittujen nimien hullujen serkkujen yhdistelmä, joka on heitetty jonnekin blenderiin ja jumalauta sen jälkeen sekoitettu ja sen jälkeen sitten niistä on tehty jotain täysin hullua ja ihmiset uskoo sen, vaikka se on täysin hullua. Se blender-sekoitus kertoo, että tämä on goddammit täysin hullua ja siitä huolimatta ihmiset syö sen sellaisenaan mitään kyselemättä eikä yhtään mitään ajattelematta, vaan antaa mennä vaan, kun on vauhtiin päästy, niin antaa mennä vaan. Ja on se nyt jumalauta kummallista, jos ei niin kuin näin tärkeissä asioissa kuin perheen asioissa, jossa puhutaan lapsista, jolle on puhuttu potaskaa koko niiden elämä, niin isäillä ei ole yhtään oikeutta. Eihän tässä ole mitään järkeä sellaisessa jutussa, että on aiheutettu valheellinen valtakunnanlaajuinen, ja jossain vaiheessa voitte sanoa, missä muuallakin näitä on, jos tiedätte ulkomaiden tilanteita, mutta nyt Suomesta puhuttuna. On aiheutettu tällainen täysin infernaalinen, käsittämätön kupla, jonka sisällä elää suurin osa kansasta, joka uskoo siihen, että hei, meillä on kiva maa tässä näin ja jipika jee, ja sitten meillä on tässä oikeusjärjestelmä ja siihen voi luottaa ja meillä on hyvät viranomaiset ja voi kumpa olisikin niin ja osittain on, mutta sitten kun osittain ei. Ja sitten ollaan tämmöisessä tilanteessa ja sitä kuplaa ei kukaan ole valmis puhkaisemaan, kukaan ei ole valmis ottaa vastuuta. Ja esimerkiksi tämän Porin isän kohdalla ainut toive, mitä hän on lähettänyt 12 vuoden aikana lapsilleen ja ex-vaimolleen, on se, että hän haluaisi vain olla tekemisissä lastensa kanssa säännöllisesti. Rakastaa omia lapsiaan, olla heidän isi ja nimenomaan isi, eikä mikään iskä tai... No iskä kelpaa ja isä kelpaa ja pappa kelpaa ja kaikki kelpaa, kunhan vaan saisi olla, mutta kun ei saa olla ja sitten vielä kaiken lisäksi on leimattu niin kuin semmoiseksi, tämmöiseksi ja tommoiseksi. Mutta loppukaneettina omaan puheeseen, ennen kuin päästään Jari Lukkarisen irti kertomaan, miksi häntä on väitetty, niin loppukaneettina todettakoon, että kaikki ne syytökset on ollut niin huonoja, eihän ne ole johtaneet mihinkään sitä isää kohtaan, koska ei niissä ollut mitään perustetta. Ja tässä sanon vaan, että fuck my ass and start to dance. Noin ei vittu toimita, anteeksi kielenkäyttöni, mutta oikeasti on kysymys ihmisten elämästä, ainutkertaisesta elämästä. Ja vaikka elettäisiin ikuisesti, siltikään noin ei toimita. Lasten etu kaiken etujen edelle. Ja jos ei sitä noudateta, jos ei poliitikot pysty tekemään siihen päätöksiä ja turvaamaan ja suojaamaan omia kansalaisia väkivallalta, jengeiltä, rikoksilta ja kaiken näköisiltä asioilta ja erityisesti lapsia, niin mitä sellaisilla poliitikoilla tehdään? Tai sellaisilla viranomaisilla, jotka ei ole rehellisiä ja jotka ei kannusta siihen, että me kansalaisetkin ollaan rehellisiä. Jos siellä väitetään jostain teistä, rakkaat viranomaiset, jos joku väittäisi teistä semmoisia, niin mitä siihen sanoisitte? Aikamoinen haloo tulisi. Mutta mä olen kaikkien teidän, jotka on hyvän puolella, kannalla, mutta kun siellä on tietty ympyrä ja tiettyjä siihen ympyrään kuuluvia ihmisiä ja sitten siellä mennään tietyllä tavalla, niin mä ymmärrän, että se on sitä ei edes huomaakaan, kun yhtäkkiä tekeekin niitä vääriä päätöksiä. Mutta siis mä sanon tähän ihan loppukaneettina vaan sen, että jos jollakin kävisi sellainen infernaalinen
ei se olisi, ei tietenkään mikään erehdys olisi, mutta siis jonkinlainen tämmöinen käsittämätön ajatus tulisi päähän, että hei, kysytäänpäs Johnia, jos se haluaisi vaikka tuottaa meidän ensi vuoden Oscar-kaalan, niin se on varmastikin, siellä on varmasti puhelin kuumana, mutta siis jos näin olisi, jos näin käsittämätön juttu tapahtuisi, niin mä sanoisin, että hei, kyllä, kiitos. Kiitos, että ajattelet minua, mutta vain yhdellä ehdolla, että mä saan tehdä sitä täysin itseni näköisen jutun ja kukaan muu ei mua pomota siellä. Mä olen se pomo, mä saan tehdä sitä just semmoisen ja tekisin paremman kuin koskaan aikaisemmin. Mutta tietenkään semmoista soittoa ei tule ja ehkä hyvä niin tai sitten ei. Mutta näissä asioissa pitää löytää se yksityisyys, itsenäisyys, oma elämä, oma polku, eikä sitä, että on joku järjestelmä, jossa sanotaan, että ei, näin ei saa tehdä. Noi on sellaisia ja uskotaan kaikki negatiivisuus ja vedetään niin kuin samasta putkesta kaikki ulos, niin kuin koulujärjestelmässä. Entä yksilöllisyys, entä luovuus, entä se, että estetään koulukiusaamiset, missä opettajat on silloin, kun ne tarvitaan. Tärkeää työtä, olkaa siellä, samoin tuomarit, samoin viranomaiset, samoin kaikki. Ja unohdetaan se kaikki paskan jauhaminen ja keskitytään rakkauteen ja elämään niin, että täällä on paras mahdollinen paikka olla kaikille meille. Olen puhunut. Ura! Näin se on täällä niin kuin päitä silitellä. Jari Rukkarinen, ole hyvä. Miten sinua on pahiten valehdeltu sinusta? No, tämä viranomaisten, sosiaaliviranomaisten, lastensuojeluviranomaisten ajatusmaailma on se, että ei anneta faktojen niin kuin pilata sitä utopiaa, mikä heillä on päässään. Mä haluan antaa neuvon kaikille, että tulee kokemaan näitä samoja juttuja. Tässä on ollut meistä jokainen taistelumoodissa siitä lähtien, kun tämä koko pelleily on alkanut. Ja lasten kärsimyksellä ei ole rajaa tässä kohtaa. Ja minuakin on, niin kuin kaikkia muitakin, on syytelty erilaisista asioista. Minusta on tehty aika monta erilaista aiheetonta lastensuojeluilmoitusta, johon on joutunut vastaamaan. Mutta nämä pahimmat, niin kuin, nämä on kaikki kunnianloukkauksia. Tämä turvakielto, mitä on haettu, niin minua on väitetty todennäköisesti. Mä en saanut mitään dokumenttia, niin kuin tämä esimerkiksi olosuhdeselvityksestä tai mistään muustakaan. Mä en saa mistään mitään tietoa. Väkivaltainen alkoholisti. Tämä on varmaan se yleisin, mitä niin jokaiselle laitetaan. Se leimauttaa. Ja mihin kaikkeen se vaikuttaa? Se vaikuttaa aika hemmetin moneen asiaan. Esimerkiksi tämä mun edesmenneen tyttären, kun hänen suurin toive oli saada kuolla kotona, niin ilmeisesti nämä kirjaukset siellä järjestelmissä oli niin, että täällä sairaanhoitajat kokivat olonsa uhatuksi. Ja en tiedä mistä syystä. 2 kertaa mä joudun heille sanomaan vääristä niin kuin toimenpiteistä, mitä siellä isoja mokia tekivät. Niin sanoin näille henkilöille, niin ne lopetti tämän kotisairaanhoidon sitten ja tytär ei saanut kuolla kotona. Vaan sitten se meni perhokotiin. Eli nämä kaikki, mitä nämä tekee, nämä valheet, se ei vaikuta pelkästään meihin isiin, vaan se vaikuttaa meidän lapsiin. Vielä, että kun valehtelee, niin miettikää 2 kertaa, mihin kaikkeen se vaikuttaa. Ja te isät, ketä joudutte tähän limboon, niin vaatikaa kaikki kirjallisena sieltä lastensuojeluviranomaisilta, sosiaaliviranomaisilta, poliisilta. Ja sitten teillä on oikeus saada niitä kaikennäköisiä tietoja, että nämä panttaa ja pimittää niitä tietoja. Ja tässäkin ilmeisesti mun tapauksessa, kun Eksa on hakenut turvakieltoa, niin se vaikeuttaa entisestään näiden tietopyyntöjen saamisia. Kiitos Jari. Mä haluaisin esittää kysymyksen teille katsojat ja teille hyvät herrat tässä vieraannuttamispaneelissa, johon ei varsinaisesti, tämä on retorinen kysymys. Mä en kaipaa siihen vastauksia, mutta ihan vaan ehkä pään nyökyttelyitä siellä. Missä on kirjoitettu ja kuka on kirjoittaja, että äiti olisi parempi vanhempi missään vaiheessa vanhemmuuden aikaa? Totta kai kaikki kunnia hyville äideille, todellakin, ja naisille, todellakin, mutta
ei voi olla niin, että sukupuoli määrittäisi paremman vanhemmuuden, vaan molempien totta kai tulisi olla tasavertaisesti niitä parempia vanhempia. Ja siinä tulisi kilpailla, niin kuin yleensäkin parisuhteissa ja vanhemmuudessa ja kaikessa siinä rakkauden osoittamisessa, että sitä tehdään riittävästi ja parhaalla levelillä. Vähän niin kuin semmoista tervehenkistä kilpailua siinä, että kumpi antaa toiselle niin kuin enemmän rakkauden osoituksia ja positiivisia juttuja. Sellainen suhde vielä yhdistettynä siihen, että ei anna auringon laskea vihan yllä, vaan sovitaan asiat ennen kuin mennään nukkumaan. Mutta ei missään lue niin, että äiti olisi parempi kuin isä. Kyllä isällä on ihan yhtä lailla tunteet ja rakkautta omia lapsiaan kohtaan. Ja silloin kun isejä on vieraannutettu, mitä mä olen jutellut lukuisten kanssa, niin 111% varmaa on se, että isät rakastaa niitä lapsiaan kaikkein eniten, koska ne ei tässäkään tilanteessa, vaikka niille annettaisiin mahdollisuus, niin kukaan ei ole mulle sanonut, että ne haluaisi siltikään vieraannuttaa, jos tulisi semmoinen tilanne, että lapset yhtäkkiä tulisi näiden vieraannutettujen isien luokse. Ja nämä isät on siis ollut vuosikausia, niin kuin 12 vuotta tai jotain lyhempää, niin ilman lapsiaan, niin kaikki on sanoneet, kaikki isät, että jos otetaan tämmöinen esimerkki, että lapset tulisi nyt kuitenkin sitten isän luo yhtäkkiä jostain Jumalan ihmeestä tai kenen tahansa universumin ihmeestä, ja sitten lapset itse sanois, näin siis fiktiivisenä esimerkkinä, että hei, nyt he ymmärtää, mitä tässä on tapahtunut. Nyt he ymmärtää, kuinka väärin sua kohtaan on käyttäydytty ja puhuttu ja heitä. Että nyt me ollaan täällä, nyt me asutaan täällä pysyvästi ja nyt sä voit kostaa äidille tämän asian. Niin kaikki nämä henkilöt on sanonut, että hei, ihanaa, jos asutte mun luona, koska se mun koti on aina teidän koti, mutta mä en halua kostaa teidän äidille, koska se olisi väärin, ja juuri siitähän tässä on kysymys, että on tehty väärin sitä isää kohtaan. Rakkauden puolella, god damn it. Ja sitä ei kukaan vieraannuttaja, äiti tai isä, koska niitäkin on, arviolta se 10% ja 90 on naisia, niin ei kukaan missään tilanteessa voisi käyttäytyä sillä tavalla, joka on oikeasti totuuden puolella, että ne lähtisi sitten kostamaan. Tärkeintähän on olla niiden lasten isi, eikä joku fucking kostaja. Se on tässä se ajatus tässä. Mutta missä on isien oikeudet? Kuka niitä ajaa? Onko niitä olemassa? Eron jälkeen, niin kuin nykyään on maailma muuttunut, että sellaiset tahot, joita ennen on sorrettu, joka on tietenkin väärin. Ennen on sorrettu esimerkiksi tummaihoisia paljon, ne on nousseet vahvasti sitä vastaan tietenkin. On sorrettu erilaisia seksuaaliseen suuntautumisen omaavia tahoja, ne on parantuneet, mutta vieläkin on paljon tehtävää. On sorrettu naisia, legendaarinen esimerkki, että minne se hävisi sitä nyrkiä ja hellan välistä. On sorrettu paljon, miehet on tehnyt paljon väärää, vallottajat on tehnyt paljon väärää ja alkuperäiskansoja on sorrettu joka puolella. Kuka niitä korvaa? No ei varmaan kukaan, ja se on väärin, mutta kun me voidaan hyvin helposti vaikuttaa siihen, että isien oikeudet pitää olla samalla tasolla äitien oikeuksien kanssa eron jälkeen ja ilman eroa aina kaikissa tilanteissa. Ja hei, se on lasten oikeudet. Lapsi vahingoittuu, kun hänellä ei ole toista vanhempaa. Juuri näin. Et se äiti on yhtä tärkeä meidän kaikkien tässä olijoiden mielestä, mutta se ei tarkoita sitä, että se isien oikeus on se ehkä, niin kuin, että se isien oikeus toteutuu sen lapsen identiteetin, terveen kasvuympäristön ja onnellisuuden kautta. Eli isän tehtävä on ollut perinteisesti historiassakin opettaa, miten maailma toimii, miten sosiaaliset ja työelämä, tämmöiset isommat kuviot toimii, kun äiti ehkä ottaa enemmän vastuuta perheestä ja semmoista niin kuin kivoista askartelu, musiikki, ton tyyppisistä jutuista, kulttuuriperintö, mutta isäillä on paljon vastuuta urheilusta, matkustamisesta, kaikesta, että lapsista ei voi kasvaa yhtä fiksuja, menestyviä, onnellisia, ellei heillä ole isä. Tämä on lasten oikeuskysymys, mitä me viranomaiset rikkoo.
Kyllä voi. Mä olen kasvanut ilman isää. Se oli pidempi tie, mutta on väärin sanoa ketään kohtaan, että tulee psyykkisiä ongelmia tai ei voi kasvaa yhtä hyväksi. Potaskaa, mutta se on vaikeampaa. Ei saa vaikuttaa negatiivisesti lasten kasvatukseen, koska joillekin se tulee olemaan vaikeampi tie. Joillekin tulee ongelmia isosti, joillekin vähemmän. Ja joka tapauksessa kaikkiin se vaikuttaa jollain tasolla, jos ei isä, joka on kuitenkin olemassa ja elossa ja haluaa olla isä enemmän kuin mitään, niin jos ei se saa ollakaan siinä, niin totta kai sen lapsen sisällä on kuitenkin paikka sille isälle myöskin. Niin totta kai se vaikuttaa, vaikka se lapsi olisi manipuloitu sillä tavalla, että se ei myönnä sitä itselleen. Yksi psykiatri sanoi mulle, että se lapsi on aina isän ja äitinsä summa. Se, mitä hän kokee psykologisesti elämänsä aikana, niin hän imee vaikutteita isästä ja äidistä. Ja sitten vasta vanhempana rupeaa tulee enemmän kaverit ja muut ihmiset. Ja siitä lapsesta niin kuin tuhotaan puolet ottamalla se toinen vanhempi pois. Ja tätä ei viranomaiset taju. Mutta tämä menee niin kuin sanoin tuossa alussa, siellä on ismit ja politiikka, mitkä ajaa tätä, ja sinä puhuit siitä Demlasta, nämä kaikki linkittyy toisiinsa, tämä on ihan tietoista toimintaa. Mutta mä voin sanoa tästä sen, että hei, lapsista ei tuhota puolia, Timo odota, lapsista ei tuhota puolia, mutta se on mahdollista, ja jopa enemmän kuin puolet voi olla, tai sitten ei, tai vaikka olisi ollut niin kuin tämän porilaisen isän esimerkki siitä, oli monenlaisia asioita, mutta lapsi on itsenäisesti saanut sen oman elämänsä huippukuntoon. Nyt enää vielä sitten se lapsen isäkin sinne mukaan, niin sitten on todella hyvä. Ja mä voin sanoa kaikille teille, joita on vieraanotettu, teille lapsille, olette nyt sitten minkä ikäisiä tahansa, nuoria, tai vielä nuorempia, tai aikuisia jo, tai vaikka minkä ikäisiä, vaikka eläkkeellä. Jos näin on käynyt, niin koskaan ei ole liian myöhäistä ottaa siihen isään, joka on elossa, niin yhteyttä. Ja jos jollekin on käynyt niin, että se isä ei olisi elossa, niin sopia se asia itsensä kanssa ja käydä ne läpi, koska koskaan ei pidä jäädä tuleen makaamaan. Asiat kannattaa selvittää itsensä takia. Ja vaikka esimerkiksi tämän porilaisen isän lasten kohdalla, niin ne kokee äitinsä olevan se pyhimys suunnilleen siellä, vaikka siellä on tehty niin paljon vääriä asioita sen äidin taholta. Ja se isä on silti lähestynyt sitä äitiä useilla viesteillä, niin kuin aina tämän 12 vuoden aikana, niin kuin taisin sanoa jo aikaisemmin, jossa on ehdotettu sitä, että hei, unohdetaan kaikki ja keskitytään nyt niihin lapsiin, koska vanhemmuus ei lopu minkään ikäisenä. Niihin viesteihin ei tule vastausta. Se mies on sanonut, että hänellä ei ole mitään hampaankolossa tai hampaiden, koska sillä on enemmänkin kuin 2 hammasta. Se, että tässä on niinku kysymys siitä, että toinen ehdottaa, että vaikka se toinen, se mies, sitä on sorrettu, sitä on valehdeltu, todella törkeitä asioita, missä ei missään ole perää. Silti se on se taho, joka ehdottaa sopimusta, että hei, tai sopua, että unohdetaan tämä koko shitti. Keskitytään siihen, että meidän lapsilla ja lastenlapsilla on hyvä olla, etc. Mutta ei tule edes vastauksia. Mä kerron salaisuuden meidän, tosta kun sä sanoit Jari, että on poliittinen päätöksenteko, niin Elina Pekkarinen, lapsiasianvaltuutettu, me juteltiin hänen kanssaan melkein 10 kertaa. Ja ensin hän näytteli, että hän olisi niinku sen tasaveroisen vuoroasumisen ja avioliiton ja avioeronkin puolella. Ensin hän niin kuin näytteli, että hän olisi kiinnostunut. Mutta sitten siinä niin kuin puheluiden ja Teamsien edistyessä niin kuitenkin tuli semmoinen selittelymaku koko ajan. Ja me ruvettiin sitten puhumaan myöskin, että huostaanotoissa viranomaiset vieraannuttaa myös, että kun ne ottaa lapsen pois vanhemmilta ja usein väärinkin perustein. Ja nämä ihan nikotteli ja rupesi valehtelemaan meille. Ja sitten jossain kohtaa sitten sieltä tuli niin tiukkaa settiä, semmoista ikävää, en mene yksityiskohtiin, niin kun me sitten sanoin, että miksi te ette noudata lakia ja miksi te ette puhu näistä julkisemmin, että meillä on 10 000 kärsiviä lapsia, 100 000 isätöntä ja että miksi te ette pyri oikeasti niin kuin tekoihin ja että lakia pitäisi noudattaa. Te tiedätte, että lakia rikotaan ja he myönsivät sen. Niin sitten se selitys, että miksi he ei tee mitään. Niin kuin Suomen johtava lapsiasian valtuutettu, niin
koska viranomaiset on solidaarisia keskenään. Ettekö te ymmärrä? Me pitää olla solidaarisia. Sitten oli uskomaton selitys. Uskomaton jöötiä. Viranomaiselta, joka toimii oikeusministeriön alaisuudessa, hänen pitäisi olla vastuussa, että lapset ei voi pahoin näissä tilanteissa. Hän sallii sormiensa niin kuin siis välistä sekä vieraannuttamisen, joka on henkistä väkivaltaa, traumatisoivaa. Hän sallii sormiensa läpi, että huostaanottojakin tehdään väärin perustein. Ja usein vieraannuttaminen edellyttää sitä huostaanottoa. Ja sitten huostaanotossa se viimeistään alkaa, jos vanhemmat vastustaa sitä, niin sitten lapsi vieraannutetaan. Eli koska viranomaiset itse vieraannuttaa näissä hirveissä, julmissa, ne sanoo totalitaarisissa prosesseissa, niin siksi ne ei halua, että tästä asiasta puhutaan ja että siitä tulisi rikos niin kuin se on. Se on se syy, että viranomaiset vieraannuttaa itse ja ne salaa tämän korruption ja tämän bisneksen ja kaiken tämän kauheuden. Et koska he on itse niin syvällä näissä jutuissa. Mä halusin sanoa tämän. Nyt tämä ei ole enää salaisuus. Haastakoot minut oikeuteen, Elina Pekkarinen. Nämä on nauhalla sun sanomana. Sori, ne on todisteet löytyy meille. Kiitos. Ja sen verran ennen kuin päästään Lukkarinen taas laukalle, niin tässä on tosiaan näitä kysymyksiä. Tämä on iso teko, se oli sinulta tämä paneelikeskustelu, koska tämä saattaa saada joitain viranomaisia, millä on vielä maalaisjärkeä päässä, niin eihän ne viranomaiset korpin silmään noki, se on fakta. Mutta nyt tämän sun ohjelman tai tämän paneelikeskustelun jälkeen, jos joku alkaa siellä oikeasti niin kun ajattelemaan, että meillä isillekin on oikeudet, meillä on tunteet, me maksetaan nyt jotain valkoisen miehen velkaa ilmeisesti, puhutaan aikaisemmin näistä orjista sun muista, niin tämä vähän vaikuttaa semmoiselta samanlaiselta touhulta. Niin kiitos Johnny, tämä on kova juttu. Kiitos teille ja se että siis tässä ohjelmasarjassammehan on vaikka ja mitä ja vielä vähän enemmän, koska osa jaksoista tehdään suomeksi, niin kuin ehkä tarkkaavaisimmat ovat jo huomanneet, ja sitten Newsflash, tämä tullaan tekstittämään englanniksi, niin kuin jo aikaisemmin sanoin, jos alusta asti olette katsoneet. Ja silloin me saadaan toivottavasti globaalia audienssia, ja sitten osa tehdään jopa englanniksi, koska on olemassa sellaisia ihmisiä, voitteko kuvitella, jotka eivät puhu suomea, jotain ulkomaalaisia. Ja on sekin ihme juttu. Näin laajalle levinnyt kieli, mutta joka tapauksessa sen takia tehdään osa englantia puhuvien kanssa sitten englanniksi. Ja meillä on isoja nimiä niin Suomesta kuin maailmalta, mutta sitten on tosiaan näitä täysin tuntemattomia henkilöitä paljon, jotka on arjen sankareita, jotka, niin kuin nyt esimerkiksi tässä paneelissa ja monessa muussa, jotka tuovat todella korvaamattoman tärkeitä asioita. Nämä on niitä kaikista tärkeimpiä juttuja. Plus sitten meillä on jotain teemajaksoja, jotka myöskin, ja paljon kaikennäköistä, tuutte näkemään sitten, tosi monipuolinen ohjelma, mutta kaikessa on pohjalla siellä se asenne ja positiivisuus ja rakkaus ja hyvät jutut. Myös viranomaisia, päättäjiä, poliitikkoja, tuomareita ja muita kohtaan niitä, jotka on hyvän puolella. Ja jos joku on sieltä pois lähtenyt, niin voi palata hyvän puolelle, koska voi tehdä hyviä ratkaisuja. Toisin kuin eräs mies, joka tälle Porin herralle lupasi, kun tämä Porin mies oli tilanteessa ihan kyykyssä henkisesti ja fyysisesti ja kaikin tavoin, eikä jaksanut paljonkaan, hyvä kun hengittää jakso. Niin hän tapasi tällaisen miehen, joka on joko perustajajäsen tai sitten ainakin mukana vahvasti vaikuttamassa
jossain tällaisessa ryhmässä, mikä on myöskin Timolla ja Villellä. Tämä mies on siis mukana jossain vieraannutettujen isien ryhmässä. Ja hän lupasi auttaa tätä Porin miestä, että hän voi soittaa, koska se voisi hänen puheittensa mukaan olla niin kuin helpompaa sitten, että jos hän soittaa ja kertoo, kuinka rakkaita ja tärkeitä isällä ne ovat ja toivoo tapaamisia ja näin ja puhuu sen isän puolesta muutaman sanan. Tän hän lupasi, ja sille isälle tuli siitä semmoinen vähän niin kuin hukkuvan oljen korsi, että ehkä tästä nyt olisi joku apu, koska mistään muusta ei ollut mitään apuja ja ketkään viranomaiset ei ole olleet kiinnostuneet isän mielipiteistä ja niitä ei kirjattu ylös eikä myöskään huomioitu ja yhteishuoltajuus käytännössä oli naurettava vitsi ja kaikki ne valheet ja muut ja se, että mitä kuvaa isästä valheellisesti annettiin lapsille. Niin tämä henkilö lupasi siis soittaa ja auttaa tätä isää kaikille tämän isän lapsille. Sen jälkeen sitä ei kuulunut mitään. Eli henkilö, joka on siis itse kokenut saman, että hänet on vieraannutettu sen lapsista, lupaa auttaa toista samassa tilanteessa olevaa asiaa. Ja tällä hetkellä toivottavasti, kun kuuntelin tätä tarinaa, mulle tuli ensimmäisenä mieleen Dante Alighieren kirja. Aivan oikein, jumalainen näytelmä. Siellä alimman helvetin porteilla, tai ei porteilla, vaan ihan siellä alimmassa helvetissä tämä mies toivottavasti kärventyy, koska se, jos mikä on pahinta, että poljetaan jo muutenkin oman elämän helvettiä läpikäyvää ihmistä ja luvataan auttaa ja sitten näytetään sille keskareja, että hei, eikä edes vastata ollenkaan mitään, niin se, jos mikä on todella pahaa ja nöyryyttävää, mutta tämä isä ei ole siltikään hukkunut, vaikka se oljenkorsikin katkaistiin, vaan se on noussut jaloilleen ja päättänyt elää ja päättänyt näyttää sen oman somejuttunsa tai sarjansa tai mikä se nyt olikaan. Silläkin on joku, siis en tiedä sitä sen enempää, mutta siis joku tulossa ja olemassa tai tulossa tai jotain, että se näyttää lapsilleen sen kautta, että minkälainen se isä on oikeasti. Ja sitten toivottavasti tämä meidän paneeli, jossa halutaan tukea häntä ja heitä ja kaikkia teitä, jotka on samassa tilanteessa, niin voi auttaa tässä näin. Ja mä en siis rupea tässä niin kuin, millään tavalla nyt kyykyttämään ketään, joka on vastuussa asioista. En tämän porilaisen eksää, eikä hänkään aio sitä tehdä. Eikä viranomaisia, eikä muita. Mä toivon vaan, että kuuntelette ja heräätte. Me ollaan kaikki ihmisiä. Ja kovimmat tyypit, ne alfaurokset ja alfanaaraat, joita meistä kaikki voi olla, se on ihan sama, mikä on tausta, mikä on koulutus, mikä on pituus, paino, ulkonäkö tai joku muu, so fucking what. Alfaurokset ja alfanaaraat on sellaisia, joilla on sydäntä ja aitoutta, jotka tekee hyviä asioita itselleen ja sen jälkeen muille, niin kuin Martti Syrjä, hyperlegendaarinen ylejärvenäinen Eppu Normainen laulusuolisesti sanoi haastattelussani, että rakasta ensin itseäsi ja sitten muita. Vieraannuttaminenhan on, newsflash, meidän kaikkien mielestä. Me 5 veljestä, vielä 2 jostain, niin päästään Aleksis Kiven kirjoihin, niin meidän mielestä se on rikos ja se pitäisi olla myöskin laissa määriteltävä, että se on rikos. Ja siitä on varsinkin Timo minulle antanut vinkkejä jotain aikoinaan jossain viestissä, etkö se sinä ollutkin, että se oltiin viemässä niin kuin, eduskunnassa ja sitä haluttiin ja siinä oli tarvittava määrä niin kuin allekirjoituksia, mitä lainmuutokset yleensä kai tarvitsevat. Mä en tästä sen enempää tiedä, mutta se jotenkin sitten torpattiin, newsflash. Eli siis käytännössä valtio, Suomen valtio ja viranomaiset ovat oikeutettuja tekemään rikoksia tässä asiassa, että lapsille aiheutetaan tällaisia tilanteita ja on mahdollista vieraannuttaa
Tai voisi olla äitikin, joka vieraannutetaan. Niin kuin sanottu, 10% vieraannuttajista on miehiä. Mutta siis me nyt ollaan tässä miehiä ja mä olen luvannut puhua sen porilaisen miehen asiaa ja he puhuvat omaa asiansa. Niin jotainhan tälle pitäisi tehdä. Niin kuin Mauno Koivisto legendaarisesti aikoinaan totesi, että tarvitsisi tehdä jotakin. Niin mitä me voimme tehdä tälle asialle, että vieraannuttaminen olisi rikos ja sillä olisi myös seurauksia. Ja ne seuraukset ei voi olla liian pieniä, että tulee joku noin chot, nyt ei voi tehdä noin. Vaan silloin, jos joku vieraannuttaa systemaattisesti lapsiaan sen vanhemmasta, oli se äiti tai isä, niin siinä pitää olla seurauksia. Sellaisia seurauksia, että ne on sen verran kovia, niin kuin Amerikassa, kun vedetään jotain isompia rikoksia, niin nehän on monta sataa vuotta siellä on ne tuomiot. Niin jos tässäkin olisi kunnon tuomiot, ja siis niin silloin se estäisi ihmisiä tekemästä asioita, ja sen kautta, mä en ole yleensäkään niin kuin rankaisuja ja tuomioiden kannalla, mutta joskus niitä pitää olla. Silloin, jos on tämmöisiä asioita, sen kautta ne vieraannuttamiset estyisi. Sen kautta ne lapset sais elää turvallisempaa ja parempaa elämää. Vaikka se potentiaalinen vieraannuttaja olisi toinen vanhempi, se ei silti tekisi sitä vieraannuttamista. Varmaan sieltä tulisi jotain dissaamista, mutta se ei olisi sillä tasolla. Mutta se, että lasten oikeudet on maailman tärkein asia. Kaiken ikäisenä, silloin kun puhutaan vanhemmista, niin heidän ajatuksensa pitäisi olla sen kaltainen. Mitä olette itse mieltä? Miten tässä vieraannuttamisessa, oliko se näin, Timo, että... Eduskunta äänesti noin 10 vuotta sitten 140 vai oliko 142 edustajaa, että vieraannuttaminen on rikos, mutta oikeusministeriö, joka sai sitten sen lain tarkemman valmistelun tehtäväkseen eduskunnan päätöksellä, niin laiminlöi tämän tehtävän. He ei tullut sen rikoslain, he ei lisännyt sitä rikoslakiin, kuten oli eduskunnan ja parlamentaarinen ihmisten yleinen tahto ja mielikuva, vaan he sitten lähti vesittämään tätä. Ilmeisesti koska lastensuojeluviranomaiset itsekin vieraannuttaa, he tajusivat, että he joutuu syytetyn penkille itsekin. Ja nyt sitten meidän pitäisi lähteä, että kun me halutaan nyt parantaa tämä tilanne, niin mä sanoisin muutaman tämmöistä ammattikehittäjän vinkkiä. Ensinnäkin tätä videota pitäisi jokaisen katsojan jakaa aktiivisesti omassa somessaan ja ryhmiinsä, koska se on ihan semmoinen, minkä jokainen voi tehdä. Jokainen voi kirjoittaa omalle kansanedustajalle tästä parikin e-mailia, että eikö ole kamalaa, että tämä ei ole vieläkään rikos ja minäkin tunnen esimerkiksi vaikka naapurin tai sen ja tämän tai vaikka vaan meidät täältä telkkarista tai jostain YouTubesta. No sitten oikeasti vielä ennen sitä vankeutta ja kaikki kamalia rikosseuraamuksia, niin siellä laissa pitäisi lukea, että jos vieraannuttamista tapahtuu, niin siitä pitäisi joutua ensin jonkunlaisen pakkoterapiaan sen vieraannuttajan ainakin. Joskus ehkä sitten otettaisiin muitakin mukaan siihen. Se on ihan selviä, että kaikki ei sitä tee niin kuin pahuuttaa, vaan osalla on sairaus. Niin siitä pitäisi tulla jonkunlainen pakkohoitodiagnoosi. Mutta kun meillä tahdonvastainen hoito on niin vaikea lainsäädäntö, niin sitä ei ole mukaan haluttu. Mutta kyllä sieltä voisi tuomioistuin vaikka määrätä, että lapset annetaan sille toiselle vanhemmalle, että mene nyt niin kuin tyyliin puolivapaaehtoiseen pakkohoitoon. Ja sitten voitaisiin määrätä tosi paljon enemmän uhkasakkoja. Sitä lainsäädäntöä tulisi käytännössä käyttää, mitä on. Kyllähän niitä ei määrätä. Raha puhuu. Ja sitten viimeinen keino on, että siitä tulisi rikosseuraamus, joka olisi sitten jotain semmoista, joka tuntuu ja näkyy loppuelämäni kaikkialla. Ja useat maat kyllä on päättänyt, että tämä on rikos. Näitä on Meksiko, Belgia, Ranska. Mutta siinä nyt ainakin mun nopeat lääkkeet, että tämä olisi tämmöinen asteittainen, että sut laitetaan vähän niin kuin hoitoon ja ellei auta, niin aika isot rahat. Toisinpäin, Timo. Ensin uhkasakko, koska raha puhuu. Se on oikeasti. Se on ainakin mun resepti. Ja jokainen jakakoon näitä, mutta sitten vielä vaikka sanokaa te muutkin, mitä tästä puuttuu, mitä muut me voidaan tehdä ehdottaa. Se lähtee koulutuksesta. Siellä on sitä diipadapahuhaa tätä porukkaa niin paljon tuolla sosiaalipuolella ja ne saa niin puutteellista koulutusta, siellä mennään ismit edellä. Mä oon tämän kuullut niin monen henkilön suusta. Siellä on politiikka ja ismit, millä siellä koulutetaan ihmisiä ja siellä ei niin kuin miehelle anneta mitään arvoa.
Mutta meidän pitäisi vaikuttaa myös siihen, että ne ihmiset, jotka on siellä systeemin sisällä, viranomaiset, kaikki opettajat ja tuomarit ja poliisit ja ihan joka ikinen, niin pitäisi antaa mahdollisuus siihen, että joku puolueeton taho lisäisi samalla tavalla kuin kaikkien tietyn ikäisten oppilaitosten oppilaiden koulukirjoihin, niin pitäisi lisätä tietoa. Samalla tavalla kuin pitäisi olla luovuutta enemmän ja yksilöllisyyttä huomioida enemmän, niin samalla tavalla pitäisi olla jotain esimerkiksi yrittäjyyteen opetusta kouluissa ja samoin sosiaalisiin tilanteisiin, kun muuttaa omaan kotiin, siihen liittyviä asioita ja vieraannuttamiseen ja muihin väärin tekoihin liittyviä asioita, joissa opetetaan asioista, millä tavalla niihin pitää suhtautua. Ja se pitäisi olla ilmiantorikos. Vieraannuttaminen, että joku voi samalla tavalla ilmiantaa sen, että jos joku on tiedossa ja on varmasti tiedossa, tietenkin sitten on myöskin, jos antaa väärää tietoa, niin sitten se on rangaistava teko, mutta pitäisi olla samalla tavalla kuin jollain seiskalla on ilmiantopuhelimia, joka on sinänsä niin kuin aika surullista, että joku haluaa tehdä sellaista, että ilmiantaa näinpä sen siellä ja se on tämmöinen ja tommonen. Ja ihmiset kun helpolla uskoo kaiken näköistä. Mutta siis nämä Timon teesit on ehdottomasti sellaisia, jotka pitäisi kirjata jonnekin ja tehdä niiden eteen jotain. Ja mitä useampi ihminen teistä lähtisi niin kuin puhumaan näistä asioista, vaikka kaikki, joita on vieraannutettu joskus, kaikki lapset, joita on vieraannutettu ja kaikki vanhemmat, joita on vieraannutettu, Suomessa ja maailmalla globaali kansanliike, niin kuin Greta Thunberg aikoinaan sai ilmastoliikkeen, niin tässä pitäisi saada samalla tavalla tehtyä sen takia, että sitten muut estyisivät tällaisilta käsittämättömiltä jutuilta. Ja hei, ennen kaikkea te lapset, joita teitä on vieraannutettu, antakaa omien ajatusten virrata sillä vapaasti, ilman että siellä on jotain sen vieraannuttavan vanhemman ajatuksia, koska hyvin usein lapset on toistaneet täysin sen vieraannuttavan vanhemman, tässä tapauksessa porilaisen miehen kohdalla isä on vieraannutettu, niin sen äidin sanoja, ne on olleet täysin samanlaisia, mitä se äiti on puhunut sille miehelle, kun se on sitä dissannut aiheettomasti. Niin ne on ollut täysin samanlaisia, mitä sitten lapset on toistaneet siellä. Niin älkää jääkö siihen. Se on yhtä tyhmää kuin mennä heikoille jäille, kun jotkut muutkin menee. Ja tuntuu, että yhteiskunnassa on vallalla semmoinen, että vaikka poliitikot saattaa olla ohjaamassa tässä näin, ja vaikka siinä on heikot jäät ja ne jengiä tippuu sinne, niin silti muut seuraa perässä, vaikka tietää, että nekin tippuu. Niin älkää tehkö sitä. Tehkää omia vahvoja, hyviä ratkaisuja omaan elämään liittyen. Ja kukaan teistä vieraannutetuista lapsista, niin ette te ole pulassa. Vaikka on ollut vaikeaa, niin sieltä pystyy nousemaan, jos te haluatte. Ja antakaa mahdollisuus sille isälle, jota on vieraannutettu, ja antakaa mahdollisuus omalle elämälle. Mitään ei ole menetetty, koska elämä jatkuu. Rakkautta kehiin ja sydäntä peliin. Näin se on. Mä haluaisin vastaavanlaisen, tai nyt vastaavanlaista, mutta jokaiselta oma, vaikka sieltä Villestä aloittaen, niin motivaatiopuhe vieraannutetuille lapsille ensin ja sitten oma sen jälkeen vieraannutetuille isäille, jotka on siinä tilanteessa edelleen. Joo, no mä koen sen sillain, että mulla oli mun mielestä oma niin kuin lapsuus hyvä kaikin puolin. Ja siinä, että niin kuin, jos teillä on 2 vanhempaa, jotka antaa teille elämään lähtökohtia erilaisia, isä vähän erilaisia, äiti vähän erilaisia, niin silloin niin te pystytte sitten itenne tässä kulhos niin kuin sekoittaa ja rakentaa niistä oman maailmankuvan. Niin siis se on se, mitä se vieraannuttaminen estää, että silloin sulla vaan niin kuin tulee se yksi maailmankatsomus mun mielestä. Että jotenkin mä kokeisin sen sillain, että ja sitten se, niin kuin se äitimyytti juttu, niin mulla on ollut mahdollisuus olla
niin kuin kaikki viikonloput lasten kanssa, ja ajallisesti se on puolet ollut ajasta, koska jos sitten miinustaa koulukäynnit, tarhat tyyliin, niin kyllä mä väitän sen, että jos isä on yhtä paljon lasten kanssa syntymästä saakka, niin ei siinä voi niinku kukaan väittää, että jompikumpi olisi niinku parempi. Et riippuu toki, jos minkälaisista lähtökohdista sä lähdet, että jos sä lähdet tästä, sulla on ollut lapsuus, niin sit sulla on mahdollisuus siitä kehittyä eteenpäin samalla, kun sä kasvat lapsen kanssa yhdessä. Eli se, että jos ei vanhemmalle anneta mahdollisuutta kasvaa lapsen kanssa yhtä aikaa, niin ne vielä enemmän vieraantuu toisistaan. Et se on niinku, sit sä et enää osaa edes, kumpikaan osaa välttämättä ihan kohdata toisiinsa täysin, koska kummakin kaipaa, niillä on jotenkin onto olo jossain määrin ja kaipaa toistansa, mutta sitten voi olla, että niinku, että se läsnäolo, se on niin tärkeää, että ottakaa yhteyttä, sanokaa, että menette kalaan vaikka. Siinä ei tarvitse puhua, jos et uskalla tai tiedä, mitä puhuu. Menkää kalaan sen toisen vanhemman kanssa kesällä. Niin. Ville, toi on oikeastaan vähän samanlaista, mitä niin kuin tämän porilaisen isän tarinaan liittyy. Hyvä kun sanoit, koska siellä tämä lasten äiti oli sanonut sitä, että pitäisi jotenkin, silloin kun oli jotain yrityksiä, että olisi voinut edes tavata, niitä ei tosiaan paljon ole ollut, niin on ollut sillä tavalla, että muka tarvittaisiin jotain vähän samanlaista, vaikka siellä ei ollut, vaikka siitäkin puhuttiin, että siellä olisi pitänyt, niin kuin sulla oli Matti, siellä joku fucking vartija mukana, kun sä oot katsomassa omia lapsia. Ihan käsittämätöntä. Tässä tapauksessa ei menty sellaiseen, mutta kuitenkin, että oli jotain tämmöistä, niin kuin, että olisi pitänyt niin kuin asteittain mennä sinne. Vaikka se isä oli, ja tietenkin se vietiin sitten pois sekin, vaikka se isä suostui siihen loppujen lopuksi, mutta siis siinä niin kuin lähinnä ajatuksena oli se, että lapset on muka vieraantuneet isästään sen vieraannuttajan takia, mutta se isä oli sitä mieltä, että ei se pidä paikkaansa, että ainakin hänen puoleltaan, kun ne tapaa lapsiaan, niin se on sama kuin olisi jatkaneet siitä, mihin ne on jääneet edellisellä kerralla, vaikka siinä olisi vuosia tai vuosikausia välissä. Ja mä uskon täysin siihen. Ei ole olemassa silloin, kun isä rakastaa lapsiaan niin syvästi kuin tässä tapauksessa, niin ei ole olemassa mitään sellaista, että ei tarvitse palata siihen, että mitä on menetetty. Ei tarvitse voivotella. Jos haluaa lapset itse puhua siitä, niin kaikilla on aikansa. Mutta jos ei halua, niin ei puhuta, oli tämän miehen viesti. Ja se, että hänestä tuntuu, että hän voi jatkaa ihan samalta pohjalta kuin viimeis, kun on lapsiaan tavannut. Eli siihen ei välttämättä tule sitä vieraantumista, mutta siitä puhutaan ja just sen vieraannuttajan taholta, jopa siinä määrin, että sinäkin, Ville, sanoit äsken noin, koska sä oot uskonut nähtävästi sitä sun eksän tai sun eksän lapsille antamaa mantraa siitä, mutta se ei pidä paikkaansa oikeasti. Mä tiedän niin paljon tapauksia, isät, joita on vieraannutettu, jotka on sanonut, että hei, heillä jatkuu se saman tien, ihan niin kuin ne olisi asunut koko ajan yhdessä, vaikka siinä olisi 5 vuotta välissä, tai 10, tai 12. Mutta koska se rakkaus on niin syvällä siellä, et sä voi kieltää omaa isyyttäsi, sähän kieltäisit samalla oman ihmisyytesi. Mitäs sitten terveisiä lapsille, vieraannutetuille lapsille ja sen jälkeen vieraannutetuille isille, niin Matti? Yksi näkökulma on ihan biologin. Munhan nämä 2 lasta ei ole juuri viettäneet kovinkaan paljon aikaa minun kanssani. Kuitenkin heidän ulkonäössään on vahvasti piirteitä minusta, varsinkin pojassa. Heidän käyttäytymisessään, eloisuudessaan, ihan kielellisessä lahjakkuudessa, matemaattis-loogisessa lahjakkuudessa ja niin edelleen. Eli heidänkin pitäisi jossain vaiheessa ymmärtää, että he on biologisesti ja geneettisesti
50% isänsä Kyllä. ja 50% äitiään. Eli nyt kun he ovat joutuneet kieltämään puolet itsestään, ja kuitenkin heillä on, kun katselee heitä, niin kyllä minä siinä pojanviikarissa tunnistan itseni samanikäisenä 11-vuotiaana. Kyllä. Eli geenit on todella hyvin tärkeitä, ja tämä ihmisen biologinen luonne, eli temperamentti, vilkkaus, avoimuus, innostuneisuus, uteliaisuus, niin edelleen. Niin kyllä he varmasti miettii, että mistä se puoli on sitten tullut. Tämä on hyvä, kun sä puhut tuosta. Kaikki tulee äidiltä. Mä sanon ihan lyhyesti tähän väliin, että tämä Porin isä on sanonut ihan samoja juttuja, kuinka hän näkee niin kuin sellaisia piirteitä lapsissaan, jotka on ihan suoraan häneltä, koska niitä piirteitä ei taas siinä lasten äidissä esiinny. Mutta tuo oli erittäin hyvä, mitä sä sanoit nyt lapsille tuosta, mutta entäs iseille? Sitten vieraannutetuille iseille, niin tietenkin tuo myöskin samalla toimii heille, koska silloin tuo toivoa sitä, että hei, sehän on näin, että puolet heistä on minusta ja puolet on vaimosta, niin silloinhan näinhän se tulee ajatella kaikkien vieraannutettujen isien, mutta onko sulla vielä jotain muuta niille isille, jotka on tällä hetkellä siinä tilanteessa, että ne tuntee, niin kuin, että maailma kaatuu päälle, lapsia ei saa tavata ja millään ei mitään väliä. Niin mitä sä sanoisit niille isille? Toivoa pitää olla. Vaikka nyt itse koen olevani totaalivieraannutettu, minulla on tilastollisesti 20 vuotta elinikää jäljellä, toivottavasti enemmänkin, kun elän mahdollisimman terveellisesti edelleen, niin siinä vaiheessa 20 vuoden kuluessa niin lapseni ovat todennäköisesti, tai ovat varmasti kirjoittaneet ylioppilaaksi, hankkineet jonkun tutkinnon, ovat avioituneet, mahdollisesti saaneet jo lapsia. Eli tavallaan minun sukuni, tai koko minun sukuni jatkuu heissä, heidän lapsissaan. Ja tietysti se, että voi olla siinä vaiheessa, kun lapseni saavat omia lapsia, mikä nyt tapahtuu tässä varmaan 20 vuoden kuluessa, niin kyllä silloin he varmasti rupeavat miettimään, että kuka se heidän isänsä oikein oli. Ja telkkarihan on täynnä näitä ohjelmia, että etsitään sitä isää, joka on sitten jäänyt tuntemattomaksi lapselle. Ja se on hirveän tärkeää tietää oma biologinen alkuperänsä. Että kyllä mä nyt toivon, että vaikka lapsia on aivopesty ahkerasti, niin kyllä he haluavat tietää, kuka heidän isänsä on ja isän 3 aiempaa lasta ja niin edelleen. Että he olisivat osa myös isän sukua. Ihan varmasti, ja iseille, niin kuin vieraannutetuille iseille se, että älkää ikinä luovuko toivosta. Ei koskaan, koska niin kuin sanottu, niin kauan kun on toivoa on elämää, ja niin kauan kun on elämää on toivoa. Ja se, että pitäkää ne parhaat muistot siellä sydämessä. Manifestoikaa sitä lisää. Kaikin tavoin. Ja kyllä ne lapset jossain vaiheessa tajuaa. Se on bullshittia monessa osassa, että aina sanotaan, niin kuin tämä Porin mieskin sanoi mulle, että niin, että sen kaverit on sanonut sitä, että joo, kun lapset on vähän kasvaa tuosta, niin kyllä sitten tajuaa. No hänen kohdallaan ei ole käynyt näin, kun se manipulointi on siellä jatkunut tavalla tai toisella ja usein niin huomaamattomasti, että ne lapset edes sen ikäisenä, kun niistä on jo kuitenkin muut paitsi yksi, niin täysikäisiä tai aikuisia, niin se on todella surullista, mutta toivosta ei pidä luopua, koska kaiken sen kautta, mitä sinäkin, Porin mies, teet, niin lapset tulee näkemään sun persoonaa. Vaikka olisi vaan WhatsApp-isänä ja vaikka vähän sieltäkin estetään ja joka tapauksessa ne on sun lapsias, joka on kaikkein tärkeintä ja siihen voi rakentaa ihan kaiken, koska sä oot joka tapauksessa niitten isi. Ja se ei muutu ikinä, vaikka kuka tahansa dissaisi missä tahansa, niin fuck that. Sä oot isi, ei kukaan muu. Niillä lapsilla on yksi isi, se oot sinä. Ja se on tärkeintä. Kyllä ne tulee takaisin. Rakkautta tiedossa, kun ei luovuta. Jari Lukkarinen. Terveisiä vieraannutetuille lapsille ja vieraannutetuille iseille. Mä jatkan Matti Wallinin
tarinaa siitä geeneistä, myös ympäristö vaikuttaa siihen. Ja nyt kun te olette joutuneet olemaan jatkuvan yksipuolisen niin kuin tiedon varassa, niin kun mä olen teiltä kysynytkin tekstiviestillä kummastakin nuoremmalta, että mikä ne on ne tosiasialliset syyt, minkä takia te ette halua olla mun kanssa yhteyksissä, koska teillä se kaikki mahdollisuus on, teillä on rakastava isä ja koti minne tulla milloin vaan, niin kaikki on mahdollista ja täällä on aina avun syli. Tervetuloa. Se on juuri näin. Ja kaikille vieraannetuille isille, jaksakaa taistella oikeuksien puolesta. Ja niin kuin tämmöiset foorumit, niin kuin tämä Johnin paneelikeskustelu tässä hyvien ihmisten kanssa, niin on yksi tapa osallistua tähän kokonaiskeskusteluun, mitä tämä koko Suomen maassa käydään. Ja tämä ei ole pelkästään Suomea koskeva asia. Tämä on vähän niin kuin ismit ja politiikka, niin kuin kuka tässä sitä sanoo, mutta tämä on globaali ongelma. Ja meidän täytyy nyt vaan miestenkin alkaa pitää omia puolia näköjään tässä vähän isommalla kädellä. Ja se on juuri näin. I was just thinking, there must be a great deal of good in a man who would love a child so much. But of course there is. Dear viewer, please remember to subscribe to the channel and like this and other episodes and recommend to friends. The more subscribers and likes plus sharing of episodes on social media plus followers on social media channels and NobleFit pages on Facebook, the more and more widely we consider our viewers with various prizes. And you will get important and interesting episodes that will bring a lot of good to your life and to all of us. Monet henkilöt elää semmoisessa pinkissä kuplassa. Ajatellaan, että joo, kiva, että on se rivitalon pääty ja farmari Volvo tai mikä ikinä kenelläkin on. Ja pari lasta ja kultainen noutaja. Moni ei näe niitä ongelmia, mitä tässä yhteiskunnassa on, tai välitä siitä, mitä muille ihmisille tapahtuu. Mä oon pelastanut monien ihmisten hengen sen takia, että mä oon välittänyt ja pysähtynyt auttamaan ihan tuntemattomia ihmisiä. Ja moni voi olla semmoisessa kuplassa, jossa oikeasti käy niin, kuin mä olen sanonut, profetiana jo silloin, kun ruvettiin hyväksymään tietyn tyyppisiä ohjelmaformaatteja, että ihmisten aitous vähenee ja itserakkaus kasvaa ihan huomaamatta. Ja tämä ei syytös ketään yksittäistä ihmistä kohtaan, mutta se aitous ja tervehenkinen itseluottamus ja muiden välittäminen, ne on semmoisia kulmakiviä, mitä meidän ihmisinä pitäisi rakentaa, koska me ollaan ihmisiä ja eletään samassa maailmassa. Vaikka me oltaisiin mitä tahansa mieltä siitä osastosta The Others, niin silti ne on siellä. Niin pitäisi löytää keinoja, että me voitaisiin elää täällä kaikki turvassa ja parasta mahdollista elämää. Ja erityisesti lapset. Ja ne ihmiset, jotka elää siinä kuplassa, että ei ole millään väliä, niin suurin osa kävelee ohi. Ei ne välitä, jos joku on ongelmissa. Ja saati, jos joutuisi lainaamaan vaikka rahaa ongelmissa olevalle, niin sehän nyt olisi kauhistus. Mutta oman ajankin antaminen, jos sä meet ravintolaan, enää niissä ole käynyt vuosiin, mutta ehkä joskus saatan piipattaa, joskus tulevina vuosina, en tiedä, ei ole lupaus. Mutta se, että silloin kun sinne menee, niin voi sanoa esimerkkinä, tämä on aika lähellä totuutta, jonka kaikki voi varmaan allekirjoittaa. Että jos sä meet ravintolaan, sä tapaat jonkun hyvän päivän tutun sieltä, se kysyy sulta, että mitä kuuluu. Siihen pitää vastata kiitos hyvää, entä sulle se vastaa kiitos hyvää. Ja sitten muihin aiheisiin. Mutta jos se joku vastaakin, että on kyllä nyt tämmöisiä ongelmia, niin kyllä aika nopeasti tyyppi katsoo rannekelloonsa, että vaikka sitä kelloa ei siellä edes olisikaan, niin se katsoo, että nyt kyllä pitää mennä eteenpäin, on vähän kiire, on vähän asioita kesken tuolla. Niin ihmisiä ei kiinnosta ennen kuin jollain palo talo. Niin kylänmiehet rakensi talkoilla ilmaiseksi sille takas talon. Nykyään, jos jollain palaisi talo, olkoon niin, että ei pala, mutta jos nyt palaisi, niin
Ei kaukana ole esimerkki siitä, että ihmiset ottaa vain kuvia Instagramiin ja joku saattaa vielä kustan liekkeihin, mutta kukaan ei auta eikä välitä. Ja semmoista maailmaa ei sovi rakentaa, vaan meidän lasten ja lastenlasten potenssin ääretön takia kaikki, joilla lapsia ja lastenlapsia on tai tulee olemaan, niin kannattaa miettiä, minkälaisen maailmankuvan me annetaan muille ihmisille ja niille lapsille ja lastenlapsille, että se olisi paras mahdollinen. Ja että siinä olisi sitä inhimillisyyttä, koska se on cool. Se on new cool. Eikä joku semmoinen, että kyykytetään tuolla ihmisiä ja ei välitetä kenestäkään. Näin se on. Lyhyesti terveiset päättäjälle alkaen Villestä, koska aina aloitan sinusta, koska olet ollut hiukan hiljaisempi siellä. Mitä muita muutoksia kuin mitä tässä nyt on tässä paneelissa puhuttu, niin sun mielestä pitäisi ihan lakiin kirjata, että vieraannuttamista ei pääsisi tapahtumaan ollenkaan. Ja se olisi, koska siis todella vakavista jutuista on oikeusasteessa päästetty, jopa raiskauksista ihmisiä on päästetty niin kuin loppujen lopuksi ehdollisella. Eikä ole ajateltu, mitä niin kuin se aiheuttaa. Niin kuin esimerkiksi mun äitin raiskasi yksi aikuinen lääkäri, ja sen lääkäreissäkin on monenlaisia. On hyviä lääkäreitä, niin kuin Matti Wallin, ja sitten on tämmöisiä pedofiiliraiskaajalääkäreitä, joka mun äidin kohdalle ikävä kyllä sattui. Eihän sitä koskaan mitään seurauksia sille lääkärille tullut. Mutta joka tapauksessa tämmöiset asiat pitää pystyä estämään, ja se vieraannuttaminen on myöskin semmoinen asia, että me rakennetaan tulevaisuutta, kun vieraannuttamista ei ole, koska nuoret on tulevaisuus. Ja joka tapauksessa pitäisi kuulua niin kuin maailmanlaajuiseen inhimillisyyden lakikirjaan, että tämmöiset asiat, kaikki pahat asiat pitäisi niin kuin estää sieltä lapsilta ja myös meiltä muilta. Joten mitä sanot, Ville, taas jälleen kerran, kun näin pitkän alustuksen tässä heitin ilmoille? No siis, jotta me ymmärretään, miten iso asia tässä on kyseessä, niin meillä on 1 miljoona lasta ja nuorta, about, niin 300 000 niistä on eroperhetaustaisia, ja varmaan nämä erot kiihtyy vielä, kun tämä yhteiskunta on mennyt sellaiseksi. Niin se tarkoittaa sitä, että vieraannuttamisetkin kiihtyy, jos ei näille tehdä jotain. Ja sitten yksi tapa tähän vaikuttaa olisi se, että ero sattuessa ne lapsen ajat määrättäisiin 50-50 vaikka, tai 40-60. Sillain, että se olisi niinku, että jos ei siihen ole niinku tosi perusteltua syytä, se olisi yksi tapa estää sitä, koska jos se olisi jos se niinku kummallekin vanhemmalle olisi niinku se taloudellinenkin tuki ihan sama, niin silloin lähivanhemmalla ei tulisi syytä yrittää vielä estää sitä toista vanhempaa ajankäytössä. Ja se poistaisi osittain tätä vieraannuttamisen tapahtumista. Meidän pitää yrittää just miettiä sitä, mitkä relaatiot tähän ajaa. Kyllä. Osittain. Mitäs Jari ja Matti? Jari-Matti. No voi sen verran todeta, että siinä pitäisi niin kuin sanktioida myös näiden viranomaisten toiminta. Ja kun se lähtee sieltä koulutuksesta, että siellä käydään ne asiat läpi, ja jos ei niitä ole ymmärretty ja eikä olla rehellisiä siinä toimessa, niin se pitää sanktioida sitä kautta. Samoin sitten kaikki nämä kun siellä on taloudelliset seikat yleensä aina näillä, että tekee näitä asioita, niin se pitäisi olla objektiivista tutkintaa ennen kuin ruvetaan syyttelemään ketään suuntaan tai toiseen. Sitä en ole saanut itse vielä kertaa. Näin olen kuullut, aika harva muukaan on saanut. Ja mitäs Matti? Joo. Vieraannuttaminen pitäisi kriminalisoida. Nythän se aika ovelasti se on kielletty, mutta käyttämättä sanaa vieraannuttaminen lapsenhuoltolaissa. Sen sijaan hallituksen esityksessä meillä on sivun verran vieraannuttamisesta. Se on aika erikoista, että se on kätketty sillä tavalla. Ja sitten
meiltähän puuttuu laillisuusvalvonta käytännössä kokonaan. Eli eduskunnan oikeusasiamies ja oikeuskansleri eivät juuri puutu viranomaisten ihan laittomaankaan toimintaan. Ja se on aika, tämä solidaarisuus, mistä Timo puhui, eli lapsiasiavaltuutetun mukaan viranomaiset ovat solidaarisia keskenään. Ei heidän pitäisi olla, vaan pitäisi noudattaa lakia. Ja tietysti koulutus, mutta se, että kun ihminen käyttää enempi energiaa uuden tiedon vastaanottamisen torjumiseen kuin sen tiedon omaksumiseen. Juuri näin. Sen takia tämä vieraannuttaminen ei oikein kolahda sitten, varsinkin jos ilmapiiri työyhteisössä on sellainen, että tämä on tämmöinen kuin muotijuttu tai isät, jotka on huonoja, niin ne sitten keksii tällaisen vieraannuttamisen. Kyllä. Ja nyt todella, sanoinko jo, todella tärkeä viesti. Mä voin aloittaa sen ja jokainen sieltä sitten omaan tahtiin ihan missä järjestyksessä vaan. Eli siis terveiset omille lapsillesi ja lasten lapsille, jos niitä jo on. Ja mä kerron nyt tämän porilaisen miehen pyytämän viestin. Eli oikeastaan kaikki se, mitä minä olen tässä sanonut, niin edustaa sen saman henkilön ajatuksia hyvin pitkälle silloin, kun olen hänestä puhunut. Mutta muistakaa se, että teidän isä rakastaa teitä enemmän kuin mitään, ja mikään asia ei koskaan ikinä mene sen yli. Ja vaikka te tekisitte mitä tahansa, ajattelisitte mitä tahansa, olisitte kuinka vieraannutettuja tahansa tai ei, niin se ei vaikuta koskaan teidän isin rakkauteen teitä kohtaan. Koska silloin kun puhutaan tämmöistä asioista, niin kuin mä oon aikaisemmin sanonut, että hän on sanonut, että hän on syntynyt tänne omasta mielestään erityisesti sen takia, että hän on teidän isi. Niin se on aika vahva statementti siitä. Ja kaikki se, mitä hän on nyt tekemässä ja mitä hän on mulle antanut tietoa tähän sarjaan, josta on tosi kiitollinen. Mä olen tehnyt tämän hänen takiaan, tämän paneelin, erityisesti. Ja hänen lastensa takia. Ja auttaakseni muita samassa tilanteessa olevia ihmisiä. Heitä, jotka täällä on kunnianarvoisia vieraitani, plus sitten muita. Ja jos ajattelette sitä, että teidän iskasta on puhuttu kaikennäköistä lööpäriä, missä ei ole mitään perää, niin mitä teidän iskä tekee ja mitä se on tehnyt? Koska ikäväksi olen kuullut sen, että useasti kun teidän iskä on yrittänyt saada jotain selvitettyjä asioita ja kun hän on maininnut teidän äidistä jotain, niin silloin on sitten sanottu heti, että älä aina hauku äitiä tai arvostele. Ja sitten tämä isä on sitten siihen vastannut, että ei hän ole missään nimessä haukkumassa eikä arvostelemassa. Siis on sanonut näin, vaikka on tapahtunut tuommoista vieraannuttamista noin paljon. Että ei ole haukkumassa eikä arvostelemassa. Mutta jos se kuulostaa siltä, niin eikö se pitäisi kertoa teille, kuinka väärin asiat on. Että jos mainitaan jostain, mitä on oikeasti tapahtunut ja halutaan puhua siitä ja se kuulostaa haukkumiselta. Rakastakaa itseänne, teillä on täys mahdollisuus parhaaseen mahdolliseen elämään. Älkää antako koskaan kenenkään sitä estää millään tavalla. Ja muistakaa, että teidän iskä on aina teitä varten kaikenikäisenä kaikkialla. Teidän koti on yhtä lailla teidän iskän kotona ja sen sydämessä. Rakastakaa itseänne ja pitäkää ittenne turvassa ja tehkää paras elämä itsellenne ja antakaa teidän isille siihen myös mahdollisuus olla siinä mukana. Nämä oli suunnilleen ne sanat, jotka mä olen moneen kertaan ulkoa opetellut. Ja nyt mä pyydän teitä, hyvät herrat, sanomaan omat terveiset teidän lapsille. Ja lasten lapsille meni myöskin tietenkin sinne, koska tämän Porin miehen yhdellä lapsella on siis jo lapsenlapsia, että se vieraannuttaminen ei enää jatkuisi taas uuteen sukupolveen, niin kuunnelkaa näitä rakkaudella. Kiitos.
Aloittaisiko vaikka Matti siitä, jos sopii? Joo, kyllä vaan. På svenska. Mutta lapseni ovat ilmeisesti umpiruotsinkielisiä. Att pappa älskar är faktiskt och det är det viktigaste i mitt liv och jag vill gärna att vi ska ännu få ett gemensamt liv och lära känna varandra. Så att ni vet vem er pappa var och vad han står för och hur mycket han har kämpat för er. Så att liksom, vi ska också ha rätt till en älskelig pappa. Kiitos paljon, tack så mycket. Yksi kysymys ennen kuin kaksi muuta herraa saavat sanoa terveisensä lapsilleen. Niin miten, kun sulla on siis 3 aikaisempaa lasta, jotka on aikuisia, oot sä heidän kanssaan hyvissä väleissä? No, tämä on kuormittanut myös, ilman muuta, koska eivät he halua tietää tavallaan tällaisesta tilanteesta. Heillä ei ole ollut mitään yhteyttä. Viimeksi mun kaikki 5 lasta ovat tavanneet toisensa veljenpoikani häissä heinäkuussa 2009. Siitä on 5 vuotta aikaa. Yksi mun aikuisista tyttäristä asui Turussa, missä pienetkin lapseni asuivat, mutta nyt tosiaan nämä pienet muutti Maarianhaminaan. Eli ei ole myöskään mitään yhteyttä minun sukuuni. Eli lapsen oikeuksien julistushan takaa, että sen pitäisi taata se, että lapsilla on oikeus kummankin vanhemman sukuun ja äidinkieleen ja kulttuuriin. Ja minun puolelta ne on kaikki pyyhitty pois, mikä on todella julmaa. Jos Matti, saan sanoa kunnioituksella ulkopuolisena ihmisenä, niin jos sulla on mahdollisuus vaikuttaa sun väleihin näihin vanhempiin lapsiisi, niin tietenkin varmasti olet sitä tekemässä, mutta jos on, niin ehkä heidän kauttaan, jos sulla on enemmän tekemistä ja puhetta ja tapaamisia heidän kanssaan, niin ehkä he voi sitten omille sisaruksilleen myös välittää siitä, minkälainen sä olet oikeasti. Tässä vaan se ongelma, että Eksä on järjestänyt näille 2 pienelle lapselle salaiset kännykkänumerot. Meillä on edelleen voimassa oleva oikeuden lainvoimainen päätös, että joka maanantai-ilta on puhelinaika, mutta se ei ole toteutunut nyt yli 2 vuoteen. Mä voisin tietysti jonkun koulun sähköpostin kautta saada heihin yhteyden, mutta sielläkin varmaan jo valmiiksi estetty minun sähköpostiosoitteeni. Tämä on kyllä siis käsittämätöntä, koska... Tämä on totaalista sotaa. Tiedätkö, esimerkiksi tämän Porin miehen kohdalla, niin hassua sanoa koko ajan Porin mies, mutta kun en ole luvannut, että en sano mitään nimiä, niin enkä halua keksiä jotain valehdeltua tai keksittyä nimeä. Mutta joka tapauksessa niin esimerkiksi 2, kun hänen eksänsä muutti sitten lasten kanssa toiselle paikkakunnalle, mikä tietysti on väärin jo sinänsä, koska lasten kannalta pitäisi eron jälkeen asua siinä lähettyvillä toisiaan, että olisi yhtäläinen oikeus lapsilla nähdä ja asua molempien luona 50-50. Ja sitten tietenkin kaikki muut tutut piirit ja näin. Mutta siis, ja se iskähän sai siitä, kun se ei asumaan siihen itse hankkimansa taloon, niin suuret huudot, että vaikka se halusi jäädä sinne sen takia, että lapsilla olisi joku turvallinen paikka, ja se oli suurempi paikka kuin mitä sillä Exellä sitten oli, minne se lähti, niin että siellä olisi niin kuin mahdollisuus sitten olla turvallinen paikka leikkiä ja olla. Joo. Ja kaikki kokemukset, mitä mulla on kertynyt, niin se velvoittaa mua auttaa myös muita omasta mielestäni. Ja mä oon yrittänyt oikeustieteelliseen päästä. Mä oon käynyt puhumassa Krista Kiurulle Hämeenlinnan sote-tapahtumasta. Mä oon ollut seurakuntavaaleissa, mä oon ollut eduskuntavaaleissa, että mä pystyisin muuttaa tätä järjestelmää, korjata. Mä oon itse hoitanut 1 oikeusistunnon ilman avustajaa. Mä laitan ne kaikki rekisterimerkintäpetoksia tekevät viranomaiset vastuuseen, jotta te tiedätte, kuinka paljon mä oon taistellut teistä. Älkää luovuttako. Rock and roll, Ville.
Tämä on semmoinen ohjelma, missä tunteet saa näyttää. Se on entistä kovempi jätkä tai kimma, joka ne uskaltaa tehdä. Koska nämä on semmoisia asioita, että tässä liikutaan niin kuin semmoista tunteiden vuoristorataa, että voin vaan kuvitella, mitä se Porin mieskin on käynyt läpi. Ja mikä se teidän, missä sä oot Timo Jalavan, joka tuossa yhteys katkesi, mutta kiitos hänelle joka tapauksessa tietenkin suuresti mukanaolosta ja teille kaikille rakkaat ihmiset, mutta mikä se oli se teidän kanava, joka nyt tulee tähän ruutuun, sen osoite, YouTube-kanava ja kaikki muut jutut, mitä teette, niin haluatko lyhyesti mainita niistä? No, pongattiin Timon kanssa toisemme, kun nämä alkoi kummallakin about. Ja sitten me ollaan lähdetty tutkimaan tätä lapsisysteemiä. Ja tällainen kuin Perheiden parhaaksi ry, sen nimissä ollaan toimittu. Ja sitten mä oon itse julkaissut vielä matskua tällä Father's Right Finlandilla nimellä, jotta tavoitettaisiin vielä enemmän jengiä. Ja me ollaan käyty tapaamassa tuomioistuinviraston johtajaa siitä lähtien niin kuin kansanedustajia ja ties ketä. Ja monenlaisissa studiossakin oltu, jotta saataisiin ääntä kuuluvia, jotta joku joskus korjaisi tätä järjestelmää. Kiitos. Jari Laukalle, kiitos. Rakastan teitä. Te varmasti tiedätte sen. Se, mitä teille on mahdollisesti siellä niin kuin väitetty, kaiken näköistä epämääräistä, niin älkää uskoko niitä. Sinä, kenen synttäreitä 2 vuotta sitten täällä kotona vietettiin, mä näytin sulle valokuvia tietokoneelta, missä me ollaan touhuttu kaiken näköistä niiden vuosien varrella, mitä me ollaan yhdessä eletty. Sä et muistanut niistä kovinkaan montaa tapahtumaa. Me kaikki on todellisia minun vieläkin. Ja ne on siellä sinun syvällä muistossa, vaikka sulla on nyt kaikkea muuta sinne päähän tunnettu. Mulle voi tulla vielä juttelee, kun olen elossa. Ja haudalla on turha itkeä sitten, kun aika on jättänyt. Täällä mä olen teitä varten. Mä rakastan teitä. Kiitos. Ja elämä jatkuu. Ja monenlaisia viestiä positiivisia siihen liittyen löytyy muun muassa Dr. David Sinclairilta, maailman johtavalta ikätutkijalta ja Harvardin yliopiston professorilta. Kannattaa tutustua, jos kiinnostaa, miten elää pidempään ja vielä sitäkin pidempään ja terveenä. Viimeinen kysymys. Minkälainen Suomi olisi Jari, Matti ja Ville? Koska se Jari Matti kuulostaa niin hauskalta tässä. Minkälainen Suomi olisi lyhyesti, jos sinulla, Jari, olisi valta päättää lasten asioista? Ihan siis semmoinen valta, että kukaan ei voisi sitä estää. Sä olisit nyt se ylikuningas, joka pystyy päättämään tässä tasavallassa kuitenkin, tai ehkä olisimme sitten sen aikaa monarkia tai ihan miten vaan. Kukaan ei voi estää, sä saat päättää 3 tärkeintä asiaa, mitä sä tekisit päätöksiä lakiin lasten etujen eteen. Totta kai me ollaan puhuttu näistä paljon, mutta silti vielä. Lapsilla on oikeus molempiin vanhempiin, ei isään kuin äitiin. Lapsella pitää olla kokemus vanhempien läsnäolosta. Ja lapsilla on oikeus vanhempien rakkauteen. Kiitos. Ja Jari-Matin toinen puolisko, Matti. No niin, valistuneena itsevaltiona Kyllä. Tietysti määräisin nimenomaan tasavertaisen vanhemmuuden, siis Kyllä. ihan oikeasti, ei pelkästään niin, että se jää paperille. Juuri näin. Ja siihen liittyy myös se, että periaatteessa huoltajuuden tai lähivanhemmuuden pitäisi jakautua, tai yhteishuoltajuus lähtökohtana, paitsi jos on jotain estettä sille. Ja sitten vuoroasuminen 50-50 tai 40-60, mutta kuitenkin se on se lähtökohta.
Ja sitten vielä kannustettaisiin myös viranomaiset ja pakotettaisiin viranomaiset noudattamaan tätä, arvostamaan myös isää, joka nykyään on suljettu pois aika monin eri tavoin. Ja tavoitteena tietysti olisi se, että lapset, eli tulevat sukupolvet voisivat paremmin, olisi vähemmän masennusta, itsetuhoisuutta, päihdeongelmaa, syömishäiriöitä ja rikollisuuttakin, jotka nyt tilastollisesti liittyy jollain tavalla vieraannuttamiseen ja varsinkin isän poissaoloon. Tietysti niitä amerikkalaisia tutkimustuloksia ei voi suoraan verrata Suomeen, koska siellä on niin erilainen se yhteiskunta. Kyllä. Et siellä isät on paljon useammin vankilassa istumassa niitä kymmenien vuosien tai tuomioita. Kyllä. Kiitos kuningas Matti ja sitten Ville. Yes, eli ensinnäkin niin tuo tasa-arvoinen vanhemmuus, niin se on mulle lähellä sydäntä aihe ja täten eroissa se pitäisi olla ensisijainen asumismuoto lapsille. Ja toisekseen niin tänne tarvitaan viranomaisvalvontaa ja se on ainoa tapa, millä heidän työn laatu paranee, koska jos he joutuvat vastuuseen vääristä rekisterimerkitä petoksista, niin tällöin se ennaltaehkäistä tätä näin toimintaa. Ja sitten mä satsaisin lisää vielä tuohon meidän koulutukseen, nuorten ja lasten koulutukseen, koska se pitää meidän koko Suomen kilpailukyvyn elossa. Ja siihen liittyy tämä koko perheinstituution huomioiminen, miten tärkeä se on, että siihen pitää panostaa. Kiitos Ville. Newsflash. Vanhemmuus on ikuista. Lapsena vanhemmilleen oleminen on ikuista. Ja kuten edellä olevia herroja juuri kuulimme ja jotka olisin muutenkin sanonut tässä loppupuheessa, on se, että meidän pitää löytää keinot siihen, että on tasa-arvoista vanhemmuutta, molemmat on yhtä arvokkaita vanhempia ja lapsille pitää antaa mahdollisuus tehdä asiat oikealla tavalla, sillä tavalla, ettei anneta minkäänlaista valheellista väärää tietoa toisesta ja vieraannuttamisen pitää olla oikeasti rikos, jolla on myös vahvat seuraukset. Ei unohdeta sitä, että me ollaan täällä hyvän puolella niin Noble Fit-sarjassa, mutta myöskin täällä elämässä. Kokeilkaa olla positiivisia ja hyvien asioiden puolella. Kokeilkaa, mihin se johtaa. Ajatelkaa vaikka legendaarista Ihata 0,5 hehtaarin metsästä. Sillä rassukallahan aina on, vaikka muualla siellä 0,5 hehtaarin metsässä paistaa aurinko, niin aina sillä Ihalla on se oma sadepilvisen juuri sen päällä, ja se sataa juuri vaan sen päälle. Se on niin kuin Juise Leskinen Tampereen liikennevaloissa sanoi aikoinaan, että aina, hänestä tuntuu, että aina kun hän kävelee siihen, niin ne valot vaihtuu punaiseksi. Mutta newsflash, yberlegendaarinen Martti Syrjä-Eppunorma laulusolisti sen sijaan sanoi, että ai jaa, ei hänellä ainakaan ikinä sillä tavalla ole tullut mieleen. Totta kai ne välillä vaihtuu punaiseksi ja välillä vihreäksi meille kaikille, mutta silloin kun on inner sun, sisäinen aurinko, niin sehän paistaa, oli keli mikä tahansa. It's all about attitude, babe. Se on myöskin näissä lasten asioissa ja vanhemmuudessa. Älkää ikinä luovuttako vieraannutetut vanhemmat, älkää ikinä luovuttako vieraannutetut lapset, vaan uskokaa siihen, mitä tässä paneelissa me on sanottu, kuinka tärkeää se on teidän lapset, teidän elämälle, kuinka paljon lisää te saatte hyvää omaan elämäänne, kun ne isät on siellä, tai äidit, jos heidät on vieraannut. Tässä paneelissa puhutaan iseistä. Ne vieraannutut isät on teidän elämässä, kuinka paljon hyvää lisää se tuo siihen. Miksi jättää semmoinen Eurojackpotti-potenssiin ääretön käyttämättä? Miksi antaa muille etua niiden elämään, jos teidän kavereilla on molemmat vanhemmat siellä? Miksi antaa niille etua siihen, että te ette haluaisi? Ilmasta lahjaa, ei maksa teille mitään, tuo niin paljon hyvää. Rakkautta, kehiä ja sydäntä peliin, nyt ja aina. Pysytään hyvän puolella. Kiitoksia tuhannesti, Jari, Matti ja Ville.
Ja myöskin tietysti jo keskuudestamme poistunut, mutta toivottavasti ei kuitenkaan kovin vakavalla tavalla, herra Jalava. Kiitos teille kovasti, että omilla kasvoillanne tulitte puhumaan korvaamattoman, ainutlaatuisen tärkeästä asiasta. Ja miksi me puhumme siitä? Juuri sen takia. Noble fit, no shit. Keep it real, babe. Kiitoksia. Se oli siinä. No niin, kiitos. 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 Se tuli sydämiäkin, hienoa. Me eletään maailmassa, jossa ihana valhe ostetaan aina mieluummin kuin epämiellyttävä totuus. Sanon vielä pari erittäin tärkeät pointtia, jotka jokaisen vieraannuttajan kanssa asioivan ihmisen on syytä ymmärtää. Eli nämä vieraannuttajat on sukupuolesta, kulttuuritaustasta, iästä, sosiaaliluokasta tai uskonnollisesta vakaumuksesta riippumatta todella samankaltaisia keskenään. Yli 10 vuotta, kun tätä vertaistukitoimintaa on pyöritetty täältä meidän järjestöstä käsin, niin ei voi kuin hämmästellä sitä, että miten samanlaisia nämä vieraannuttamisprosessit onkaan toistensa kanssa. Ja näiden kaikkien tuhansien tässä hetkessä meneillään olevien vieraannuttamistapausten takana ei kuitenkaan voi olla se yksi ja sama vieraannuttaja. Joten onko jossain joku tällainen koulu, missä näitä vieraannuttajia valmistuu, tai onko tähän vieraannuttamiseen olemassa joku tosi kattava perehdytysvideo? Että onko joku järjestö tai yhdistys kouluttamassa vieraannuttamiseen samalla tavalla kuin me isät lasten asialla koulutetaan ihmisiä sen vieraannuttamisen tunnistamiseen. Eli tavallaan tällainen meidän niin kuin käänteinen versio tässä samassa missiossa. Tuskin. Vieraannuttajat on näiden kohta esille tuotavien käytöskaavojen vankeja, ja just tämä kaavamaisuus ja identtiset piirteet niiden siinä toiminnassa niin on myöskin se avain tunnistaa se vieraannuttaminen sieltä. Ja kun sä opit tunnistaa sen yhden vieraannuttajan, niin sen seuraavan spottaaminen siinä duunissa on sitten jo tosi paljon helpompaa. Joskin niin kuin, se ei varmastikaan tule missään kohtaa oikeasti helpoksi, koska vieraannuttajat tekee todella hyvää duunia sen todellisen agendan peittämiseksi sieltä. Pidä kuitenkin mielessä, että se ensimmäinen kohtaaminen vieraannuttamista harjoittavan vanhemman kanssa on aina sellainen, että kaikki, mitä sä kuulet siltä vieraannuttajalta, on kuorutettu niin sanotusti muunnellulla totuudella. Eli mikään ei ole miltä se kuulostaa, ja jos sä pääsisit vertaamaan näitä tapahtuneet tekoit ja niitä se vieraannuttajan puheet keskenään, niin ne olisi täydessä ristiriidassa. Ja mä tiedän tosi hyvin, että se vieraannuttajan paljastaminen, tai miksi sitä nyt halukaan kuttua, niin se ei todellakaan ole helppoa. Että se on tosi taitava peittää ne sen todelliset agendat, eikä sen ympärillä olevat ihmiset lapsesta nyt puhumattakaan tiedosta, että minkälaisessa prosessissa ne on mukana. Vieraannuttava vanhempi katsoo olevansa selkeästi parempi vanhempi. Melkein aina vieraannuttaja on se lähivanhempi. Ja se vieraannuttaja, sehän maalaa itsestään kuvaa tämmöisenä lapsikeskeisenä ja todella huolehtivana vanhempana. Mutta ne on vain sellaisia sanoja. Sun kannattaa kysyä, että miten tämä niinku käytännössä tapahtuu, sillä se vieraannuttaja on vanhempana sellainen poser. Tiedätkö, vanhempi, joka nostaa itteensä sen lapsen kautta. Sen tyypillisiä sanoi tällaisen vanhempien suusta on minä teen lapsen kanssa sitä ja minä ja meillä ja lapsen kotona ja minä. Se koko ajan nostaa itteensä siinä sen suhteessa siihen lapseen. Ja kun tulee sitten puhetta siitä toisesta vanhemmasta, niin vieraannuttaja puhuu hänestä niin kuin se etävanhempi olisi niin kuin päinvastainen versio hänestä. Että minä vien lapset harrastukseen, minä retkeilen lapsen kanssa. Siellä toisella vanhemmalla, siellä vaan pelataan sotapelejä ja haukutaan minua. Ja tosi usein se
se vieraannuttaja syyttääkin sitä toista vanhempaa pahan puhumisesta. Vaikka kaikki hänen nämä lausuntonsa, mitä se esittää siellä teilläkin, niin on itse asiassa trash talkia siitä toisesta etävanhemmasta. Et silloin kun se ottaa näitä pointteja niin kuin esiin, että missä se toinen vanhempi on puhunut hänestä pahaa, niin eikö se ole jo pahan puhumista itsessään? Niin tätä kannattaa vähän tonkissella, että mitä sä tarkoitat. Että eikö tämä, että sä pointtaat näitä asioita meille tästä toisesta vanhemmasta tähän sävyyn, niin ole jo pahan puhumista. Että niin kuin, mitä sä tarkoitat? Vieraannuttavan vanhemman on vaikea myöntää toisen vanhemman hyviä puolia. Vieraannuttava vanhempi esiintyy lapsen elämän keskeisimpänä hahmona ja asiantuntijana. Se vieraannuttaja kuvailee sitä suhdetta siihen lapseensa sellaiseksi symbioottiseksi tai todella lujaksi. Ja jälleen kerran nämä on vaan sanoin. Todellisuudessa vieraannuttaja ja lapsen suhde on tyypiltään enemmän tällainen traumasidos kuin terve vanhempi-lapsi-suhde. Ja vaikka se vieraannuttaja kokee olevansa niin kuin ultimate asiantuntija sen lapsen niin kuin elämässä tai elämästä, niin silti se vieraannuttaja vanhempi, se perustelee se omia vaatimuksia ja käsityksiään siitä lapsen parhaasta muiden mielipiteellä. Eli toisin sanoen se käyttää triangulaatiota. Ja se muuttaa sillä triangulaatiolla ne se valheet todeksi. Että se puhuu tosi mielellään niin kuin muiden äänellä tällaisia suoria lainauksia. Ja tällaisia henkilöitä, ketä se käyttää yleensä näissä, niin on tietenkin sen uusi kumppani. Sitä se käyttää, se voi jopa kuttua sen sinne paikalle, tehdä se niin kuin vahvistaa näitä sen argumentteja. Ja muitakin henkilöitä sen omasta lähipiiristä, sen omat vanhemmat, tiedät se lapsen mummo voi olla siellä yhtäkkiä puhumassa, kuinka se toinen vanhempi on ihan hirveä ja tämä äiti on ihana ja hän on vain tällainen voimakas tahtoinen tai miten tahansa. Ja myös opettajat, toiset vanhemmat, toiset asiantuntijat, kuten poliisi, lastenpsykologi, lääkäri, tämmöiset ihmiset, joilla on jotain tällaista arvovaltaa, joiden niin kuin mainitseminen niissä omissa niin kuin narratiiveissa nostaa tavallaan niiden uskottavuutta. Mutta jos sä lähdet niin sanotusti ymmärtää sitä vieraannuttajaa ja sitä sen maalaamaa tilannetta siellä, missä se oikeasti huoltokiusaa ja vieraannuttaa, mutta se naamioi sen tilanteen sulle, että se yrittää pelastaa sen lapsen siltä toiselta vanhemmalta ja siltä vanhemmalta, ketä se syyttää sen niistä omista teoistaan, niin se tulee vetää vaan uusia syytöksiä kirjoittaviksi sinne papereihin. Et siinä vaiheessa, kun se tie on tasoitettu ja auki, niin sieltä tulee, tiedätkö, ja ne voi mennä todella päätyyn. Ja se nälkä, se tulee kasvaa siinä syödessä. Eli mitä suotuisammat olosuhteet tämmöiselle liioittelulle tai suoranlaiselle valehtelulle tarjotaan, sitä enemmän sitä ilmenee siellä. Ja sitä jyrkempi, sitä niin kuin polarisoituneempi se näiden kahden eri narratiivin väli on. Eli se, niin kuin vanhempien kertomukset niin kuin eroaa jyrkästi toisistaan niissä tilanteissa, jossa se vieraannuttaja valehtelee kaikista eniten. Rakkaat ihmiset, miten se voisi vaikuttaakaan tähän maahan ja meidän kaikkien elämään, jos me ajateltaisiin positiivisemmin. Yleensäkin, jos olisi semmoinen perustavaa laatua oleva ajatus meidän sydämessä ja aivoissa, että ensimmäisenä kun tulee jotain ajatuksia päähän, ne ei olisikaan negatiivisia, vaan nähdään mahdollisuuksia ja toimitaan positiivisesti, että me voidaan saavuttaa hyviä asioita meidän elämään. Mitä tapahtuisi silloin, jos vaikka 0,5% tämän sarjan katsojista
voisi muuttaa asennettaan positiivisemmaksi, niin kuinka hyvää se tekisi heidän omaan elämäänsä ja heidän läheistensä elämään, ja mitä se voisi vaikuttaa ihan koko meidän kansaan. Koska hyvä tuo lisää hyvää, niin mennään sillä eteenpäin. Katsotaan, mitä tämä sarja voi antaa omalla pienellä panoksellaan siihen. Tervetuloa mukaan. Mä vedän kaiken omalla persoonalla ja suurella rakkaudella ja attituudella. Se esimerkki sitä Oscar-gaalasta kertoi sen kaiken. Mua kiinnostaa se, että mä teen asiat oikealla tavalla ja that's it. Tämä oli tässä. Yhtiömme kiittää ja kumartaa. Laadusta tinkimättä ja lihaa säästämättä. Noble Fit, no shit. Niin kiitos tuhannesti. Olette hienoja miehiä. Ja hei, rakkautta, kehiä ja sydäntä pelin teille. Muistakaa aina, kukaan ei voi ikinä viedä teidän isyyttänne pois. Kävi miten kävi, saatte koska tahansa lapsienne kanssa olla, niin te olette aina isejä. Ja lastenne iloksia ja niin kuin takia, niin pysykää rohkeana. Itketään kun itkettää, nauretaan kun naurattaa, mutta jumalauta koskaan ei luovuteta. Näin se menee. Kiitoksia. Timo Jalava, onko tämä vaan Suomessa, että lasten asema eron jälkeen ja isien asema eron jälkeen on tällainen? Vai onko sitä myös sun tietojen mukaan muualla? Ja jos niin, suhteessa mitä on Suomessa, niin kuinka paljon sitä on muualla? Ja vielä siihen liittyen, jos olisi näin vain Suomessa, niin miten se on mahdollista? Ja miten tähän tilanteeseen on yleensä tultu, että se voi olla näin? Vieraanottamisen tilastoja ja yleisyydestä vähän kerron tässä. Suomi ja Ruotsi ja Pohjoismaat on kenties pahimpia vieraannuttamisen suhteen koko läntisessä maailmassa. Mutta ongelmana se kyllä koskettaa, voi sanoa, aika pitkälti koko Keski- ja Pohjois-Eurooppaa ja myöskin anglosaksista Amerikkaa. Eli vieraannuttaminen on hyvinkin laaja ilmiö ja USAssa on paljon järjestöjä ja myöskin aihetta on tutkittu erittäin paljon. Muun muassa sellaiset herrat kuin Richard Warchak ja Edward Krug on tullut tunnetuksi. Jos mennään niin kuin nyt sanotaan Suomen tilanteeseen ensin, niin Suomessa vieraannuttaminen on Kelan asumistilastojen mukaan erittäin yleistä. Lähes joka kolmas erolapsi ei yövy toisella etävanhemmallaan edes yhtä kertaa kuukaudessa Kelan asumistilaston mukaan. Kun näitä erolapsia on noin 300 000, niin tästä voidaan päätellä aika suoraan, että meillä on ainakin lieviä vieraannutettuja lapsia, niin lähes 100 000, eli 1/3 siitä 300 000. Vakavia tapauksia lienee 10, 20, 30 000 taas osa siitä. Ja se, mikä tulee oikeuksiin käsittelyyn, niin se on joitakin satoja uusia erittäin vaikeita per vuosi, mutta aika moni, nimittäin vieraannuttamisen uhrivanhempi, masentuu niin paljon, että antaa periksi. Ja sitten oikeuskäytäntö on myös niin ruma, että siellä pakkosovitellaan näitä, ja sen takia moni taas uhri jopa sitten jättää sen oikeusprosessin kesken. Eli ne jutut niin kuin kuivuu kasaan. Ja lastensuojelulla on ihan oma ruma roolinsa myöskin ja lastenvalvojilla ennen tätä. Suomi on ehkä maailman pahimpia maita tämän vieraannuttamistilastojen suhteen. Meillä se on tavattoman yleistä. Me tehtiin oma tutkimuksemme Länsi-Uudenmaan oikeustapauksista ja siellä noin 40% huoltoriitoja oli selviä merkkejä vieraannuttamisesta. Noin 85-90% vieraannuttajista oli valitettavasti äitejä, isäjäkin löytyi. Ja niissä, missä isä oli vieraannuttaja, niin se oli ihan yhtä julmaa ja ihan yhtä tarkoituksellista. Ja itse asiassa niissäkin nämä tuomarit myös antoi
ihan samalla lailla vieraannuttaja voittaa. Eli Anja Hannuniemi on tämmöinen oikeustieteen tohtori, joka teki väitöskirjankin aiheesta, ja hän sanoi siinä väitöskirjansa niin kuin pääjohtopäätöksestä usein se enemmän häiriintynyt voittaa Suomen oikeuskäytännössä. Ja voidaan kysyä, että onko se sitten muka lapsen etu, ja onko se Suomen huolto- ja tapaamislain tai perhe-elämää säätelevien ihmisoikeuksien mukaista. No ei todellakaan ole. Se on ihan törkeetä, ja se on aivan tämän meidän lainsäädännön ja ihmisoikeus kaikkien sopimusten vastasta. Mutta siltipä näin vaan tehdään, koska on tämmöinen äitimyytti, ja sitten myös tuomarit on niin laiskoja, että lastensuojelu kirjoittaa sinne mitä huvittaa ja sitten se muuttuu todeksi ihan mikä vaan valhekin siellä. Ja tätä käytetään hyväksi. Maailmalla vielä vieraannuttamisesta jonkun verran. Meillä on muutamia sellaisia maita, missä tilanne on ollut paha, mutta esimerkiksi Belgiassa, niin se säädettiin niinkin pahasti rangaistavaksi, että poliisi voi tulla kotiin ja hakea vieraannuttajalta lapsen niin kuin oikeuden määräyksellä. Ja siinä on yksi esimerkki, että millä se on laitettu poikki. Sitten me ollaan kuultu, että jossain maissa siitä voi tulla jopa vankeutta tuolla niin kuin latinalaisessa maailmassa, eli kun perhe on pyhä, niin se katsotaan väkivaltana lapseen. Ja siitä voi vieraannuttava vanhempi saada jopa vankilatuomion. Ranskassa on parempi käytäntö kuin Suomessa, mutta voi sanoa, että mitä yleensä mennään enemmän tuonne itään ja etelään, niin sitä vähemmän vieraannuttamista on. Ja taas mitä enemmän mennään pohjoiseen ja enemmän tämmöisiin feministi-voke-ideologian maihin, niin sitä enemmän vieraannuttamisväkivaltaa lähisuhdeväkivallan erittäin brutaalina, raakana, traumatisoivana muotona on. Ja USA:ssa tilanne on myöskin aika huono, mutta siellä on 2-3 osavaltiota, jossa on lähdetty ihan edistyksellisellä lainsäädännöllä. Arizona ja muun muassa Florida. Ne on lähdetty sitten niin kuin puuttumaan kovalla kädellä, ja siellä se on vaikuttanut, että vieraannuttaminen on vähentänyt. Mutta kyllä sielläkin on ongelmia oikeuskäytännössä, mutta ei niin suuria, ei niin räikeitä kuin suomalaisessa. Eli Suomen oikeuslaitos on kyllä näissä ihmisoikeusrikoksissaan ihan omalla tasollaan, että ne on rikkonut jopa Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen niin sanottua Erik Komet-päätöstä 20 vuotta ihan tahallaan, koska Suomessa ei oikeusvalvontaa ole. Ja tuomarit on autistisia tampioita. Pakko sanoa näin. He jättää todisteet syrjään ja katsoo sukupuolta, he on laiskoja, he ottaa sosiaalityön arviot sellaisenaan oikeina, ja meillä ei voi puhua mistään laadusta Suomen oikeusjärjestelmässä. Eikä voi puhua mistään lasten edusta, eikä voi puhua myöskään ihmisoikeuksista. Semmoisia ei näe ymmärrä, eikä halua ollenkaan käsitellä. Todisteet voidaan laittaa ihan sujuvasti syrjään. Ja sitten tuomari toteaa, että annetaan se nyt sille, kuka puhu kivammin, kuka näytteli paremmin. Tai kuka on se tuomarin oma suosikki tai sosiaalitoimen suosikki. Näin ruma ja mielivaltainen on vieraannuttamisen tilanne Suomessa. We've moved 18 times. It gets easy to read the signs.